Sehän tarkoittaa sitä, että täällä aletaan pian lähettää. Pistäpäs tuolta kiinni nuo äänet, niin ei tule kaikuna sitten nämä äänet tänne monesta eri suunnasta. Heissuli veissuli. Se on Jonetsi täällä taas pirteänä ja virkeänä niin kuin aina. Näin alussa. Ihan alkuun kaikille tiedoksi, tämä ei ole lastenlähetys, eli ei ole lapsille suunnattu. Ei sitä kyllä tarvitse sanoa näissä lähetyksissä, mutta joka tapauksessa se on nyt tullut selväksi, että nämä ei ole lapsille soveliaita missään nimessä. Äläkää lapsetkaan. Jos tunnet itsesi lapseksi muuksi kuin maailman lapseksi, niin hush, nyt pois. Jonetsi aloittaa tällä liveen. Ne. Pikkusen vähän mennäs myöhästyä tää alku, kun tuossa nyt kaiken näköistä aina saattaa tulla noita vaikka ja mitä. Mie en ole nyt mitään tähän miettinyt sen kummemmin teemaa, tai on mulla yksi vähän mietittynä, mutta se on sen verran iso teema, että siitä pidetään ihan sitten erikseen varmaankin lähetys. Voihan mie jossain välissä sitten ottaa tässäkin sen puheeksi, mutta mennään nyt vähän niin kuin teidän ehoilla, eli keskustellaan asioista, mitä tulee tuossa livessä, niin keskustellaan niitä. Voidaan mennä tiedepuolelle, eli hyvinkin lähteä näitä tiedejuttujakin miettimään. Katsotaan, jos saataisiin tuohon valkokankaalle heijastettua jotain hienoa. Mitäs sieltä nyt voisi vaikka löytyä? Sieltähän voisi löytyy vaikka puhutaan maapallosta tai mistä tahansa. Tai sitten puhutaan vaikka autoista tai vaikka joulupukista tai joulumaasta. Tuossa nyt mulla pyörii tuo Santa Claus Villagen live tuossa yhdellä ruudulla, että siitäkin voidaan puhua sitten ihan. Katsotaan mihinkä tää oikein vie. Mulla ei ole vielä tietoa siitä asiasta, eikä varmaan tarvi ollakaan. Pistämässä äijä kohilleen tuohon. Siellä on tullut jo jotain. Jarski oli jo hyvissä ajoin tuossa, taisi olla reilu tunti sitten iltaa sanomassa. Hyvää iltaa ja toivottavasti oot jaksanut tänne liveen asti ootella. Pilapuhelulta Munkkiniemen Nesteelle. Katsotaan, jos saataisiin vaikka pilapuhelu tehtyä sinnekin. Voi olla, pitää tuossa neuvotella vähän siitä asiasta nytten toisen tahon kanssa, että numerot ja tämmöiset ottaa selville. Mutta se voi olla, että olisi yksi vaihtoehto. Rivatril Rocek sanoo tuommoisen ehdotuksen. Harry Lafalare Larry Lafleur. Jone, mitä oot kokkailu. Mä oon kokkailu vaikka mitä. Eilen kokkailin jo ensimmäisen jouluateria, vähän semmoisen koemielisen jouluateria. Eihän se ollut läheskään täydellinen. Eikä se saanutkaan sitten pisteitä kuin 3,5/5. Mutta mie on siis, niin kuin olette varmaan huomannut, mie on ruokaihminen ja se kyllä huomaa tietysti ropastakin. Mutta ruoka on hyvä ja hyvä ruoka etenkin on hyvä. Niin. Ja jouluruuasta tykkään hirveästi, niin sitä kyllä mielellään sitten jo testailen tässä vaiheessa. Ihan oikeata kinkkua en ole päässyt vielä maistamaan, että ne on ollut tuo on ollut tuo rullakinkku, kinkkurulla, mikä tuo nyt on.
Niin ei vielä ole, eikä varmaan raaskikkaa ostaa, eikä ole oikein rahojakaan ostella. Arthur sanoo, lastahan se. Lastako kokkailu? En oo, mutta lastalla on pyöritellä. Aurinkojuoma. Ei ole aurinkojuomaa, on sitä samaa verta, mitä oli siinä Halloween-lähetyksessä. Minä laitan tämän saman paijankin päälle, kun tää on niin miellyttävä paita. Miellyttävä paita. Johnny Davidson, oletko saanut jo uuden virtalähteen? Virtalähde toissa viikon perjantaina, torstai tai perjantai, sovittiin kaupoista. Paljon se maksoikaan? Ei, kun niin, se ei maksanut mitään. Se tuli täällä livessä. Livessä oli Mä en nyt sitä nimeä muista, mutta livessä, äkkiähän minä sen näen sen. Kun on aika tärkeä asia. Saa sitten, otetaanpas lähetetyt postit, niin me löydän sieltä helpoiten. Elikkä No. Hän näitä... Joo, tuossa. Näitä lähetetty paljon, näitä papukaijamerkkejä, niin... Talakki-nimimerkki, Talakki. Hän lupasi mulle virtalähteen. Merkki on tuommoinen kuin Shiftek, eli vähän niin kuin Jeffi. Niin sehän kävi mulle Jeffille aika hyvin. Shiftek. 550 wattinen virtalähde tässä. Se on mulla tää kone pyörii nyt tässä vierellä. 550 wattinen, missä on riittävästi noita lähtöjä. On näytön ohjaimellekin omat virrat ja näin päin pois. Eli ihan riittävä tähän kokoonpanoon. Se oli varmaan torstaina silloin, tai perjantaina. Maanantaina laittoi postiin, tai ei postiin, vaan matkahuoltoon. Tiistaina se oli jo noudettavissa, eli tiistaina me pääsin sitten kasaamaan jo tätä konetta. Vai kasasinkohan me keskiviikkona, jomminkummin kuitenkin. Eli tää on nyt viikon pyörinyt tuo savuke tuolta pois nyt, missä se mulla on. No nyt en ole missä tupakkitauolla. Tuo pois tuolta. Se ei tarvii olla. Niin kone pyörii, se voi hyvin. Ja näytöohjaahan siinä ei toiminut. Jossain mulla se näytöohjaaja, en tiedä tässä sekamelskassa missä se on. Mutta huomenna pitäisi tulla sitten näytön ohjain tuohon testiin. GTX 960 4 gigan ohjain. Niin jos se vaan on toimiva, niin minä sen saatan tuossa tuli 760-stäkin mulle tarjousta, mutta varmaan tuo 960 sitten, jos se vaan toimii tässä ja ei temppuile ollenkaan, niin tehdään sitten kaupat. Muutama kymppi siitä, niin eikö se ole ihan... Mikä semmoisen realistinen hintaan? Onko 50 liikaa? Te, jotka tiedätte, niin voisitte katsoa. Mr. Asko. Mr. Askoko tuntee itsensä lapseksi? Ei se mitään, Asko. Henkiseksi lapseksi saa tuntea itsensä. Jonetsinkin. Eli jos tuntee itsensä joksikin muuksi kuin maailman lapseksi, niin sitten joutuu poistumaan. Ole Asko vaan mukana. Tero, hyvää viikonloppua. Samoin sulle, Alhonniemen Tero.
Ootko viiniä juonut? No tässä on ensimmäinen, tuon verran olen juonut viiniä nytten, että otin tuon motin tuohon henkiseksi tueksi. En tiedä otanko sitä, otahan me kuitenkin, mutta mitä mieltä olet Tesla uudesta Cybertruckista? Aika tuli mieleen tämä paluu tulevaisuuteen. Ei paljon muodoilla juhlita siinä autossa. Jouluruoka ja punaviini, mieluiten sitä maitoa, mutta varmaankin punaviintä otan sitten tuolla tyttären luona, kunhan pukihommilta joudun sitten sinne. Putoaako lipeä kala? Isä ja äiti söi lipeä kalaa. Se oli aina meillä joulupöydässä oli lipeä kala, eli olen maistanut. Siihen laittavat valkopippuria ja valkokastike oli sitten tehty sille lipeä kalalle. Oliko maustepippuria, se taisi olla mitä ne maustepippurijauhetta. Siihen jotain pippurijauhetta kuitenkin. Maustepippuria se taisi olla. Ja siskot tekee edelleen vielä lipeä kalaa jouluksi. Mie en sitä voi laittaa suuhun. Ei, vaikka kalasta tykkää, mutta siinä on kala niin kaukana siitä lipeä kalasta, että ei uppoa. Nortsille iltaa. Sauhulle moro Jonetsi. Mitä Joneesi? No, rakkaalla lapsella on monta nimeä. Mitä äijä? No tässä tulee varmaan illan mittaan kaikki taas kerrottua, mitä viikon aikaan on tässä tapahtunut. Tai vajaan viikon. Lauantainahan me taisin pitää. Päinkö me lähetystä? Vai olinko me? En me muista. Jotain oli. Torstaina. En minä muista. Eikä silloin niin väliä. Muisti ei ole enää entisensä, vaikka mulla ei koskaan ole ollutkaan hirveän hyvä muisti. Tero sanoi, että kyllä lipeäkala on jees, kun on rouhittu mustapippuri ja valkokastike. Joo, hyvä, ei Asko lähtenyt mihinkään. Mitenkä Askolla vointi on ollut nytten? Toivottavasti ihan bueno. Töissä oot päässyt käymään ja työviikko taisi olla nyt. Hui hai, iltaa piti keskeyttää Chaplinin Ritari Siniparran katselu, kun alkoi Jonetsin live. Molempiahan pystyy seuraamaan nykyisin, kun tämä tietotekniikka mahdollistaa sen, että kaiken pystyy jälkikäteen. Miehän jätän livetkin elämään sinne omaa elämänsä, ja kyllä ne on elänytkin omaa elämää. Pari liveä on pistänyt piiloon muutamista syistä, mutta loput siellä on ihan näköisellä, mutta Siniparrankin voi varmaan sitten katsella. Sinipartaa, en muista, onko minä kahtanut semmoista Chaplinin filmiä kuin Siniparta. Paljon minä katson noita elokuvia ja tykkään leffojen kahtelusta ja muutamista sarjoista ja näin päin pois. Sun striimit on harvinaista herkkoja hyvää, niin ei makeaa mahan täydet. Joo. Leksalle iltaa, Mikke Stoolille iltaa vuon. Terve Mikke. Mikältä pitää kysyä semmonen juttu, että tuossa Facebook-kaveriksi tuli sinun samalla nimimerkillä, että oletko se sinä vai onko se sitten joku toinen, joka esiintyy vain sinuna. Pikkasen vaihtelevaa Askolla ollut. Ensi viikko töitä sitten lomaa vuoden loppuun. Mahtava homma. Eli sulla on niinku kuukauden huili siinä. Murhaa niitä naisia. En muista kyllä kahtoneeni sen. Tuo pitääkin ottaa ihan katsottavien listalle. Juu, hyvä Mikke.
silloin on oikein, niin tietää sitten mistä asioista puhuu, ettei puhu ohi suusa. Mikkeseillä on livestä toiseen kuin valtamerialuksen kapteeni maailman valtavilla aavoilla. Mikäs on tuosta tuli mieleen semmoinen arvotus. Perhana niin, ja siitä tuli mieleen, että minun piti tehdä niitä arvotuksia teille. Semmoisia, mutta siitä te ette tiedä vielä mitään, ne tulee jatkossa. Ympyräinen, pympyräinen, keskellä meren selkää. Mikä se on? Ahaa, papukajan merkki jaossa. Ensimmäiselle tietäjälle. Ensimmäiselle tietäjälle papukajan merkki. Minkälaisella viiveellä sitä mennään nyt? Näin, niin. Ai niin. Siellä livessä oli ei ole saari. Livessä oli siellä tuli niitä katkoksia. Ja sitten seuraavana päivänä, niin joo, taitaa pikkusen lagata. Seuraavana päivänä sitten katsotaanpas miten nämä, kun ei täällä nyt, mulla ei ole mitään isompia täällä edes pyörimässä. Ja verkonkin pitäisi toimia hyvin, että siinä ei pitäisi olla aika tasasta käyrää näyttää, mutta välillä näyttää pikkusen pätkivän. Seuraavana päivänä tehtiin sitten testiä ja rasitin konetta tosi paljon. Ja samaan aikaan pyöritin sitten noita rasitustestejä koneille ja muuta, että niin kuin prosessorit kävi 100%, näytöohjaan meni täysillä siellä, niin yhtään ainutta pätkäsemistä ei tullut. Että ihmeellisiä oli. Minä luulen, että ne ei ollut tässä päässä, vaan ne oli sitten tuossa taloyhtiön netissä tai sitten Elisan jutuissa. Mistä hitoista näitä, kun ne on niin, ja sitten oli kaikki nämä LANI-seurannat mulla tässä, että seurasin koko ajan LANI-liikennettä, että mitä kulkee piuhaa pitkin tai minkä verran ja miten se data siellä käyttäytyy. Ja latasin samalla sitten ohjelmia ja laitoin ulospäin menemään tavaraa, niin ei minkäännäköistä virhettä tullut koko aikaan. Joo, ympyräinen, pympyräinen, keskellä meren selkää. Mikä se on? Saari tuli Asko vastasi, että saari, mutta se ei ole saari. Ootko ikinä tehnyt sahtia? Jaha. Nyt tämä sanoo, striimin tämänhetkinen bittinopeus on liian korkea. Suosittelemme käyttämään nopeutta 2500. Voi pass. Ai niin, kun mullahan on tää nyt HD-nä. Ei ole Full HD-nä, kun jäi ne asetukset. Niitähän me en muistanut. Minä lasken tuon bittinopeuden alaspäin. Menee muutama sekunti, joudun katkaisemaan ja tuun ihan kohta takaisin. Käsitteekseni ollaan takaisin lähetyksessä, eli tuon verran meni tuossa aikaa. Niin jospa se tuo nyt auttaisi, kun tää nyt on 720, mulla jäi tää, kun joudun muuttamaan tuossa yhtä juttua varten, niin OBS:n asetukset, enkä muistanut muuttaa sitä takaisin. Ei oo helvetin maan portti. Heletään helvetin portti maan päällä, ei oo. Ympyräinen, pympyräinen keskellä meren selkää.
Jospa me nyt pysyttäisiin sillä tavalla hyvin rytmissä kiinni. Rytmissä kiinni. Olikos mulla tuossa nytten tässä mahdollista otetaanpa studiotila päälle, niin ei väärä. Okei. Katsotaan vähän pahasti pelkään kyllä, että tuo YouTube ei tästä tykkää, mutta kokeillaan, kun kerta on tämmöinen mahdollisuus. Laittaanpas tuohon asti noin ja sitten vähän pienennetään tätä ruutua tuohon ja tuohon ja alta pitää vähän kasvattaa. No, väärä nappi. Noin, niin pistämäs tämä tänne lukitaan se vielä tuohon, eli tuossa on tuolta Santa Claus Villageista live-kuvaa. Näiden kanssa pitää kyllä olla aika varovainen, kun tuolta pois. Mutta tuo on live-kuva ja tuo on lähtenyt liikenteeseen tuolta. Tämä on ollut aika pitkään jo päällä minun mielestä. Olkoon nyt tuossa sitten pyörimässä vaikka vähäsen tämä Santa Claus Village. Näette, sielläkin on +1. Lämpöasteita on +1. Meillä täällä on tällä hetkellä 0,3 miinusta Joensuun Utrassa. Näin ne vaihtelee. Suomi on iso maa itse asiassa, kun ruvetaan välimatkoja miettimään. Ari Korva sanoo, on keskellä meren selkeä luoto armolla aallokon. Ei ole luotokaan. Eikä ole aurinkokaan. Aurinko se saattaisi olla. Ympyräinen keskellä meren selkää. Tämä on itse asiassa, minun mielestä tämä on jostain Asterix, näistä oliko Asterix-sarjakuvista, näistä sarjakuvakirjoista tai sitten jostain, mutta jotenkin minä yhdistän tämän Asterixiin tämän, että sieltä olisin niin kuin tämän joskus bongannut, joskus kauan aikaa sitten. Ei ole taivaskaan. Ei ole taivaskaan. Tämähän menikin jännäksi nyt. Joo. Niin, siitä. Oliko siellä nappas tuolta, nyt pitää vähän katsoa, kun tässä on sama, mulla on nuo ostoilmoitukset tuolla. Niin, onko teillä tietäjiä siellä, kun me on ostamassa nyt tuommoista korttia, kuin GeForce GTX 960 4-giganen kortti, niin mikä semmoselle on semmoinen realistinen hinta? Tässä nyt on puhuttu 50 hinnasta tuon kortin kanssa, mutta onko se sitten se, emme voi tuota nyt laittaa tuohon. Onko se semmoinen realistinen hinta? Tietäjät tietää. Ei ole kuu, ei ole taivas. Mutta sanokaapas mulle, että onko se hinta
lähelläkään oikeita. Mitä minä nyt tuosta netistä katoin, niin sitä ehkä 50. Kyllä. Siellä oli korkeampia hintoja, oli jopa pyydetty, oli 80, mutta pyyntöhän on aina pyyntö. Ja mikä tässä on, tämä tuodaan mulle kotiin ja pystyn kokeilemaan sen ensin tuossa koneella. Niin silloin ei jää niin kuin mitään arvelujen varaan. Se siinä on äärimmäisen hyvä juttu. Eihän niistä koskaan tiedä käytetyt laitteet, niin ne saattaa viikon kestää ja sitten sanoa potslojo, mutta se riski pitää ottaa, kun ei kuitenkaan ole varaa uutta konetta laittaa. Joo, kuulostaa aika hyviltä kaupalta. Hyvä. Hienoa, hienoa. Silloin ollaan oikealla jäljellä. 50 mulla on jo varattuna siinä voitte kuvitella sen tähän käteen. Tähän käteen. Voimme näyttääkin sen itse asiassa. En näytä. En näytä. Luulette vielä minun rahamieheksi sitten. Ei tosiaankaan ole, mutta näytöohjaan tähän on pakko hommata. Tuo 710 GeForcen GTX 710, niin se on niin iso pullonkaula nyt tässä järjestelmässä, että pakko saada siihen parannusta. Ja tuossa, mitä nuo nettitestit näytti, niin kun laittaa niin vertaus, sillä pystyy vertaamaan eri kortteja keskenään. Hito hyviä saitteja löytyy kyllä semmoisen, niin Mikke sanoi, että 300 eurolla saa hyviä näyttiksiä. Kyllä saa. Ja oikein hyvistä saa maksaa pari tonnia, tonni toista. Mutta tämä ei olekaan mihinkään louhintaan tulossa eikä muuhun, vaan ihan tähän peruskäyttöön. Niin joka ainut kohta oli siellä niin kuin, että erinomaisesti suurempi performanssi tällä verrattuna tuohon 710, ja niin varmasti onkin. Tuo on kuitenkin 2 gigan muistilla oleva kortti, ja sen tytöt osti mulle viime jouluna joululahjaksi. On palvellut helkatin hyvin. Mutta kun minä tarviin siihen HP-koneeseen, mikä mulla oli aikaisempi, niin minä tarviin sen siihen. Kun se tulee mulla kakkoskoneeksi sitten millä... Minä nyt ihan varma, että mitä hommia minä sillä hoidan, mutta kun mulla olisi semmoinen haave, että minä saisin vielä laajennettua tätä ympäristöä sillä tavalla, antakaapas kun minä kerron, että tässä nyt esimerkiksi kuvalähteitä olisi useampi, ja silloinhan tarvitsisi melkein jonkun multiplexerin laatikon, mistä voisi sitten painella sen aina, että mikä kamera antaa kuvaa. Ja sitten toiveissahan on, että jossain vaiheessa pääsis niin kuin vähän semmoisena DJ-muotoisena tai niin kuin enempi tuommoisena niin kuin myös musiikkia esittämään ja semmoista. Sehän ei onnistu täällä YouTubessa, mutta katsotaan nyt, että mikä sitten se on se platformi tulevaisuudessa. Mutta kun hirveästi olisi niin kuin mielenkiintoa ja halua ja uskallusta ja kaikkea semmoista, niin mites Jone meinaa joulun viettää? Me joko se joulu meni? Tapio kysyi, ei ole vielä mennyt. Me meinaan joulua viettää sillä tavalla, että meillä on traditioksi muodostunut, että jommankumman minun tyttären luona ollaan jouluaatto. Vietetään joulua siellä, mutta mullahan se joulu on se vuoden ainut virallinen työpäivä, jolloin kierrän sitten tuolla lasten ilona ympäriinsä. Ympäripitäjiä. Nyt otin vähän vähemmän niitä paikkoja kuin mitä olen viime vuosina ottanut. Ei kehtaa
hittiä, ei jaksa eikä viiti. Kerkkiis olla pikkusen enempi aikaa sitten omien rakkaiden kanssa, niin Laslolle iltaa, 32 yötä joulua. Mie meinasin laskea itekin, mutta mulla loppu sormet kesken, eikä varpaista ollut apua. Joku kosii napapiirillä. Saattapa muuten kosia tuossa. Saapikohan myönteisen vastauksen? Älkää menkö hyvät ihmiset naimisiin. Naimisiin meno on ensimmäinen askel eroon. Joo, sinne pujotti, hyi hitto. Elekääkään, emme voi tuosta. Enkä me voi mistä me voi estää teidän katselun. Me laitan hiiren tuohon päälle. Älkää katselko. Älä ime sitä putkea, sen toisessa päässä on paskaa. 2 tonttua perkele. Ihan oikeesti, nauttikaa toisistanne, menkää naimisiin, viettäkää laatuaikaa ihmiset keskenään. Just sillä tavalla kuin haluatte. Oi, miten herkän näköistä. No. Minä olen itse kokeillut 2 kertaa ollut naimisissa ja sen lisäksi 7 kertaa kihloissa. Sehän on johtanut siihen, että nyt on ollut sitten viimeiset 20 vuotta täysin yksin. Reilusti 20 vuotta. Niin en pyyhi kyyneltä nyt, vaan mulla kutittaa jostain syystä tuolta. Eikä en herkisty tässä. En herkisty. Äläkää kuvitelkokaan semmoisia. Niin, mutta jokainen saa ihan itse valita tuon. Ja minä olen tykännyt tästä yksin elämistä monestakin syystä. No, kun tämä nyt kerta tähän meni, niin minä voin paljastaa sen, että minä olen suunnitellut semmoista lähetystä, kun yksin vai yksinäinen. Veikkaan, että sielläkin on aika moni teistä 50, jota siellä on tällä hetkellä katsomassa, niin aika moni on yksin asuva, korjatkaa jos on väärässä, mutta kun siinä on niin iso ero, että puhutaanko yksinäisestä ihmisestä vai yksin asuvasta ihmisestä. Minä asun yksin ja hirveän vähän. Minä en ole tällä viikolla ihmisiä tavannut. Kaupassa kävin eilen. Maanantaina käyn aina siellä ruokajaossa. Siellä näkee yli 200 ihmistä kerralla. Mutta muutenpa minä en ole ihmisiä nähnytkään tällä viikolla, niin että olisin jutellut niiden kanssa niin kuin ihan face to face. Sitten on toki tämä internetin kautta tapahtuva yhteydenpito, niin semmoista on, mutta tämmöinen niin kuin yksin kautta yksinäisyyslähetys, niin se tulee olemaan vielä tässä niin kuin teemana. En tiedä, tuleeko se tänä iltana sitten, katsotaan mitä te olette mieltä, työhän pitkälti teette tätä lähetystä. En minä tätä tee, minä vaan toimin tässä niin kuin kokoajana, joka kokoaa tämän paletin kasaan. No moi moi, sanovat heipat tuolta. Hehe. Voi. Butchi sanoi, itse en tykkää joulusta yhtään. Baarissa on joka joulu ja toivon, että menisi ohi nopeasti. Baarijoulua en ole viettänyt koskaan, mutta nuorempana oli sitten
Tapanin päivä yleensä semmonen, että silloin ampastiin kyllä baariin. Ehkä jo joulupäivä. Ei me joulupäivänä menty. Silloin vielä köllöteltiin ja syötiin. Mutta Tapanin päivä oli sitten semmoinen, että sitten lähdettiin baariin. Mä en ole baarissa käynyt. Kävinkö minä tänä kesänä yhdellekään terassilla? Kävin me pari kertaa kävin terassilla istumassa. Mutta ei ole niin baari-iltoja tullut vietetty. Terve Alborusina. Laitan joulukortin tulemaan, jos lakko päättyy ajoissa. Siis miten se vaikuttaa se lakko siihen, tai lakon päättyminen siihen joulukorttiin? Tarviiko sen joulukortin tulla sitten jouluna? Ajatus riittää, hieno homma. Osoitehan mulla löytyy kaikista videoista. Mulla on kotiosoite, ihan koti eikä mikään posterestantti. Olen katsonut, että ja olen huomannut, että enempi siitä on hyötyä ollut kuin haittaa. Onhan siellä niitä vääräleukoja, joita on tullut kebappia ovelle. Ei ole onneksi kuin kerran. Älkää nyt menkö tilaamaan sitä kebappia, jos ette maksa. Tai jos maksatte, niin sitten saa tilata, mutta älkää nyt maksamatta menkö tilaamaan. Se on noloa noille yrittäjille. Kaverillisia ihmisiä on aina mukava nähdä kylillä. No me käy hirmu vähän kylillä käytössä. Mitäs muuta iltaa? Iltaa sinulle. Seprami sanoo, Levent Leavings, jouluaattona kännissä olen vetänyt varmaan 11 vuotta. Terve Seprami, kiitoksia edelleen. Kone pyörii ja käy ja kukkuu. Ja mie sen DDUn ajoin, eli Display Driver Uninstallerin. Poistin kaikki näytönohjaimet koneesta. Käynnistin koneen näytönohjaimen kanssa, latasin Nvidian sivuilta näytönohjaimet, ei lähtenyt toimimaan se näyttis. Jotta siinä on vikkoa. Mutta se lavii, tämmöistä elämä on joskus. Huomenna tulee näyttis mulle 960, niinkö minä sanoin? 960 nelikikainen näytönohjaan tulee tuossa, minkä saan testattua tässä ja katsottua, että onko se ihan käypäinen soiva peli, niin saan sitten tehoja vielä paremmaksi tässä koneessa. Kone toimii kuin unelma muilta osin. Älyttömän hyvä. Hullu huitteista, mullekin saisi joku maksetun kebabin tilata. No, ei ole pitkä aika. Tehdään me siitä videonkin sitten kun tuli pizza tuli. Tämä oli ehkä noin pari viikkoa sen perästä, kun se kävi se kebabin tarjoaja tuossa, mutta se olisi vaatinut rahaa sitten siitä kebabista. Niin ensin sanoin, että en me ole tilannut mitään. Sitten kahto lappua ja sitten mä sanoin, että annapa se lappu tänne. Kyllä tässä lukee Jouni Peltonen. Kyllä, tää on mulle, osoite on ihan oikein. Ja sitten siellä luki se tilaajan nimi. Ei ollut onnistunut tuolta Pizza Onlinein kautta tilaaminen sillä tavalla, että sitä maksajan nimeä ei olisi siinä ollut. Varmaan on tullut tämmöisiä aika paljon. Niin siitäpä näin sitten että vävypoikahan se oli sieltä tilaillut pizza-appi-ukolle. Peukkuja. Toiselle vävypojalle hirveä haaste tässä, että milloinka tulee sitten, vetästäänkö paremmaksi? Tuleeko Chateaubriandit tuohon ovelle ja pitopalvelu, parit kokit siinä tarjoilemaan ja valkoiset pyyhkeet käsivarrella. No, ei tarvi. Joo, on 960, on kyllä
Siis se on näytönohjaaja. Tämähän on niin kuin, vaan tämmöinen, millä nyt nuo perusasiat hoituu, 710, mutta tämä on ollut tuossa HP-koneessa, siinä oliko 3000 sarjan näytönohjain Intelin emolle rakennettuna, niin se oli jo niin suuri loikkaus sitten lähteä tähän oikein näytönohjaimen maailmaan, missä oli oikeata omaa muistia 2 gigaa kuitenkin, niin tämä menee takaisin siihen HPn pakettikoneeseen ja siitä tulee sitten jonkinnäköinen orjakone mulle johonkin toimintoon, mitä nyt en vielä osaa hirveästi hahmottaa, että mitä me teen sillä. Seprami ei perkele, mutta hyvä, että tulee uutta. Mutta älä heitä sitä, minkä pistin, jos vaikka tuun sillä käymään. En missään nimessä heitä, koska siinähän on älyttömän hyvät esimerkiksi ne tuuletin systeemit. Tai siis tämä jäähytyssysteemi ja muut niin en nakkaa mihinkään. Ja ehkä teen vielä sille semmoisen tempun, että puran kaikki muoviosat pois ja uuni 170-asteinen siellä puoli tuntia. Käytetään uunissa se ja sitten katon kondensaattorit siitä, ei kun nämä, mitkä helvetit, puolijohteet katon, että onko siellä pullahtaneita puolijohteita. Jos on, niin vaihan sen verran kolvikin pysyy käissä kuitenkin automatiikka-asentaja koulutuksella ja muulla harrastuneisuudella, että osaan nekin tehdä. Pintaliitoksia en rupea kolvaamaan. Vävypokka koittaa mielistellä. Kyllä, sehän on helkatin hyvä, että mielistellään. Kyllä minun saa mielistellä. Niin mikä arvotuksen vastaus? En minä kerro, teijähän se pitää arvuutella sitä. Minä arvuuttelen ja teidän pitää arvata. Hullu sanoo Huittisista, että Viherahollahan oli se lehtihelvetti, kun jengi tilasi sille niitä. Oot varmaan jonkun verran se on. Kyllä, joo, silloin, siihen aikaan seurasinkin Viherahoa ihan uutterasti. Ja hirveän monen Viherahon live-lähetykseen osallistuin ja oli kyllä mahtavia puheluita sinne, mitä Pasin kanssa juteltiin. Nämä oli aikaa silloin oikeastaan, kun olin siellä Huhtilammella, eli tässä me olen ollut 4 vuotta ja yli 5 vuotta aikaa niistä ajoista. Kepe Kemppanen, oi Jonets, olet ihana ja kaunis, kiitos. Otan tuo nyt kuitenkin kohteliaisesti, vaikka kohta tulee sitten heti perässä, että saisiko parrua työntää. Ei saa. Sama se on Niilolla, en kyllä ymmärrä, mitä ihmiset tuosta saa, että pilaa toisen elämän. Niin, ei siinä nyt elämä pilaa, mutta se vaan teetättää helvetisti töitä sitten. Mikä ei ole oikein hyvä juttu. Hulluho Huittisista jo, eipä niitä itsekään jaksa seurata, kun tulee monta videota päivää ja suuri osa semmoista, ettei itsellä niin kiinnosta. Joo. Jones kysyy, pyörikö se Pasi-radio nyt vai onko tauolla? Vastatkaa, tietäjät vois vastata. Finvertti, onko joukossa mukaan niitä, jotka eivät ole koskaan soittanut Pasi-radioa? Se voi kyllä olla totta. Mie jopa soitin silloinkin, kun oli se maksullinen numero, niin kannatin lähetystä. Ja itse asiassa yksi iso syy, että minkä takia minä rupesin livejä pitämään, tai yleensä niin kuin tähän YouTubeen, en livejä vaan YouTubeen, niin kyllä Pasi oli semmoisena innoittajana siinä minulla. Eli ei niin, en tietysti huonoakaan osaa sanoa, jokainen taplaa tavallaan. Mutta kaikillahan ne omat mielenkiinnon kohteet.
Itse asiassa soittan sekä Pasi Radiat ja Jonetsin liveen, kyllä. Ja tänäänkin voidaan aukaista tuossa linjat jossain vaiheessa, jos tuntuu että olisi haluja soittaa. Mahdollisuuksia olisi kypee. WhatsAppiin en anna numeroa, koska se on minun henkilökohtainen numero, enkä puhelinta. Eli sitten se olisi Discordi tai Skype mahdollisia. Kumpikaan ei ole tällä hetkellä mulla päällä, että ei tarvii nyt ruveta numeroita siellä väntelemään. Ei Pasi vastannut muuhun kuin siihen maksulliseen numeroon. Kyllä se joskus oli sillä tavalla tosiaan. Ja ymmärrän kyllä senkin. Siis kun hänkin maksoi sitten kaikki teostomaksut ja muut, ja onhan siinä semmoista asiaa, että voi ihan liiketoiminnaksen ajatella, niin tulojahan sillä jostain pitää saada. Okei. Ja kansahan otti sen ihan vastaan. Siihen tuli puheluita sitä mukaan, kun kerkis vaan entisen sulukkeen. Mitäs muuta sanoa? No luottotiedot pilalla, niin et saa kotivakuutusta, minkä jokainen vuokraantaja yleensä haluaa, että kyllä se ei hyvä ole. Mitenkä tuossa oli noista vakuutuksista? Onko me nyt ihan väärässä, mutta velvoitettiinko vakuutusyhtiöt myöntämään myös luottohäiriöisille kotivakuutus ihan just tästä syystä? Kaivapakas netistä, jolla siinä on kone äärellä, että onko me nyt ihan pihalla tästä vai oliko se näin? Mulla on jotenkin semmoinen havina, että tämmöistä, vai oliko se suunnitteilla vai joku ehdotus, säännösehdotus, lakiehdotus tai semmoinen. Mulla ei ole kotivakuutusta, ainakaan kattavaa kotivakuutusta, että semmoinen pienimuotoinen kyllä, mutta niin. Pasi maksoi teosta, joka ne voi vieläkin maksaa. Niin siis eiköhän se vieläkin maksa niitä teostoja siitä. Ja miksikä maksetaan niitä teostomaksuja? Maksetaan siksi ne teostomaksut. Nehän ei YouTubeen tullut, koska YouTubelle on aivan sama, että maksetaanko teostomaksut vai ei. Käsittääkseni. Koska YouTube sitten vain katsoo sen, että onko se luvallista esittää heidän platformilla. Korjatkaa, jos on väärässä, mutta sehän lähetyksiä piti sitten muissa kanavissa. Ja no, mutta riittää jo viherhausta. Puhutaan minusta mieluummin. Tämä on minun live. Nyt, että tiedätte. Tai tiedät tähän työhön, kun olette tullut tänne. No niin, kepekemppaa. Niin se alkohan tuo. Muistako, kun kesällä nuoltiin toisemme. Yksi vielä tuommoinen, niin se on sitten tulee pitkä banni. Niin kyllä niin, eli vuosi etukäteen. Joo, ja se on monelle tiukka paikka. Itellähän on kanssa pikkusen häiriöitä tuolla, vanhoja juttuja. Mikä on minun mielestä hyvä, ei saa pikavippejä eikä tämmöisiä. Klarna tosin antaa laskulle, ja sitä kautta on, keskiviikkona maksoin viimeisen Klarnan laskun. Tilasin tuon SSD-levyn ja maksoin sen nyt keskiviikkona sitten. Mitäs muuta? Minä en sanonut 3-4 vuotta sitten vakuutus, kun kävin oikein johtajan puolella koitin, että maksan vaikka 5 vuotta kerralla, niin ei vaan käynyt. Siinä on tapahtunut muutoksia tuossa. 3-4 vuotta sitten varmasti asia oli näin. Mutta pelataanko tänään pokeria?
Ei pelata tänään pokeria, emme ota tähän nyt, koska ajatus joutuisi sitten olemaan siinä ja onhan kaikki tietysti nämä olisi mahdollista kyllä täällä pokeria varten on omat skeneet kyllä olemassa, että milloinka pelataan pokeria, niin voi nauhoittaa tai vaikka lähettää, mutta siinä nyt oli sitten sitäkin, että aika paljon pahaa verta tuli siinä kun mitä tuommoista rahan käyttöön liittyvää sisältöä esittää täällä. Esimerkiksi jotain $2 maksulla olevaa turnausta, niin autovakuutuksen saa kyllä, kun maksoi vuoden kerralle. Niin kotivakuutuksen varmaan 100 eurolla vuosi, taitaa saada halvemmallakin. Ei ole avantokaan Sami Hiltunen. Elikkä, kuunnelkaapas tämä arvotus. Siellä tuli arvaus taas siihen. Elikkä ympyräinen pympyräinen keskellä meren selkää. Mikä se on? Ja tämä on, jos en nyt aivan väärin muista, niin tämä oli jossain vanhassa Asterixissa. Joko Asterixin näissä sarjakuvissa tai sitten jossain piirretyssä tämä arvotus. Voi olla molemmissakin ollut itse asiassa. Ympyräinen pympyräinen keskellä meren selkää. Olikohan joku roomalaiset arvotteli tätä, tai jotain semmoista. Tämä on jäänyt kyllä niin elävästi mieleen tämä. Niin, ja jos on pankki OP:ssa, niin saa sen Bonareella ilman vuosimaksua, kyllä. Jarskille iltaa. On se totta, pokeri vie keskittymistä, tai siis sanotaan näinpä, että pokeri vaatii sen keskittymisen, ja minä nyt haluan kuitenkin olla tässä livenä mukana, ja minä keskityn mieluummin näihin teidän laittamiin viesteihin, koska tämä on tämmöinen puheradio, ei täällä paljon musiikkia pääse soittamaan, niin paljon niissä sinun järjestelmien turnauksessa ollut pelaajia. Siellä on ollut 3 maksimissaan pöydässä. Siellä on muistaakseni 7, vai 8 rekisteröitynyt sinne Jonetsin Home Games-saitille. Mutta se on siellä PokerStarsilla ja tiedot löytyy varmasti, vähän selaatte nettiä, niin sieltä löytyy, jos haluatte liittyä, niin tervetuloa. Mukava sinne olisi saada vaikka täyspöytä joskus. Aikataulut on aina vähän hankalat. Tietysti kun yhdelle sopii tietty aika, toiselle ei, tietty aika, kolmannelle ei. Ja sitten se, mikä siinä on minun mielestä, mitä minä olen kritisoinut tuonne PokerStarsille päin, on se, että minä en pysty laittamaan itse omalle ryhmälle millä tavalla mitään joukkopostitusta. Kun minä luon turnauksen, niin siitä turnauksesta menee tieto, jos on laittanut tuolla PokerStarsilla asetuksissa sen, että sieltä saa tulla sähköpostit. Mutta mulle olisi siis tuommoisena, miten hyvä olisi, jos minä voisin laittaa sitten informaatiota suoraan, että Jonetsi tässä terve, tänään pelataan, tule sinne, tai olen 4. Be there or be square. On nämä YouTube-algoritmit on monennäköisiä. Tuossa mitäs muuta laittoi viestiä, että no perhana, täytyypäs käydä kysäseen uudesti, jos on muuttunut. No siellä oli tuo perhana-sana. Minä en ole kieltänyt tässä niin kuin en ole tehnyt mitään listaa kielletyistä sanoista. Niin,
Perhana oli jo liikaa YouTubelle, tuo oli määritetty tarkistettavaksi. Mitäs joulupukin lasista näin perjantaina löytyi? Samsoni kysyy. Joulupukin lasista löytyy tämmöistä jouluista herukkamehua, joka on pikkusen aikaa sammiossa käynyt, jälkimakeutettu sitten mukavan makeaksi ja ei liian makeaksi, mutta semmoinen sopivaksi. Eikä se ole auringonlaskukaan, tai sitten ei ole luoto. Ympyräinen, pympyräinen, keskellä meren selkää. Mikä se on? Hupsista, olipa se ikävä sana. Niin, joo, nämä on niin käsittämättömiä nämä. Mikäs mulla tänään oli? Niin, minä laitoin ostoilmoituksen tänään siitä näytönohjelmasta. Ajattelin, että katonpa mitä on tarjolla tässä. Laitoin Joensuun äijäkirppikselle ja Marketplaceen. Marketplaceista tuli ilmoitus sitten, että miten se menikään. Minä otin siitä ruutukaappauksen. Siitä. Otetaan tuolta. Kun minä otan sen tätä kautta, niin minä saan sen nopeammin. Tässä näin. Tuosta avataan tämä ja snappi. Eli tuommoinen. Marketplacein, eihän se näykään nyt siinä, kun nyt laittaa tuo oikea ruutu. Tuo. Eli tämmöinen Marketplace-kohteen valitus. Ainakaan yhtä kohteestasi ei hyväksytty, sillä se ei vastannut Facebookin kauppakäytäntöjä. Jos olet tutustunut käytäntöihin, niin olet sitä mieltä, että kohteesi olisi pitänyt hyväksyä. Täytä oheinen lomake, niin voimme tutkia asiaa. Eli ostan näytön ohjaimen oli otsikkona. Laitoin sitten item description, I'm buying a video card for my computer. I really think this is allowed. Mistä minä saisin teille nyt sen. Katsotaanpa saanko minä tuosta sen tästä näin. Minä näytän sen. Tuosta kohta. Noin. Ja ottaako tää sen siihen samaan? Eipä tietenkään. Eli tuossa on se ilmoitus. Nyt on pula kohtuu hyvästä näytön ohjaamista. Mielellään Nvidia-mallistosta. Muistia saa olla 4-8 giggaa, hintaluokka maksimi 60 €. Minkälaista porukalta löytyy? Kerroin, mikä laitteisto mulla on. Laita tarjousta joko YV tai tähän ilmoon kommentoimalla. Plussa, jos voit toimittaa Utraan. Ja sitten netistä rosvosin kuvan tuosta, mikä mulla nyt on tämä näytöohjain. Niin, kyllä nämä algoritmit on aika hauskoja. Toisaalta, minä kun laitoin tuon valituksen, niin ei mennyt puolta tuntia, kun tuli sitten vaste siitä, että kohteesi on hyväksytty. Miten se sanokaan? Ja se ei ole tullut tänne toimintoihin, mutta hyväksyvät sen kohteen kuitenkin. Aivan käsittämätöntä paskaa. Mut. Mitäs tässä nyt tehtäisiin? Mitään muistin yhden asian juuri. Ei, näittekö työ äsken nuo? Ette työ nähnyt? No, mutta minä luin ne kuitenkin. Mulla oli tää väärä ruutu tuossa. Eli tämä piti olla. Saatahan meidän näyttää uusiksi. Eli tuossa on tuo ilmoitus.
mikä oli, että tässä ei ole mitään, mikä nyt loukkaisi mitään. Ei mistään puhuta semmoisista asioista, mitkä on kiellettyjä. Ja tuossa on se mitä Marketplace tai Facebook sitten sanoo, että oi jumankeot. Tämmöistä elämä on. Mikä se ympyrä oikein on? Pympyräinen keskellä meren selkää. Mikä se voisi olla? Ei ole nenää, se ei ole pympyräinen. Ei ole suukkaa, vaikka se voi olla ympyräinen ja vähän tämmöisellä, niin kuin, mulla on tämmöinen kaislikkoinen meri tässä ympärillä. Mutta listaa suosikkitubettajasi. Aha. Niin kuin me olen aikaisemminkin sanonut, että me enempi on keskittynyt tämmöisiin tiedeaiheisiin. Viime viikolla koitettiin käydä niitä tiedekanavia läpi, että mitä tiedekanavia on, niin montako me sieltä kerittiin siihen 8 tuntia, pikkusen vajaa 8 tuntia, niin taas tuli semmoinen sana, mikä pitää piilottaa YouTuben mielestä. Peräaukko. Ei ole peräaukko, mutta nyt ollaan lähellä. Eikä ole sukelluskellokaan. Niin, kotimaisista nyt on ykköseksi on noussut aika yllättäen. Satunnaisesti seurasin tätä kanavaa. Ei ole silmäkään. Napaa, Mr. Samsoni. Tadadadadada. Se on juurikin se on napaa. Olikos mulla täällä olikohan mulla täällä mahdollista antaa tälle ei mun pitää laittaa no, olihan siellä varmaan mahdollista, mutta nämä on niin vaikeita nyt taas nämä hemmetin hommat. Ei ole. Niin, se on napa. Pympyräinen keskellä meren selkä. Me voisin näyttääkin sen, mutta kyllä te kaikki tiedätte, minkälainen napa on, vaikka mulla se on erityisen hieno. Se on upea napa, ei ole mikään semmoinen tyränapa, vaan ihan syvä kuoppa. Niin, suosikkitubettajista. Suosikkitubettajista. Minä seurasin tätä kanavaa. Itse asiassa tämä ei hirveän paljon ole tilaajia tällä. Mitenkä me... No, katsotaan tuosta. Tuosta minä saan sen. Tämä on kundi, joka suomalainen kaveri. Ja täällä on videoita aika laidasta laitaan. Monta asiaa harrastaa tämä kaveri. Katon täällä Tää lähti nytten, milloinkas tää nyt lähti? Reilu kuukausi sitten.
Joo. Now starts road trip. Road trippi alkaa. Tuommoista siellä näkyy. Tästä on live-ruutu. Tuon näköinen kaveri, joka tällä hetkellä kiertää matkailuautolla ympäri Eurooppaa. Nyt on Portugalissa menossa. Ja niilokoiransa kanssa. Mukavaa seurattavaa ollut kyllä tuo matkanteko. Ja kundilla ihan hyvät välineet mukana, millä tehdään noita videoita ja kuvata. Ja on taitoa, tietoa ja kertoo paikoista hyvin. Angry Camper. Angry Camper. Tuo on semmonen johon on tarkoitus tässä nyt ollut ottaa yhteyttä tähän kaveriin. Täällä on monennäköistä videoa, eli kuukausi sitten lähti sinne. Tuossa on tuo Road Trip Starts Now. Sitä ennen oli Suomessa reilu kuukausi sitten vielä täällä. Ja sieltä on matkan päältä tullut jo aika paljon videoita. Ihan kaikkia en ole edes kahtonutkaan, mutta tämä on nyt tullut semmoiseksi, mitä hirveän mielellään seuraan näistä suomalaisista. Ja mitäs tällä on? Katsotaan tuo etusivu. No täällä ei näykään tämä tilaajamäärä, mutta tämä kanava saisi kasvaa minun mielestä. Hyvä kanava, erinomainen kanava. Käykää tutustumassa ihan ajan kanssa. Pistäkää tilauksen, jos tuntuu siltä. Angry Camper. Eihän näitä pakko ole tilata, mutta Jonet suosittelee. Täällä on. Jaffe Jofferille iltaa vaan. Outran Kreivi. Minä. Mutta se siitä ja sen siitä. Ehkä käydään läpi noita lempitupettajia sitten vähän myöhemmin, mutta käydäänpä läpi nyt näitä, mitä se on tullut. Jaffe Jofferi, miten ruuat siellä? Täällä Keravalla aika hyvät appeet, ihan lihaa, sisäfilettäkin saanut, 5 pussia avokadoja, rypäleitä, säilykkeitä YM. Kerran kävin Joensuussa, ne ei ollut häävi. No Joensuussahan on monta jakopaikkaa, ja tämä missä me ollaan, niin me käydään, tai missä minä olen, se on entinen Joensuun vapaa-seurakunnan, nykyisen Viadian ylläpitämä. Itsehän en ole uskonnollisesti sitoutunut mihinkään, niin kuin en poliittisestikaan ole sitoutunut mihinkään. Mutta hirveän hyvää, mukavaa seuraa siellä on. Niin heidän ylläpitämä ja siellä on tällä hetkellä täällä on 25 kauppaa, mistä Joensuun seudulla ruokaa käydään. Jakopäiviä on 3, maanantai, keskiviikko, perjantai. Ja joka jakopäivään on ruokaa kyllä ja sitä ruokatarpeita yli 100 ihmiselle. Me käy maanantaisin, milloin aina eniten. Viime maanantaina jaettiin saalle 60 ihmiselle. Se on niin kuin 16 kertaa tehdään näin. Noin. 160 ihmistä kävi hakemassa sapuskaa. Plus, että me, jotka siellä ollaan duunissa, niin me saadaan myös sama satsi kuin mitä muutkin. Niin noin 170, saalle 70 riitti ruuat. Lihoja on helkatin hyviä. On niin kuin laidasta laittaan. Vaihtelee älyttömästi se tarjonta. Tietysti siitä, että mitä on jäänyt, mitä on ollut tarjouksessa, mitkä on sitten jäänyt
kauppiat ottanut liikaa. Hyvä, kun tuommoista jakelua on. Minä on niin onnellinen, että minä saan olla osana siinä tekemässä täysin vapaaehtoisesti tuota hommaa. Kävisin siellä, vaikkei sieltä mitään saiskaan, koska siitä saa niin hyvän mielen ja minä olen yli 3 vuotta tehnyt sitä jakoa ja siellä on tullut niin kuin hyviä ystäviä niistä vakioasiakkaista paljon. On tosi hyvä ja teemme arvokasta työtä. Tosissaan arvokasta työtä. Iso hatunnosto järjestäjäorganisaatioille, koska ne tekee vielä isomman työn siinä kuin mitä me, jotka siellä ollaan se 4-5 tuntia jakamassa. Mutta ei maha on meri. No tämä on tämmöinen arvotuksissa aina näitä vähän kuvainnollisia sanontoja. Näytän napaa. Mutta siinä on Pizzakopliini sanonut, että ei voi näyttää napaa, tulee varmaan loppuelämän bannit. Plus sitten, että teille tulee aivan järkyttävät traumat loppuelämäksi. No napa vielä, että katsotaan loppuillasta sitten tai aamuyön pikkutunteina. Varjomestari arvasi melkein alussa, että meren keskellä napaa. Ei sanonut napa, vaan sanoo luoto. Minun mielestä sanoo luoto. Vai kuvittelinko minä vaan sen luodoksi? No okei, mutta kuitenkin. Olen nyt muistanut olla sanomatta, että käyt Kessulla, ne ei tuu Markolle pahaa mieli. Justiinsa kattelin tässä tätä minun palmalli sätkätoppaani, että pitäisi tuossa kääriä sätkä ja lähteä käymään sätkällä. Mulla ei Markon pahat mielet paljonkaan. Me pistän sen semmoista, käykääpä katsomassa sieltä edellisen videon kommentteja tai live-videon kommenteista, Markon kommentit sieltä. No, senhän kaikki tietää, että Markolle on elämää isompi asia on tupakointi. Ja nimenomaan se, että lasten nähden tupakointi, nämä ei ole lapsille tarkoitettu. Ja me alussa sanoin, meidän viitit sitä toitottaa jatkuvasti, mutta sanon nyt kuitenkin, että tämä video ei ole tehty lapsille, vaan tämä on aikuisille tarkoitettu. Niin, joo, ja se kommentti oli sille, että miten kehtaa tupakoida siellä lasten nähden? Eihän me tässä tupakoi, hyvänen aika. Antaa Markolle tulla paha mieli. Mie on ihan sitä mieltä. Marko, voi hyvä. Kaikki tietää, kenestä Markosta on. Puhe. Yhdestä ovesta sisään mennään, 5 tupaan tullaan. Aha, Asko laittoi tuossa arvotuksen. Onko siellä arvotuksen ratkoja mestareita nytten paikalla? Yhdestä ovesta sisään mennään, 5 tupaan tullaan. Jaa, onko juomaa? On vielä hiukkasen. Me lähden justiinsa hakemaan lisää. Käytkö lätkää katsomassa? Viimeis kun kävin Jokipoikien matsin katsomassa, niin siitä on aikaa ainakin 3 vuotta. Ehkä 3 vuotta. Ehkä 4. Sepramin sanoo, muuten tuli mieleen, että tuleeko sitten kitaraveivistä testiä, niin ja kielistä. Anna muutaman vinkin ennen kuin vaihdat, jos käy. Voit antaa vinkkejä. Vinkkejä kyllä. Me on 12 vanhasta noita kitaran kieliä laitellut, jotta tiedänkin. Mutta en ole nyt ihan justissa vielä vaihtamassa. Ilman muuta laitan sitten Gase Gaming.
Riihimäki on paras. Ei muuten ole. Tuosta on ihan turha itse asiassa käydä mitään kisaa. Älyttömän hienoa, jos jokainen tuntee asumansa parhaalla paikalla, koska sehän on älyttömän hienoa. Niin, mitä tuo voi sanoa? Eikö se olekin älyttömän hienoa? Mitäs muuta? Hiukka ikävästi silleen sanoin, mutta meinas kyllä keittää itselle. Joo, ei mitään. Asiasta saa sanoa ja emme ole osannut enää niistä Markon puheista ottaa. Ja kun emme ota hirveästi itteeni mistä puheista, niin kuin olette huomannut, niin jotenkin ne vaan niin menee toista korvasta sisään tai silmistä sisään ja varmaan sitten perseestä ulos, en tiedä mistä ne menee. Riksu on Jonikoon mielestä paras. Vastaus tuohon arvotukseen on lehmä. Joha. Miten se meni? 1 ovesta sisään mennään, 5 tupaan tullaan. Onko lehmällä 5 vatsaa esimerkiksi? Silloin rapamaha, maha, kakkosmaha, kiviriippa, mikä on kivi, mikä näillä linnuilla on se kivi, piiras, kiviriippa, kannelmäki sepram, petule ilttoo. Nyt se alkaisi olla Jonetsillä tämä aika taas. Tässä on 2 tuntia jo höpötelty ja eihän mulla kestä näin pitkään. Pistetään tuota ja savuke palaamaan. Ja siellä on nyt niitä uusia vanhoja filmejä, että ei tarvitse kaikkia vanhoja filmejä katsoa. Mulla menee, mikään Kusella, otan lisää tuota, Kusella 38,7 sekuntia röökin vetää sen. Jos mä sen tuossa sisällä jo sytytän, niin se on aina joulukiksi. Minuutti 27 ja sitten täytän tuon mukin, niin on 2 minuuttia 14 sekuntia ja 80, niin on takaisin. Kahtakaa vähän aikaa noita vanhoja filmejä, niin palataan. Äläkää lähtikö mihinkään. Päinvastoin. Kohtukaa kaverit mukaan. Terassille aamupala seuraan. Tein tämmösen makkaramunakkaan juustokuorutuksella. Oikein miellyttävä. Maukas. Ja paahtoleipää. No siellähän tultiin heti häiriköimään. No niin, pääsee jatkamaan tätä höpöttelyä tässä. Aiko hyvän näköistä kananmunaa tuossa. Nakit oli Wilhelmin nakkeja. Ja hän tekee nykyisin nakkeja Wilhelmikin. Ja sitten tietysti kahvia. Maailman paras ukki. Maailman paras ukki sai maailman parhaan lapsen yökyllään taas toissa yönä. Ja eilen käytiin sitten Utran saaressa katselemassa, että mitä sieltä näkyy ja näkyykö kevään merkkejä jo. Kyllähän niitä siellä näkyy, kaikenlaisia kevään merkkejä. Katsokepas. Mistä
ei saanut se kuuntelemaan. Se on jokikin auki ja lintuja kovasti. Ai, mukava oli. Tarse, älä haukku! Nyt päälle vetästiin jätskit. Nellillä oli jättisjätski. Ja mulla oli, ja ne on tuolla no, roskiksessa jo paperit. En tehnyt nyt jäätelö testiä siitä, vaan ihan syötiin vaan. Ihan vaan syötiin. No mukava oli. Tosi mukava. En ole vielä sitä DJ:tä, Mavic Prota, niin en ole vielä ilmaan laittanut. Muutaman kerran olen käynnistänyt sen ja tutkinut niitä eri vaihtoehtoja, mitä siinä on. Niin, minä löysin tuon, mikä on tämän oikean ohjaimen vieressä oleva tuo sauva, pikkunen sauva, niin sehän ohjaa tuota Kimpalin kameraa. Tai tuota dronen kameraa näköjään. Saat zoomailtua ja hehehe. Niinhän se on, niin. Niin, jälkikäsittelyssä kyllä. Kyllä näin on. Mielenkiintoinen laite. Tänään nyt on maanantai, eli toinen pääsiäis, sunnuntai, pyhä. Toinen pääsiäispäivä. Kohta joulu, hei sinä oot väärässä äijä siellä. Älä puhu tuommoisia, mitä et tiedä asioita. Mikäs, me pitää tuo laittaa tuolta. Noin. Noin. Johto on tuossa, se ei ole pyöriä alla. Ehkä näin. Se minun pitää sanoa, että älkää hyvät ihmiset aloittako tupakan polttoa. Jos poltatte, niin lopettakaa. Minä olen orja. Orjana pysyn, mutta otetaan sille. Joo, Petulle iltaa. Mitäs muuta jo voisin tätä olua hakea ja kessulla käy. Seprami, onko live-puhelua tänään? Katsotaan, jos tuossa liveäkin laittaa puheluita päälle. Ei ole nyt mikään kanava mulla auki. Että voisi soittaa, mutta katsastellaan. Ajan säästämiksi voit pissiä mukiin, niin tulee 2 asiaa yhdellä kertaa. Shamanin kustaha on juotu niin kuin kautta aikain. Että ei se mitään uutta ole. Minähän on vähän tämmönen samaani. Samaani rummun, kun sais vielä. Kyllä se on, tai semmoisen minä vielä saan jossain vaiheessa. Vaikeeta lopettaa, kun yli 30 vuotta polttanut. Joo, Nikko kanssa voi jo, että siellä pääsi vähän tupakasta eroon. Kyllä. Eniten siihen vaikuttaa oma motivaatio. Ja kun sitä motivaatiota ei ole, niin eipä tuosta nyt ole päässyt eroon. Mutta hei, keskustellaan muista asioista. Minä olen vähentänyt tosi paljon niistä ajoista, kun mitä on paljon polttanut. Tämän sätkätössin maanantaina aukasin ja nyt ollaan maanantai-aamuna aukasin uuden ja nyt ollaan perjantaissa. Eli se 30 grammaa, mitä tässä on 30 grammaa siinä taitaa olla, niin tää on jo niinku ihan
ihan sille, että siitä häthättää yhden vielä saapi tehtyä. Eli 5 päivää kestää niin kun yksi sätkätössä 30 grammaa. Että ei noita niin kun määrällisesti mene hirveästi per päivä. Se on tällaisen kun ottaa, niin tahtoo olla, että se vauhti kiihtyy vaan, niin kuin tiedätte, missä tahansa. Sillä oli niistä tubettajista, joo, näistä lempitubettajista. Eli ehdottomasti se Angry Camper, se on tällä hetkellä, mihin on vähän niin kuin semmoinen tunneside tullut. Minä olen siellä matkalla mukana. Minä olen nyt Portugalissa, tiedättekö työ. Minä voisin tähän laittaa taustalle, mulla on tämä green screen nyt taustalla, mutta minä voisin laittaa siihen kuvaa ja palmut huojumaan ja portugalilaista musiikkia taustalle, mutta en laita kuitenkaan. Vihtori, hyvää iltaa. Jokisuun mestari, hyvää iltaa Vihtorille. Niin, mitäs muita näitä kotimaisia kanavia, mitä? No sit on nämä tavallaan kaverikanavat, Mr. Asko X2, sitä seuraan. Askolla on ihan hyviä tarinavideoita ja tekovideoita ja tämmöistä ja arvosta ihmistä paljonkin. Ruokavideot mahtavia, sanoo Vihtori. Hyvä, kiitoksia. Hyvä kun keleppaa. Kiva niitä on tehäkki. Eihän me muuten tekiskään. Peratuskanava ilman muuta kaverikanavana ja yhteiset harrastukset ja tämmöiset hänen kanssaan, niin ilman muuta on semmoinen seurattava kanava minulla ja toivon, että työkin seuraatte. Ja itse asiassa aika paljon katson noita pieniä kanavia täältä en ehkä niin Niilo 22 satunnaisesti on tilauksessa, mutta satunnaisesti Niiloa Paulin pelivideoita. Siinä kun jättää sen oman ärsytyskynnyksen niin kuin pois kokonaan siitä katsomisesta, vaan katsoo vaan niin kuin huumorimielessä sitä niin silloin jaksaa sen kahtoa. Mutta ei mikään suosikkikanava sillä tavalla. Mutta kun näissä täytyy sanoa, että ei niin pahaa, ettei jotain hyvää, että aina jossakin on, tai monissa on hyvä, ja mitä enempi noita kahtoo noita eri sisällöntekijöitä, niin sieltä saa sitten omille videoille vähän ideoita. Ja etenkin kun näyttää vähän nyt siltä, että me on jatkossa enempikin keskittymässä tähän live-lähetysten pitoon, niin ajatuksia tarvitaan, koska sinne pitää olla sitten sisältöä kuitenkin niihin lähetyksiin. Muutakin kuin se kansikuva tehty Photoshopilla sitten aivan helvetin hyvät aina. Mutta sitten kanavista puheen ollen, niin mulla on yksi projekti tässä, mikä nyt on ajallisesti aivan pielessä. Ihan pielessä. Tämä minun piti tehdä viime jouluksi, mutta muistatte mitä silloin tapahtui, eli mulla se kaula turpos, siellä oli joku ihmeellinen, oli sitten ne keuhkoveritulppa ja
veritulppaa täällä kädessä ja oli sairaalassa viikon ja 3 viikkoa sen jälkeen sitten tiputuksen just näihin aikoihin vuodesta. Niin jäipä sitten tekemättä, eli mulla on nyt tarkoitus tehdä satusarja. Kanavan nimi on semmoinen kuin Tarina Tarha. Mä en tiedä löytyykö sitä edes YouTubesta vielä. Se on tehty se kanava, mutta sitähän me en voi tehdä tälle kanavalle, koska ne on lapsille suunnattuja. Ja miten käy lapsille suunnattujen kanavien? No, niille käy sillä tavalla, kun tämä koppa-säännökset on nyt otettu voimaan. Nehän on tullut jo monta vuotta sitten mutta nyt on YouTube ruvennut niitä sitten vasta oikeasti niin kuin ottamaan tähän käytäntöön, niin siellä on lapsille suunnatuissa videoissa ei näytetä kohdennettuja mainoksia, niihin ei saa kommentoida, niitä ei voi laittaa soittolistoihin, esimerkiksi katso myöhemmin tai tykätyt videot tai tämmöisiin mihinkään. Siellä on, niistä ei niin kuin mainostuloja, niistä ei voi saada. Mutta siis tuossa on niin paljon tullut kyselyitä ja niin paljon tullut toiveita tähän suuntaan, että minä tekisin tuon ja vähän niin kuin pikkusen painostustakin tietyiltä tahoilta sillä hyvällä mielellä, että minä katon sen velvollisuudekseni nyt tehdä tuon sarjan. Eli noin 24 satua minä luen sinne ja ne tulee sitten olemaan siellä Tarina Tarha YouTube-tilillä. Mistä en niin kuin oota sen kummempaa sensaatiota. Ja nuo tulee sitten joulupukki, tai eihän minä teen niitä, kun joulupukki tekee ne. En se minä ole. Mutta minä olen joulupukille antanut semmoisen tehtävän, että tälle joululle pitää nyt saada nuo tehtyä. Niin. Joo. Mistä tämä innostus tähän tubettamiseen? No, sen me on kertonut monta kertaa. Kyllä se lähti siitä että kun ei mitään tekemistä periaatteessa sillä tavalla sisältöä ollut elämässä, että hain sitten sisältöä ja aina on tykännyt valokuvauksesta, sen myötä myös videokuvauksesta ja kun oli sitten mahdollista, alkoi tulla laitteita ja muita, että pystyi sitä tekemään, niin miksi ei? Mitäs muuta sinä on itse tullut katsottua tuommoista kanavaa kuin Eetun Völjyssä? Ari Leiniö, mukavia retkivideoita tekevät kyllä. Olen seurannut Arin videoita, eli Eetun Völjyssä. Taitaa olla parikin kanavaa hänellä, niin on mukavia semmoista lupsakkaa menoa ja lupsakkaa kertomista ja etenkin ne reissuvideot on tehty hirmu hienosti. Siellä on nähty vaivaa, on käyty laittamassa kamera eteen ja sitten kuljetaan jotain pitkospuita pitkin ja kamera seuraa, kun loitonnutaan pitkospuita. Eli nähty vaivaakin niiden videoiden tekemiseen ja ajateltu kuvakulmia ja kaikkea tämmöistä. Että siis kaikki tämmöiset, paljon kiinnitän huomiota siihen siihen kokonaisuuteen, en pelkästään niin kuin ulosanttiin tai niin kuin yksittäisiin asioihin videossa, vaan siihen kokonaisuuteen. Ja kun video kertoo tarinan, niin silloinhan se on niin kuin olisi ollut jossain leffassa tai älyttömän hyvä.
Joo, Vihtori sanoi, että näet vaivaa myös taustoihin. Kyllä, joo. Mulla on niin kuin hirveä halu siihen, että jos joskus tulee esimerkiksi jossain äänestyksessä semmoinen kategoria kuin Suomen paras live-kanava, niin minun mielestä Jonetsin pitää olla siellä ykkönen. Ja sen eteen pitää tehdä töitä sitten. Ja harjoitteluahan tämä on vielä, niin kuin esimerkiksi nytkin mulla on tuo tupakki jäänyt tuonne palaamaan, otetaan pois. Että nämä pitää olla tämmöiset automaattisia, mutta sitten kun viinan kanssa läträä ja tekee näitä, niin tahtoo olla, ei, kyllä te tiedätte. Kyllä te tiedätte. Nipa Films, ilta- ja viikonloppua ihmisille, iltaa Nipa. Nipan kanavaa seuraa myöskin ja kahtelen niitä videoita. Ihan mukavaa tai lupsakkaa sisältöä on sielläkin. Vihtori kysyy Jonnets, miksi nykymaailmasta katoaa maalaisjärki. Niin. Aikoinaan oli semmoinen sanonta, että järjen käyttö ei ole kielletty. Minun mielestä se sanonta kyllä pitäisi ottaa uudelleen käyttöön. Tästä on hyviä esimerkkejä ihan nyt lähiajatakin löytyisi, en tiedä kuuluuko ne tänne kanavalle tämmöiset, mutta mietitään niitä ehkä. Iltaa Niilolle täältä Etelä-Pohjanmaalta, Mr. Asko X2 sanoo. Jaa, oliko Niilo siellä? Onko Niilo jo kahtomassa? En näe täällä ainakaan. Eikö on Niilo? Jaa, onhan, no niin, tuossahan tuo. Terve Niilo. Just tässä kehuin, että sinunkin kanavaasi katselen ja pikkusen on katkera sille sun näytölle. Minulla kun tässä on 3 eri kokoista näyttöä nyt, niin tyttärelle, tai tytär sanoi itse asiassa, että minulle pitäisi samanlainen näyttö saada kuin mitä Niilo 22 on. Ja isänpäivänä, tekivät sitten isänpäiväkortin. Tämmöisen, tämä ei mahu edes siihen koko kuvaan. Eli tässä on minun 36-tuumainen laajakulmanäyttö. Näin. Ihan mahtavia penskoja mulle ja tyttöjä. Menepäs takaisin sinne. Noin. Siellä se kertoo tarinoita tuo. Mulla mennään tuo taustakangas tuossa kertoa kiinni. Kyllä Jonet saa auttaa pukkia. Kiitos. Jonetsilla on ihana rauhoittava ääni, hieno homma. Joona Kalli, ootko kokeillut tai miettinyt kokeilevasi nuuskaa? Olen kokeillut nuuskaa. Mulle se ei anna mitään. Ei tule semmoista fiilistä, että niinku olisi tupakoinut. Nämä on vaan sitten pelkästään vain ja ainoastaan mielenterveysongelmaisen ihmisen kertomia asioita. Älkää hyvät ihmiset ruvetko kokeilemaan. Sen voin sanoa kyllä kaikille, että älkää ruvetko. Ei ole minun juttu. Vihtori, hienoa, että tuommoinen vanha patrona tulee antamaan sisältöä myös nuorille.
Mutta tämä ei ole edelleenkään, tämä ei ole lasten kanava. Siis tämä Jonets 63 kanava, niin tämä ei ole lasten kanava, vaan sitten se lapsille suunnattu sisältö tulee rinnakkaiskanavalle sitten sinne Tarinatarhalle. Sen nimi oli ensin Joulutarinoita, mutta kun minä mietin sitten sitä joulutarinoita, kun nyt on niin tekemässä tuon joulusarjan, niin entäs sitten, jos me haluan kesällä tehdä niitä, tai keväällä tehdä, syksyllä tehdä joulutarinoita, Tarinatarha. Ei löytynyt semmoista kanavaa vielä tuolta, nyt on. Sanoisin, että persoonasi aika vaikuttava. Saatte vittuillakin mulle, ei ole pakko mielistellä. Mutta ihan kiva, kiitoksia. Totta kai nämä lämmittää tämmöiset sanat, vaikka ne on vaan sanojen helinää. En ota sanan helinänä näitä, vaan ihan, mikä on lempisanontasi? Mikä on lempisanontani? Kyllä se siitä. Kyllä se suttaantuu. Siis minä on luonteentani hirveän optimisti. Niin ehkä voisi olla sellainen, että kyllä se siitä, kyllä se suttaantuu. Kyllä se täällä kotioloissa, kun yksin on, niin mitä mulla eniten tulee sanottua, niin mitä ääneen puhun yksin ollessa, niin kyllä se ihan oikeasti se on, että voi vittu. Vaikka se ei ole lempisanontoja, ei lähellekään niitä, mutta siis minä oikeasti veitti tippuu lattialle, niin aivan varmasti voi vittu. Ja niin paatumuksellisesti sitten. Ja siis minä otan siitä kaiken irti. Ihan tietoisesti. En hirveästi kiroile noin niin kuin yleisesti ottaen, mutta ehkä eniten mitä minä täällä kotona yksin puhun, niin ne on kirosanoja. Mutta kyllä se siitä. Kyllä se suttaantuu. Kyllä se sitten. Siinä on ehkä ne lempisanonnat ja se lempiajatus ainakin, että mikä mulla on asioihin. Kun minä niin mielellään näen, että asioilla olisi se positiivinen puoli. Siis ihan kaikilla asioilla. Ihan aivan kaikillakin asioilla. Me on opetellut siihen kaiken sen masennuspaskan kautta, mitä me on elämässäni itse itselleni tuottanut, koska päässähän ne tehdään ne kaikki, niin kai ne niin itse itselleen tuottaa. Ehkä ympäristö jollain tavalla painostaa ja vaikuttaa siihen, antaa semmoista tietynlaista potkua siihen, että niitä ajatuksia tulee, mutta kun siitä on sitten kouluttautunut yli, niin näistä tullaan tekemään sitten ihan erikseen live, jossa käsitellään pelkästään näitä asioita, mielenterveysasioita, masennusasiaa, kaikkea tämmöistä, plus sitten toinen live tulee olemaan, niin kuin aikaisemmin sanoin jo tuossa, niin jutellaan yksinäisyydestä tai yksin olemisesta, mikä ero niillä on ja miten kukakin niihin suhtautuu. Ja ehkä me pystyn antamaan sitten näin
yksin elämisen, no on mulla 10-vuotispäivä jo siitä ollut varmasti, kun olen aloittanut tämän yksin elämisen, niin voin sanoa, että mulla on jo kokemusta siitä. Että miten sitä selviää, millä tavalla, mitä siihen niin kuin pitää ottaa niitä rakennustarpeita mukaan ja mitkä on ne vaikeudet. Mutta näistä sitten, nuo on ihan omien live-lähetysten aiheita. Ja mielellään pidän niistä live-lähetykset nimenomaan, että saan sitä kanssakäymistä keskustelua teidän kanssa. Mutta ne on sitten jatkossa. Ne on sitten jatkossa. Oh. Mitä se Jonetsi seurailee? Jonetsi seurailee vaikka mitään. Pääasiassa seurailen teitä nytten tässä. Ai niin, Hansikas. Aivan oikein. Yhdessä sisään ja 5 mennä. Joo. Voihan se olla näitä nykyaikaisia sukkiakin, missä on ne varppaat myös. Nipa kysyy, että jatkuuko striimi taas aamuyöhön? Otapa kun minä katson. En vieläkään näe sitä kristallipalloa. En me pysty. Siis mistä ihmeestä minä tietäisin tuomasta? Minä olen aivan väärä ihminen, jolta kysyy. Jos linjat pysyy auki ja ei tule ongelmia näiden yhteyksien kanssa, niin miksi ei? Mutta aivan yhtä hyvin voi 5 minuutin päästä loppua siihen, että joku töksäyttää mulle pahasti ja mie saan siitä traumaja ja lopetan lähetykset iäksi. En mie osaa sanoa, että milloin tämä loppuu. Alkuajan me pysty määrittämään aika tarkasti. Loppuajasta ei mitään havaintoa. Katsotaan, miten tässä päihytään. Täällä on taas tullut niin paljon teiltä viestiä. Hieno homma. Vihtori sanoi, ajatelkaa tämä isäntä rantanuotiolle kokkaamaan ja juttelemaan elämän mahtuvuuksia. Olisiko tylsä ja tulisiko viisauksia? Itse olisin viimeisen, joka postasi tykkää. Minä rantanuotiolle, mutta minä ottaisin kitaran mukaan myöskin, että voitaisiin vähän laulellakin. Anal Caesar. Nyt oli hilkulla, ettei tullut Anal Caesar. Iltaa Anal Caesarin. Mitäs muuta? Yrittänyt syöttää niille niitä maailman tulisimpia pähkinöitä, niin laittaa viestiä. Laitoin viestiä niille ja nimen video, että kahtoo ja miettii, että syökö vai ei. Ja niillä teki hyvän päätöksen. En ole katsonut tuota videota. Mutta hieno homma. Mahtaa jotakin harmittaa. Vihtorilla Anappi Jokiisuusta lupsakuita ihmisiä siellä. Mikäpäs meissä on? Nipa kysyy, mitä Jones on tosikoista ihmisistä, jotka ei kestä mitään huumoria. Itellä tullut viime aikoina muutama tämmönen, ei hemmetti oikeasti. Ainakin te, jotka olette pitemmän aikaa minun kanavaa seurannut, niin jollain tavalla teille on tullut tutuksi tämä minun niin sanottu huumori tai minun tapa käsitellä asioita. Me yleensä koitan sieltä huumorin kautta käsitellä asiat ja semmoiset ihmiset, joilla ei niin huumoria, jotka on hirmu tosikoita, niin mulla kun on varaa valita ne ihmiset, keiden kanssa minä olen yhteyksissä, niin en minä ole niiden kanssa. Ehkä joillekin sitten tulee taas niin kuin muutamia on tuossa, mitkä Facebookiin, paljon tulee kaveripyyntöjä Facebookiin ja yleensä minä hyväksyn ne, vaikka ei mitään tietoa ihmisestä, niin, koska tiedätte, ne on kuitenkin iso osa heistä kautta teistä on minun kanavani seuraajia ja haluavat sitten myös tulla Facebook-ystäviksi,
niin kyllähän sieltä vitsiä tulee 3 aikaa aamuyöllä, 6 aikaa aamulla, milloin tahansa, niin ehkä ne näkee sitten minut hirveän tosikkona ihmisenä, kun minä annan älyttömän kuivakoita vastauksia sitten ihmisaikaan niille ja pyydän, että se on niin paljon tilanteesta tietysti kiinni se asia, että mitenkä asioihin suhtautuu. Minä osaan olla hyvinkin kuivakka ihminen ja suoraan sanottuna ihan vittumainen ja vittuilija silloin, kun siihen on minun mielestä henkilökohtaisesti aihetta. Tuskin kenenkään muun mielestä siihen olisi aihetta. Mutta siis jatkuvasti kuivakat ihmiset, millä ei ole huumorintaju, niin ei ne pysy minun aktiivielämässä. Tää on, meille on luvattu vain ainoastaan tämä yksi elämä. Ja tämäkin näyttää olevan sen verran lyhyt, ei kestä perhana 500 vuottakaan, niin pakko tässä on tehdä valintoja sitten, että millä tavalla haluaa oman elämänsä elää. Joo, hyvä kysymys, Nipa. Tosi hyvä kysymys. Janne Metsä, oma lempisanonta, asioilla on tapana järjestyä. Juuri, eli tuo on niinku just sitä samaa, että kyllä se siitä. Että asioilla on tapana järjestyä. Ehkä en niinku osannut sitä löytää pointtia siitä, mikä on minunkin lempi. En nyt tiedä sanonta, mutta se ajatusmalli ainakin, että millä tavalla minä haluan ajatella asioita. Niin. Hyvä, kiitoksia Janne. Sinne kauas. H. Kosola. Iltoja sinne Joensuun laitakaupungille. Ei mitään iltoja vaan. Onko Niilo vielä täällä? Jos on, niin minun tytär on aivan huikea sinun fani. Ja tytär laittoi mulle sitten livestä, oli ympyröinyt sitten kun sinä kommentoit minun livessä jotakin, että on huomattu ja näitä katsotaan näköjään aika tarkkaankin näitä juttuja. Ehkä kannattaisi miettiä aina 2 kertaa, että mitä sitä sanoo, kun näitä katsotaan tarkkaan, mutta en mie kehtaa. Niin iltoja vaan H. Kosolalle. Vihtori kysyy, mikä on elämässäsi vielä saavuttamatta? Eihän me ole käynyt varmaan kuin 10 maassa, että siellä on yli 200 käymätöntä maata, mutta en näe sitä semmoisena edes tavoitteena. Minä olen lapset saanut maailman. 2 ihanaa, rakastettavaa aikuista tällä hetkellä tytärtä. Heillä on 2 ihanaa tytärtä, kummallakin 1. Eli sukuni on saanut jo jatkumaan. Ja sehän on niinku se, mihin elo tähtää, että suku jatkuisi. Me on kyllä elänyt niin täyden elämän tähänkin asti jo, että sen takia mulla on ollut mahdollisuus ja varaa nyt niin kuin vähän tiputtaa niitä lankoja käsistä ja jättää muiden hoidettavaksi enempi niitä hommia ja itse keskittyä olennaiseen sitten. Mitä se olennainen on, niin
se on milloin mitäkin. Tänä iltana se olennainen on tämä livenpito ja hiukkasen alkoholiotto tässä samalla. Mitä mulla on kokematta? Siis mieli sanoa, että japsia en ole nainut, mutta hitto kun on. Kansallisuudetkin on käyty läpi siinä suhteessa ja eikä ne sen kummosempia ole, sen voi sanoa. Ehkä sanskritin kielen voisi tässä vielä ei. En minä ole. Tuo on älyttömän vaikea kysymys, koska enempi minkälainen rooli minulla on tässä elämässä, minkälaisen roolin minä näen, on se, että etenkin omalle jälkikasvulle ja heidän jälkikasvulle antaisin sitten tätä elämän viisautta, mitä mahdollisesti mulla on. Mutta sitten myöskin siinä rinnalla kulkee tämä yhteisö, mikä täällä meillä on. Mikä minulla on tämä yhteisö teidän kanssa. Että saan antaa tätä niin kuin omaa filosofiaani, omaa tietouttani. Ja tämä on semmoinen haaste, minkä minä olen nyt oikeasti halunnut ottaa vastaan. Sen takia minä olen niin kuin esimerkiksi lisännyt näitä live-lähetyksiä aika radikaalisti tässä. Ja plus sitten se, että kun on nyt laitteet mahdollistaa sen. Ja on kuvanlaatu ihan hyvä ja kaikki nämä, niin kehtaa jopa tehdä sitä. Mitä saavuttamatta? Mä en tiedä, 60 on vielä saavuttamatta. Otetaan se nyt seuraavaksi tähtäimeksi sitten. Että seuraavat 4 vuotta, 3 vuotta ja mitäs tässä on? 8,91. 3 vuotta ja 8 kuukautta pysytään hengissä. Nipa sanoi ihan mahtava, kun striimailet nykyään niin aktiivisesti. Kiitoksia. Ihan mahtava on striimailla näin aktiivisesti. Mulla viikolla teki hirveästi mieli laittaa striimiä päälle, mutta mulla oli niin paljon muuta tekemistä sitten kanssa siinä, että ei käynyt aika pitkäksi. Mutta tosissaan, en minä näitä tekisi, jos mulla ei olisi hauskaa. Että mulla on... Edellisessä jo kerroin, että minä käyn leivänjaossa käyn maanantaisin. Siellä tapaan sen 200 plus ihmistä, 300 ihmistä. Niiden kanssa juttelen. En tosin kaikkien kanssa, mutta joidenkin kanssa juttelen pitkäänkin. Sitten mulla on 6 päivää. Sitten minä saatan olla turpa kiinni. Oikeasti sanoa se, että kun veihti tippuu, tai etenkin jos se tippuu se voideltu voipuoli alaspäin lattialle, niin silloin minä sanon sen niin siinä on ne juttelut, mitä me juttelen. Ja niin kuin olette huomannut, en minä hirveän semmoinen sisäänpäin kääntyvä ihminen ole, tai kääntynyt ihminen, vaan mielellään olen ulospäin suuntautunut. Miksi en hakeudu ihmisten seuraan? No yksinkertaisesti siitä syystä, että minä en hirveästi tykkää ihmisistä. Ehkä kuulostaa ouvolta. Mut. Me ehkä joskus sitten selostan tämän. Täällä on niin paljon tullut näitä viestejä, että... Ja kusettakin aivan hirveästi. Minun on pakko käydä kusella ihan pikku hetki.
onneksi on semmoinen mikrofoni, mikä ei taltioi kaikkia ääniä ja onneksi se oli kiinni tässä. Sori näistä. Minkälaista musiikkia kuuntelet? Hyvin monen näköistä. Blues on lähellä sydäntä. Bluesministerin kuuntelen joka viikko. Mitäs minä kuuntelen? Dire Straits tyylinen, J.J. Cale. Sitten paljon tuommoista 60-70-luvun musiikkia. Heavy ei uppoo juurikaan. Et siinä pitää olla sitten lyrikkaa tai jotain muuta, että se uppoo, mutta aika monipuolista musiikkia kuuntelen. Aktiivisesti on pitkälti kuuntelematta. Marko M. Ilta-Jonets ja katsojat pääsin Jonets palkkatukitöihin. Hyvä. Mitäs sulle kuuluu ja mistä tuo kuva tulee, missä on lastenvaunut? Niin, eli tämä kuva tulee tuolta Santa Claus Villageista. Siellä on live-lähetystä, tulee Live at Santa Claus Village. Niin laitoin kokeeksi tuossa nytten tämän pyörimään tuon, koska siinä on ihan hyvää sisältöä. Siinä esimerkiksi on tänä iltana nähty, kun on mies kosinut naista ja nainen jopa myöntynyt siihen kosintaan ja kaiken näköistä hauskaa. Kun siellä oli siinä otsikkokuvassa, minkä laitoin, niin siellähän oli joulupukki sitten, niin ihan ajattelin, että tämä tuli vinkkinä tuolta Peratuksen Kimpeltä, että laitapa tuo. Mietin sitä aikani, että laitanko, mutta ajattelin, että ollaanpa rohkeita nyt. Eihän siinä iso haitta kattuu. Toisten livejähän ei periaatteessa saisi laittaa ilman lupaa, mutta. No, katsotaan mitä tapahtuu. Napapiiri on ok, hei, tulee kuva-arvotusta. Niin, kuva-arvotus on selvitetty. Laulettaisinko Saimaan saaressa pikkuinen? Saimaan saaressa pikkuinen torppa. Istuu rannalla Nestori Miikkulainen. Enempää ei voi laulaa, kun alkaa sitten YouTube siitä sotkentua. Mikä on paras jouluruoka? En voi mitään yksittäistä nostaa sieltä esille. Ehdottomasti se kokonaisuus. Se, niin kuin näitte siitä videosta, minkä me tein tuosta ensimmäinen testiruoka, niin siellä yhdistellään niitä makuja. Siitähän puuttu paljon tuosta lautaselta, mitä nyt jouluruoka. Siellä ei ollut kraavilohta, siellä ei ollut sienisalaattia, siellä ei ollut rosollia, siellä ei ollut sitten rosollin kastiketta, eikä oikeeta kunnollista kinkun kastiketta, minkä mie teen itse muuten sitä kinkun liemestä. Ja sieltä puuttuu niin paljon niitä ainesosia, että sitä ei voi muuta kuin semmoisen harjoitusateriaksi kutsua. Mutta siis se kokonaisuus, että siellä otetaan tähän haarukalliseen, otetaan kinkkua, otetaan pikkusen sitten porkkanalaatikkoa, vaikka en hirveästi tykkääkään. Laitetaan sitten kastiketta päälle siihen. Otetaan siihen sitten vaikka vähän rosollia. Rosollista koitetaan kaivella niitä omenoita. Eli se semmoinen asioiden yhdisteleminen on siinä se pointti minun mielestä. Plus se, että ei syyä 10 minuutissa, vaan syyvän puoli tuntia, tunti istutaan pöydässä. Siihen me en ole pystynyt valitettavasti nyt
vuosikausiin, kun on ollut kiertämässä sitten noissa lasten ilona monessa perheessä. Nyt minä rajoitin, tiputin 2 vai 3 paikkaa tiputin siitä, mitä mulla viime vuonna oli. Ihan sen takia, että minä kerkisi olla sitten vähän enempi aikaa lasten kanssa tai sen oman läheisen piirin kanssa. Ja niin, se oli nyt tämän vuoden ratkaisu. Sihteeri Tonttu on jo ajat varannut, eli kyllä joulukuussa ihan turha kysellä Jonetsia pukiksi. Vihtori sanoo, eikä meistä kaikki osaa myöskin olla paskia, niin kyllä se on vanha suomalainen sanonta on, että niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Eli miten sinä käyttäydyt minua kohtaan, niin sinä saat ihan varmasti samanlaisen kohtelun minulta. Miten minä käyttäydyn sinua kohtaan, niin sinä kohtelet kyllä vähintään yhtä huonosti minua kuin mitä minä olen sinua kohtaan. Noin, niin, eli tätä se tarkoittaa. Itse olen ainakin suorasanainen joskus nulkku kuulema. Läskipakara, läskipakara. Missä sä keksit näitä nimimerkkejä? Läskipakara. Ootko ylpeä nimimerkistä? Iltaa vaan. Taustalla on kiinnollinen talvikenkä kovilla. Varmaankin. No limit. Monet ihmiset piiloutuu huumorin taakse eikä ota mitään vakavasti ottaa päähän. On. Meitä on siis, kun meitä on niin moneen junaan ja sitten on niitä junasta karanneitakin, jotka ei ole koskaan päässytkään sinne junaan, niin joo. Miksi sun viikset on ihan keltaiset? No, osittain tämä valaistus tekee sen, mutta sitten tietysti tupakoinnilla on vähän asiaan osuutta, eli löytäisinkö minä sen kuvan tuolta. Tuossa me nimittäin tein tämmöisen joulupukin tervehdyksen. Tämmöisen joulupukin tervehdyskortin. Vähän niin kuin tuolle kaveripiirille. Tämä ei ole vielä joulukortti ollenkaan. Niin tuossa otin sitten kuvan ja pientä manipulaatiota sitten värien suhteen. On tässä esimerkiksi on poskin punaa laitettu vähän lisää tuossa. Ja muutenkin on vähän saturaatiota lisätty näköjään aika tavalla, mutta tuossa minä jouduin sitten Viiksissä joutui tekemään aika paljon töitä Photoshopilla, että niissä sai tuommoisen tasaisen valkean noista viiksistä. Kyllähän tämä niinku on tiedostettu tämä asia, eli sieltä joutui laittamaan osan ihan kokonaan mustavalkoiseksi ja sitten vielä lisäämään kirkkautta ja saturaatiota ja muuta siellä. Silmätkin laitoin vihreäksi. Ei mulla noin vihreät silmät, vaikka vihreät silmät mulla onkin, mutta joo. Tupakointi aiheuttaa sen. Eli nikotiiniahan siellä on varmasti viiksissä. Tervetuloa vaan suutelemaan. Jopa jos olet nainen. Ei, tämä ei ollut siis toive miehille. Ja paskat. Ihan sama. Tule vaan
Kuka olet? Niillä olet Jepukko ja olet Jonet sinäkin. Hyvä. Niillä on ihan Jepukko, kyllä. Houkosulla mentiin alkoholi jo 90-luvun alkupäässä. Hieno homma. Se on... Kuka näkee asiat milläkin tavalla. Jos se on itselle tärkeä, niin totta kai sille nostaa hattua ja tsemppaa mukana. Vihtori sanoo, onko siis ymmärrettävä, hitto, että täällä tulee paljon näitä. Onko siis ymmärrettävä, että sinun iässä ei ole enää tavoitettavaa? Ei suinkaan. Ei. Minä en osaa nyt tällä hetkellä sanoa tarkemmin. Minä lupaan, että seuraavassa lähetyksessä tulee The Bucket List sitten, että mitä mulla on vielä tehtävää tässä elämässä. Ja ruvetaan miettimään sitä. Minä en ole koskaan miettinyt tai pitkään aikaan sitä, että mitä mulla olisi niin kuin... Minä olen nähnyt itteni niin paljon nytten ukkina ja isänä, semmosena tukihenkilönä, että me on tosi paljon jättänyt sen oman elämän kehittämisen sitten niin kuin täysin taka-ala. Mutta minä lupaan, että seuraavassa livessä otetaan esille enemmän tämä. Minun pitää vähän tätä niin kuin kelata täällä päissäni. Ehkä saattaa ottaa tuossa myöhemmin illalla, mutta on ehdottomasti tässä 5-6 äijä. Onhan nyt odotettavaa elämältä. Jos me elän yhtä vanhaksi kuin isäni. Isä kuoli 74. Niin mulla on 18 vuotta elinaikaa. Jos me näen yhtä hyviä vuosia vielä kuin mitä isäni näki, mulla on pitkälti toistakymmentä vuotta kuitenkin aikaa, että me on suhtkot terve ja jäsenet paikallaan ja näin päin pois. Teiltä tulee niin älyttömästi viestejä. Reijo Hautaoja, terve, ehtojanetsi mandariinikiinaus, mukava osata. Hieno juttu. Tilinauha. Aha. Mika Mattila. Ei mulla on nyt tähän esittää teille tilinauhaa. Niitä on saanut, elämäni aikana on saanut isoja tilinauhoja ja pieniä tilinauhoja. Nuori mies vielä, kyllä. Reijo Hauta, Janne sanoo Reijolle, Kiinan puhumisen opettelu ei ole hankala, mutta lukeminen ja kirjoittaminen liki mahdotonta. Okei. No Limit, loppuko striimailu vai mikä se homma oli, kun lueskelin, että YouTube poistaa käyttäjät, jotka eivät tee mainostuloja tai jotain sinne päin? Ei. Ei mene asia noin. YouTube on muun muassa semmoisen esittänyt, että ne sisällön tuottajat, joilla ei ole kanavalla katsojia, ei ole näyttökertoja, ei ole, jotka on niin kuin, vähän niin kuin semmoisia NS-satunnaisia sisällöntuottajia, niin ne on uhannut, että ne poistetaan. Tuleeko tämä tapahtumaan? En tiedä. Ehkä siitä pitää algoritmit sitten huolen. Toivottavasti ei, koska kyllä tänne tarvitaan paljon. Jostainhan kaikki aloittaa. Mutta tietysti jos ajatellaan semmoinen kanava, joka on 10 vuotta pyörinyt ja sillä on 300 katsojaa, 50 näyttökertaa, tekee videoita 100 tuntia kuukaudessa, niin se ei ole kannattavaa liiketoimintaa millään tavalla YouTubelle. Ei.
me on varmasti siinä niin kuin rajoilla. No ehkä sen alarajan yli on mennyt nyt jonkun verran, mutta minun kanava tulee pysymään. Lapsille suunnatut kanavat, eli kanava ei tarvi olla siis aikaisemmin ei ole pystynyt edes merkkaamaan, että onko kanava suunnattu lapsille. Mutta nyt pitää merkata videokohtaisesti tai kanavakohtaisesti. Jonets 63-kanava on merkattu, että se ei ole lapsille suunnattu kanava. Eli tämä sisältö, mitä minä tänne teen, ei ole lapsille suunnattu. Ja mitä se tahtoo sanoa? Se tahtoo sanoa sitä, että se sisältö, mitä minä teen, se ei sisällä lapsinäyttelijöitä, se ei sisällä aineistoa, joka kiinnostaa lapsia. Eli ei ole esimerkiksi leluja, ei ole sarjakuvia, ei ole mitään tämmöistä sisältöä. Eikä siis se on niin ylimalkainen ensinnäkin se koko kopa säännöstö, mikä on. Me on koittanut kahtoa ja katoin viimeksi nyt eilen tai taisi olla tänään aamuyöllä puolen yön jälkeen videon, jossa oli lakimies, mikä on niinku erikoistunut nimenomaan just näihin online-juttuihin. Niin sekä kun ei tiennyt sitten oikeasti sanoa niitä, että esimerkiksi, että mitä tämä tarkoittaa. Ja nythän odotetaan niitä ennakkotapauksia ja odotetaan sitä, että mikä on se rajanveto, että missä mennään. Minun kanava ei tule poistumaan. Me on tehnyt rinnakkaiskanavan, jonneka esimerkiksi tuossa jo aikaisemmin näytin, niin Joulupukki nyt tekee semmoisen videosarjan 24 kohti joulua. Tätä saa toki aikuisetkin katsoa. Mutta minä en voi tehdä sitä tälle kanavalle. Koska silloin tämä kanava menisi niin kuin sekaisin siinä, että silloin minun pitäisi joka ainut video merkata, 1500 videota käydä merkkaamassa sieltä historiasta, että onko se tehty aikuisille vai onko se tehty lapsille. Minun on paljon helpompi tehdä se sillä tavalla, että tämä on aikuisille suunnattu kanava. Tai siis, että tämä ei ole suunnattu lapsille. Lapsilla tarkoitetaan alle 13-vuotiaat. Eli se on se juridinen raja, mikä on siinä COPPA-lainsäädännössä määritelty. Paljon ongelmia tulee olemaan. Plus sitten, että YouTube on oikeasti tehnyt näitä määrityksiä, että sieltä poistetaan kanavia täältä YouTubesta, jotka ei tee sisältöä tai sisällön katsojia ei ole, jotka ei ole taloudellisesti merkittäviä YouTubelle millään tavalla, päinvastoin. Paljon tulee olemaan, ihan varmasti tulee paljon olemaan muutoksia ja striimailu ei lopu. Striimaamaankaan ei nykyisin pääse ennen kuin on 1000 tilaajaa kanavalla. Joten jokainen teistä, minä haluaisin yhden striimaajan tänne, tai minä haluaisin itse asiassa useammankin striimaajan. Pistän esimerkiksi tässä 2. Semmoinen kanava kuin Angry Camper, suomalainen kundi, joka tekee tällä hetkellä reissuvideota, on nyt Portugalissa. Pistäkää tilaukseen. Ja hänellä on pieni tilaajamäärä vielä. Tarvitaan lisää, että saa sitten vaikka
live-striimiä sieltä matkan päältä. Ja sitten totta kai peratus. Suurin osa teistä on jo tilannut sen, koska Jonetsi on käskenyt. Mutta te, jotka ette ole tilanneet, niin välittömästi peratus. Eli perjantai-radio, eli Pera TV. Kyllä työ tiedätte sen. Hitto, että me jää näihin yksiin asioihin kiinni. Mitäs muuta? Kävin tuossa vähän kattelemassa tilasta ja näette, että yli 6 vuotta on sua seurannut. Hieno homma. Peikot sille. On näitä tullut tehty joku vuosi. Nyt on jäänyt ne tavallaan niin kuin NS-hassutteluvideot, mitä siellä Huhtilammella tuli tehty, niin ne on jäänyt vähän vähemmälle. Mulla on ikävä niitä, mutta siis tämä ympäristö ei oikein inspiroi siihen. Sen pitäisi kaikki tehdä sisällä ja näin päin pois. Ja ihan täyttä paskaa. Toivottavasti saamme tänään niitä kivoja kuva-arvotuksia. Ai näitä. Ai näitäkö? Siis näitäkö? Kuva-arvotuksia. Voipi olla, että tulla on vielä kuva-arvotuksia. Houkosola. Miten te kerkitte niin paljon näitä kirjoittaa näitä? Jos et tykkää öhöttämistä ihmistä, kun sitä yleensä puuttuu äly, kun ei kohta tojunnan virre, kyllä. Nortille hyvää iltaa sinne Savon muualle. Joka piedemmättä kusee, naamatta kuolee. Tuota ei käskenyt sitten kuitenkaan täällä piilottamaan tämä juttu. Olisi hienoa viedä joku Jonetsi-teksti tuonne joulupaikkaan. Onko meillä Rovaniemeltä katsojia? Onko se Roissa tuo? City of Rovaniemi, Rovaniemen kaupunki. Siellä tiedän kyllä asujia sieltä, mutta ei voi pyytää tällä hetkellä. Hieno ääni kyllä, kiitos. Kuinka paljon odotat joulua? Odotan joulua niin kuin nakkisyömistä. Se on minun ainut työpäivä. Ja kukapa töitä odottaisi? Ei, vaan siis mulle joulu on muodostunut semmoiksi, että minä kierrän monta paikkaa ja saan olla. Se on valitettavasti alkaa mennä rutiiniksi. Se on yksi syy, minkä takia minä vähensin paikkoja tänä vuonna aika radikaalisti. En oota joulua enää niin paljon, koska ei ole vanhempia, joiden kanssa joulu vietettiin aikoinaan. Lasten kanssa toki vietetään se jouluaatto, mutta kun minä käyn siellä joulupukkikeikalla, niin sekään ei ole sitten, ei se ole minulle semmoinen muuta kuin normaali viikonpäivä. Alfa-mestoilla, jumalauta. Onko pojasta tullut otettua tömpsyt? Kyllä on tullut otettua ja niin kuin huomaat, siellä ei ole enää kuin helmi pohjalla. Eli nyt asia vaatii välitöntä paneutumista. Lähden aivan pian. Minä luen nämä kaikki loput tästä nyt äkkiä. Ihan päissä, ei ole. Mennytkö tähän video, kun teet rosvopaistia? Kyllä meinaan, mutta milloin minä pääsen tekemään rosvopaistia seuraavan kerran, sitä en tiedä. Plakue Doctor, hyvää iltaa ja hyvää iltaa. Plakue Doctor,
Nipa Films alkaa menee jo naurattavuksi tämä YouTuben touhu. Itekin teen satunnaisesti video jenkkiautotavat, niin tilaaja tulee hitaasti. Toivottavasti saa jatkaa tätä touhua jatkossakin. Käykää katsomassa Nipa Filmsi. Pistäkää tilaukseen, jos yhtään tuntuu siltä, että siinä olisi semmoinen sisältö, jota minä haluaisin katsoa. Mie ehdottomasti liputan pienten, kaikki me ollaan oltu pieniä kanavia. Siis minäkään en ole vielä iso kanava, enkä mie usko, että minusta tulee koskaan 10 000, 20 000, 100 000 tilaajan kanavaa, mutta siis kyllä te ymmärrätte, mitä minä tarkoitan. HK:lla 6 sätkää mennyt tänään päivällä, yritän taivutella tai jo kaivan taivutelu, jos olisi sit loppuelämän polttamatta. Vaikuttaa pirusti vissiin sepevaltamien ja tukoksiin ja alkavat ahtaamat. Siis eihän se elämänlaatua paranna tuo savuke. Ihan varmasti. Se on niin monesti todennettu homma, mutta niin. Laslo tsemppiä. Itse jo reilu vuosi ilman ei tee mieli. Hienoa, Laslo. Sulla on selkärankkaa, vaikka ei heti nyt videoista kyllä käy ilmi se, että älä ota pahalla. Sähkörööki. Sokerit laskee. Miksi on viikset on keltaisia? Onko tämä joku tehty tuolla? Mulla on keltainen pigmentti noissa viiksissä. Joku lanka tehty nyt tuolla jossain hassu jutussa, että YouTube kosee omille kintuille typerien sääntöjen muutosten takia, sanoo Laslo. Se ei välttämättä ole niin kuin YouTubesta, se ei ole välttämättä kiinni kokonaan, vaan kun siinä on lainsäätäjät osittain, jotka tekee näitä, jotka on sitten implementoitava sinne käytäntöön jossain vaiheessa. Nyt esimerkiksi tämän koppa-lainsäädännön kanssa se on 2003, jos en väärin muista, 2013, joku semmoinen kuitenkin, mutta siinä on useampi vuosi nyt menty vähän niin kuin sillä tavalla, että on vaan oltu huomioimatta se, mutta pakko ollut huomioida nyt syystä tai toisesta. Näin minä olen asian ymmärtänyt. Plaguedoktori, huomannut se Jonetsen minun e-mailiviestiä, pitäisikö sinne sinun, että pääsisi sinne sinun Discord-servulle. En ole huomannut, ootko milloin laittanut. Ei ole ainakaan nytten siellä. Papa uudestaan, niin minä laitan tuon Discordin varmaan kohta, ehkä seuraavan tauon jälkeen, mikä tulee tässä ihan kohtapuolin, niin minä laitan sen sitten tulille. Ja mitäs muuta joo, mutta mukavia videoita kauan sitten Veeran kanssa, kun voi että Veera. Kiitoksia, kun muistutit asiasta. On ollut monta päivää, että en ole muistanutkaan Veeraa, mutta sitä on kyllä niin kivaa muistaa. Niin ihana koira, kun tämä oli. Joo, terve Jalmari, perjantai pukki jälleen linjoilla. Täällähän mie on. Johnny Davidson poisti viestinsä, se on hyvä, että poistetaan ennen kuin kerkii kirves iskee. Hannu Kosola unohti sen vitun sähkörööki. Nyt enää päivänä kun otan kaljaa, koko se ilmenee ihan sama, joo. Jenkkien koppalainsäädännöstä kiinni, kyllä. Näin on näin Mikke Mr. Boomer laittanut se pari viikkoa sitten. Me saatan vaikka kaivella sen tuossa, on voinut olla, että mennyt ohi. Ootko miettinyt koiran hankkimista? Palataan siihen ihan kohta. Jos täytätte mun lasini, niin tahdon kertoa en surullisen tarinan, jol ei oo vertoa. Mutta laitan teille kuitenkin
vanhoja filmejä tulemaan. Ihan pieni hetki, älkää lähtekö mihinkään mikään kusella. Täytän lasin ja itse asiassa ei me vielä tarvii lähteä, kun miten Röksänderin tässä livessä, niin Marko Repaissakin saapi vittuilemisen aihetta. Eikö se ole kivaa? Minä ajattelen kuitenkin toisia ihmisiä, vaikka on näin itsekäs, niin kuin nyt olen, niin nytkin minä ajattelen Markkoa. Kyllähän silläkin kävisi elämä niin tylsäksi, jos ei olisi sitten sisältöä vaikka siinä, että pääsee Jonetsille sanomaan, että älä tee lasten nähden. Eikö älä tupakoi lasten nähden. Niinhän se sanoi sillä viestissä. No, näin on. Kyllä mä muistan sanoa senkin, että äläkää ruvetko tupakoimaan. Älä helkotti mitään vanhoja filmejä, ne onkaan jo katuttu. Sitten laitetaan kuule toinen vaihtoehto, eli tietokoneen korjauskurssi. Tästä ei keskustella. Nyt tulee pari pätkää tai ainakin pätkä tietokoneen korjauskurssia. A, B tai O. Ja tuo puhelinnumero tänne studioon on Helsingin suunta 90. Me otamme sitten illan ensimmäisen puhelun. Haloo, kuka soittaa ja mistä päin? Aulis Peuramaa Toppolandiasta, hyvää iltaa. Hyvää iltaa, eli siis Aulis Peuramaa, ja mistä se oli Toffolandiasta? Kyllä, sellainen on meillä nykyisin tämä paikkakunta nimeltään. Aulis Peuramaa, missähän päin Suomea tällainen Toffolandia sijaitsee? Joo, tämä on länsirannikolla 16 kilometriä Porista Eväjärven suuntaan. Niin. Heti sen Tiurlan moottoriradan ja Lomakylän Pimperon jälkeen oikeille. No niin, suurin piirtein tulivat nuo koordinaatit selviksi. Mistä tuollainen lystikkäältä kuulostava kylän taikka paikkakunnan nimi kuin Toffolandia mahtaa olla peräisin? No, se asuu tää iskelmäsäveltäjä Heimo Virranjakaja täällä kesäisin. Niin. Taikka niillä on huvila tuossa Polvenrannassa. Ja se sitten kai alun perin tämän nimen jostain mainoksesta hönäsi. No niin. Et tehdääkin toimenalasta Toffolandia. Jaha. Ja sitten kunnanvaltuustossa kun äänestettiin, niin niukalla äänten enemmistöllä muuttui toimenalan kunta Toffolandiaksi. No niin. Mistäs me nyt sitten kesäiltana keskustelemme? Miksi Aulis Peuramaa soitti tähän suoraan lähetykseen? No, piti vähän näitä uusia vehkeitä kokeilla. Mulla oli äsken jäänyt se pause päälle. Jaa. Voitaisko ottaa alku uusi? Tässä nyt en tiedä. Mä koitin tuossa muuteskin säädellä vähän balanssia. Näistä tuli oikein tollanen kaukosäädin mukana. No niin. Mä kävin tuolta keittiöstä hoilottamassa, niin hyvin meni purkkiin kaikki mun höpötykset. Tässä nyt on Aulis niin monta puhelua odottamassa, että kyllä meidän täytyy eteenpäin. Ei nää maksanut yhteensä kuin 9,95. No halvalla. Ja vielä tuli 3 CD-levyä kaupan päälle. Semmoisia kuin Sweet Melodies for Young Lovers. Ja sitten tää Taikahuilu Opera ja mikäs tää kolmas nyt oli Sibelius Greatest Hits. No niin, sinulla on musiikkia laidasta laitaa siellä. Mut niin kuin mä jo aikaisemmin sanoin, niin näillä mä nyt voi heittää vaikka vesilintua, kun musikaalisuus on samaa tasoa kuin myrkkymuraatilla. No, minä kiitän Aulis Peuramaata soitosta ja toivotan oikein aurinkoista loppukesää sinne Toffolandian suuntaan. No, sitä samaa sulle. Kiitos. Voisitko sä vähän tähän loppuun vaikka kehua retostella meikäläistä? Kehua. Meinaan, että olis kaverit ja muut tuttavat ihmeissä. Mulla pyörii nyt toi nauhuri, että anna tulla vaan. Ei ku perkele, ei pyörikään. Eikö pyöri? Tästä on varmaankin paristot lopussa, tästä kaukosäätimestä. Voitaisko me ottaa uusiksi koko homma? Luulen kyllä, että mennään eteenpäin. Mä soitan kohtiin kuin uudestaan joukosta. Ei kun mennään Halojaa.
Eli tämä on Radiomafian tietokoneen korjauskurssi ja koko perheen kontaktipuhelin. Ja meillä on sitten seuraava puhelu käsittääkseni odottamassa. Hyvää iltaa, olet suorassa lähetyksessä. No joo, mä oon 4 saakka koittanut soitella. Morjesta Vaagesta. Täällä on Monika Aaltonen. No hei Monika, tuttu ääni siellä. Mistäs päin sinä nyt soittelet? No, mä just tulin tosta Tiiskerin Kapekasta Saaristoväylälle. Niin. Tai nyt ollaan 10 Meripenin kulman päässä Kiviluodon majakasta. Eli soitat laivalta? Kyllä. Pitäisi illaksi ehtiä vielä sinne Snekkanin syväsatamaan. No niin. Vähän hiljaisemmalle tuosta. Pukki ei suostunut vielä tulemaan, mutta lähetti tontun tänne. Tonttu tuli. Jee. Tonttu tuli. Eikö sekin ole ihan hyvä, että tulee edes tonttu? Kyllä. Olen tonttu Tomera. Ja niin päin pois. Stella Sandström, mikäs tämä? Tämä on Jonetsin live. Tervetuloa Jonetsin liveen. Täällä on tällä hetkellä nyt tonttu Tomera töissään. Kosolassa menikö ihan alle? Mikä hik? Sä oot kyllä ihme vänkeä, no. Aina olet ollut. Kuus Kanarian projekti edistyy. Spuke 12345 kysyy. Kanarian reissustakaan täällä ei puhuta. Syystä siitä, että se menee sitten kanssa niin monen, anteeksi, mulla mikki jo päällä. Se menee niin monen ihmisen ihon alle se Kanarian reissu, että siitä ei nyt keskustella. Sitten kun sen aika tulee, niin siitä tulee ihan omat ilmot sitten tuonne. Mutta se on nyt, sanotaan näin päin, että se on jäissä. Siihen on tiettyjä juttuja jo. Esimerkiksi passihan mulla jo on. Ja kaikki nämä on rahavarat on jo katsottuna kaikki, että niiltä osin asia alkaa olla jo aika lailla kunnossa, mutta siinä on pari muuttujaa, sanotaan tällä tavalla, mitkä vielä vaikuttaa asiaan aika tavalla. Mut niihin sitten tarkemmin, niistä ei puhuta tässä livessä tai missään muussakaan livessä. Mulla oli, ton sotki minun ajatukset, tuli älyttömän hyvä asia mieleen, että mistä olisi voitu keskustella, mutta kun ei kerran tule, niin otetaanpas sitten tämmönen juttu. Tai Jonetsin piilokuvakisa. Hei! Tätähän te olette oottanut siellä, kun kuuta nousevaa, eikö niin? Eli mitä tää tarkoittaa, tää Jonetsin piilokuvakisa? Tää on kisa, jossa on tarkoitus ensimmäisenä tietää, että mikä kautta kuka on kuvassa. Ja kuva ei ole tuossa, tuo on liian helppo, se tulee ihan kohta. Se on itse asiassa kuva on tässä, mistä se lähtee sitten liikenteeseen. Ja tällä kertaa nyt kuva sitten esittää tämmöistä kohtausta elokuvasta. Ja kuka ensimmäisenä tietää sen elokuvan, niin välittömästi on ansainnut papukaijamerkin.
tässä nyt on vielä toistaiseksi mennään sillä tavalla, että papukajan merkit on ainoita, mitä tästä voi voittaa, koska ei mullakaan ole varaa sitten laittaa jokaiselle jotain maustepussia tai suklaalevyä tai muuta ennen kuin saan sponsoreita. Ja sponsoreita otetaan vastaan tähän avosylin. Osoite löytyy ruudusta, jonets.fin@gmail.com on se osoite, jonnekka laitetaan sitten, kun on voittanut, niin laitat mailia, niin ehkä huomenna jossain vaiheessa, kunhan tässä selviin, niin alkaa tulla sitten niitä palkintoja. Eli kuvassa voi esiintyä joko joku julkisuuden henkilö tai tunnettu paikka tai vaikkapa joku eläin. Laita oma arvauksen tai tieto live-lähetyksen chattiin YouTubessa, nimenomaan tähän YouTuben live-chattiin. Enää sitten ne arvaukset, jotka... Tää pitää laittaa enempi kiinni, se näyttää joulusemmalta. Arvaukset, jotka tulee sitten sinne normaali viesteihin, niin ne ei kelpaa. Tässä on mahdollisuus voittaa superjättipalkinto. Jos arvaat eli sen verran minä otan nyt omaan nilkkaan. Viime lähetyksessä yksi ihminen sanoi, että hän arvasi 3 oikein ja oli luvattu Fatserin vapaavalintainen suklaalevy näistä normaalikokoisista, mutta koskaan ei tullut sitä mailia mulle asti, niin jos olet nyt linjoilla ja tiedät, että se on sinä, minä pystyn sen tarkistamaan kyllä sitten jälkikäteen nauhoista, niin pistä ihmeessä tulemaan maili, niin laitetaan sulle tulemaan vapaavalintainen normaalikokoinen suklaalevy. Tälle päivälle tai tälle illalle, siellä taitaa olla 10 about näitä piilokuvaa. Jotain semmoinen, 10 tai 12, jotain semmoista. Niin, jos joku arvaa 3 ensimmäisenä oikein, niin ilman muuta on oikeutettu superjättipalkintoon. Eli olkaapa tarkkana, olkaapa tarkkana. Miten se on, pitääkö ne lääkkeille, jos niitä on, niin joku todistus tulliin? Totta kai pitää olla kaikille lääkinnällisille, niin lääkkeille kuin lääkinnällisille tavaroille. Esimerkiksi mulla on se CPAP uniapneaan, niin sille pitää olla todistus, että sen saa sitten kuljetettua. Crazy Animal on tuossa arvannut, että puuhöylä ei ole. En anna 10 pistettä, vaan se on pelkästään papukajan merkki tulee. 10 pistettä, niin se on sit vaatii jo vähän ekstraa. Onko Suomi-elokuva? No niin, siellä aletaan jo kysellä. Koira, ei ole Suomi-elokuva, eikä ole kyseessä koira. Ei vaikka miten haluaisi asian ilmaista, mutta pistetäänpäs kuvaa nyt vähän tuosta selviämään. Eli tää on nämä leffapätkät, tai leffaskeneet, sceneit, miksi niitä sanotaan, niin minä olen tehnyt tällä tavalla minuutin mittaisiksi pätkiksi, jotka sitten kyllä pätkin itsekin, eli pistetäänpäs vaikka tuohon poikki nyt. Mikä leffa on kyseessä? Me en oikein osaa tähän antaa hirveästi vinkkejäkään, koska länkkäri, sanonko se olla hyvät pahat ja rumaat, Mad Max tanssii susien kanssa, hyvät pahat ja rumaat, joo. Ja arvasin tuon. Itse asiassa nuo oli semmosia, mitä minäkin olisin arvannut
tästä tää on hyvin tunnettu. Sitten kunhan näette tämän kokonaan, niin ne, jotka tietää Huuliharppu Koosta ja Viimeinen Mohikaani, ei oo. Älä nyt Niilolle Dr. Manttaksi. Kyllä siis tämähän on nimenomaan just semmonen tehtävä, jossa pitääkin niitä arvauksia tehdä, että tässä on mitään trollaamista. Pilitökit ei oo tanssisuja, ei oo 7 rohkeaa miestä. Hyviä ehdotuksia. Tanssii tähtien kanssa, ei oo muuten sekään. No, pistämäs vähän lisää selviämään tuo kuva tuosta. Ei paljon, mutta otetaan ehkä sieltä me itse asiassa tiedän mihin asti me otetaan sitä aika paljon. No niin. Ruoska Rambo. Joo. Mitä tuossa on kuvassa? Okei, siinä on jotain näitä Jenkkien kalliovuoria tai semmosia niitä rakennelmia. Vuoria tuolla takana ja preeriaa on ja sitten on intiaaneja siinä. Yhdellä näyttää olevan aikamoinen sulkapäähinen, eli se on varmaan sitten tuo pomo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hevosta näkyy ja täällä näkyy jotain mikä ei ole hevonen. Tuomas sanoi, että tämä voisi olla se yksi komedia, mutta en muista nimeä, mutta tuo ei riitä siihen. Ei riitä. Intiaanne, Korren, Dynamiitti ja Paluu tulevaisuuteen 3. Viimeinen Mohikaani. Pistäänpä avautumaan vielä. Tuohon me on pakko lopettaa tuo taas. Tästä saattaa moni muukin tietää. Pikajunan ryöstö. Sen verran voi sanoa, että aika tarkkaan on leffat katsottu joissakin perheissä tai jossakin perheessä. Nimittäin avataanpas vielä enempi. Nyt tietää jo kaikki. Nyt tietää jo kaikki. Hurja joukko, Rambo. Ei. Mutta nyt tietää jo kaikki. Paluu tulevaisuuteen, ja siellä tuli jo se Paluu tulevaisuuteen 3, eli Musser, mailia tulemaan. Pistä mailia tulemaan. Nimenomaan oli Paluu tulevaisuuteen ja osa 3. Tässä kyseessä. Minun on pakko laittaa nyt näin, koska en tiedä mihinkä se aukeaa tuo. Tämä. Joo, se aukesi justiinsa väärään paikkaan. Sinä te olisitte nähnyt nuo nimet heti tuolta. Onneksi vielä sen verran äly toimii. Jonetsin piilokuvakisa. Että älysin olla näyttämättä näitä, koska täällä on montas mulla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 on näitä. Siinä on muutamia leffoja, sitten on ihmisiä ja sitten on muutakin. Siinä on eläimiäkin joukossa.
Niin katsellaan näitä aina välillä. Hehehe. Minusta tää on ihan kiva tämmönen. Saatte työkin osallistua kunnolla. Hyvä valinta arvaukseksi. Musseri voitti mailia tulemaan. Musser Marko Poin vanhat kalsarit. Ei ollut. Mutta tuota mie en voi nyt ottaa vielä. Eikä tuota. Otetaanpas nyt henkilö välillä. Jos minä tämän laitan tuonne vanhoihin jo. Noin. Niin sit se ei enää tässä kummittele. Eli tuosta lähtee. Tässä on mitä voisi olla nytten tässä kuvassa. Tällaisen muuten mistä tahansa kuvasta, niin saa aivan mielettömän hienoja taustakuvia tehty, niin kuin esimerkiksi tästä kuvasta. Vaan te näette tuon kuvan, että niin kuin sitä ei arvaakaan, kun käyttää erilaisia sumennuskeinoja sitten, millä sumennetaan sitten sitä kuvaa, niin sieltä saa niin uskomattomia efektejä. Esimerkiksi se tänään, minkä laitoin otsikkokuvaksi perjantai-illan live, niin se oli semmoinen kuva, missä oli talvinen maisema, missä oli oksia täältä ylhäällä, yläreunassa. Sumensin sen riittävästi, että se kaikki meni niin kuin ihan blurriksi, niin siitä tuli aika makea. Itse tykkäsin siitä. Ei ole revontulet, joo. Tässä on ihminen kuvassa. Pakkohan minun on se niin kuin tässä vaiheessa sanoa, mutta eli kuuluu kuka on kuvassa. Jos minä nyt oikein muistan, niin tämä ei ole mikään maalaus, vaan Gary Moore on muuten hyvä ehdotus. Nyt tiedetään nähtävästi siellä, että minkä tyyppistä musiikista Jonetsi tykkää. Gary Moore on yksi aivan ehdoton huippu, mistä minä tykkään. Harmi vaan, kun meni sekin hotellihuoneessaan kuolemaan. Onko tää rouva suomalainen? Joo. Eikä Jore 61, eikä Taunopalo, eikä Pirkka-Pekka. Mitäs muuten tykkäätte Pirkka-Pekka Peteliuksen anteeksi pyynnöistä? Miettikääpä tätä ajankohtaa, kun se tuli anteeksi pyyntö. Joku tuomari, oliko yleinen syyttäjä tai joku semmonen, pari päivää sitten sanoi, että olisi muuten anteeksi pyydettävää monellakin. Pirkka-Pekka Petelius pyysi anteeksi lappalaisilta näitä sketsejään, joita hän on tehnyt tai esittänyt. Seuraavana päivänä poliisi kertoi, että on tullut paljon tutkintapyyntöjä vanhoista suomalaisista sarjoista, joissa ei nyt, oliko se niin, että ei se ollut kansankiihotusta, vaan syrjintää esiintyy. Että niin kun ajankohdat oli sillä tavalla, että voi, ja yleensäkin tää. Siis mistä Pirkka-Pekka pyytää seuraavaksi anteeksi? Romaanit, vajaakit.
Kyllähän se on paljon tehnyt niittenkin. Perhosbongarit, avaruustutkijat, kaikiltako? Mihin tää maailma on menossa? Ei jumalauta! Kyllä mie sanon. Me tänään katoin taas suomalaisen leffan iltapäivällä. Leffan nimi oli Jääkärin morsian. Ja siinä ihan niin kuin nimeltä puhuttiin ryspiipsistä. Siinä puhuttiin oikeasti siis niin rankoista asioista, että pitääkö nämä kaikki kans kieltää, näiden, jotka niissä on ollut, pitääkö niiden pyytää anteeksi, niiden yhtiöiden pyytää, eihän Suomi-filmiäkään enää ollut vuosikymmeniä, mutta pitääkö näiden näyttäminen TV:ssä, siellähän on Pekka ja Pätkä piipkereinä esimerkiksi tällä hetkellä kiellettyjen listoilla, eli Yle ei esitä sitä, vaikka se kuuluu siihen sarjaan Pekka ja Pätkä elokuvat, niin pitääkö nämä kieltää? Meidän kansallisaarteita. Me harvoin puhun niin kuin tämmöisistä asioista, mutta minun tekisi mieli puhua niistä paljon enemmän. Mutta katsotaanpa mitä te olette arvannut. Te olette arvannut täysin väärin. Kari Hietalahti, Esko Valtaoja, semmoista se on. Eki Liikanen, Heikki Silvennoinen, sanos muuta. Kalerva Huttunen, Heikki Silvennoinen, ei ole Heikki, vaikka monta kertaa arvataan. Ennen oli paremmin. En tiedä paremmin, mutta ei tämä nyt ainakaan parempaa suuntaan, eli on ollut paremmin. Nykyään saa mielensä pahoittaa ihan mistä vaan, aivan sitähän se on just, että annetaan mahdollisuuksia ihmisille mielen pahoitukseen ihan mistä tahansa. 50- vai 60-luvulta, tämä kuva, mikä tässä on, niin tämä on, minä veikkaan, että tämä ei ole hirveän vanha etes, eli puhutaan varmaan 2000-luvun hyvinkin. Veikkaan, että 2030. Joku 2015, 10. En edes kahtonut, että milloin tämä on tehty, mutta minun mielestä tämä ei ollut niin hirveän vanhan oloinen. Mihin vaiheeseen minä keskeytän tämän, ettei tule liian selvä. Pistän tuohon vähäksi. Apetor, Karate Mauri, ei oho, Karate Mauri. Hieno arvaus sinänsä ja kiitoksia vinkistä. Timo Soini, Pelle Hermanni, Nasse Setä, islamisoituminen on sitä. En tiedä, onko se sitten islamisoitumista vai mitä se on. Seksi Seppokin piti piilottaa tuolta, pistäpäs näkyy sille. Roy Orbison, Albert Järvinen. Kyllä tosiaan nykymaailmassa ihmiset valittaa niin pienistä asioista. Joku radioaktiivinen radiokanavakin haastettiin oikein, kun soitti Irvin Goodmania. Otetaan sille. Kyllä siinä on Irvin Goodmanin laulussa ollut jostain kepistä puhe ja semmoista. Nyt alkaa pikkusen näkyä Jari Tervo, Pasi Viheraho, Tontseen johtaja Laakso. Eihän ne mahtuisi kuvaan yhdessä tuossa.
Jones on 60-luvulta. Hieno homma. Näin on. Jones 63 antaa pikkusen viitteitä siitä, että mikä saattaa olla syntymävuosi. Kaasuhenkka. Eikä. Onko siitä kuvaa olemassa muuten? Larry David. Ei ole. Jari Sinkkonen. Sinkkosen Jari oli muuten minun koulukaveri. Lukiossa oli samalla luokalla Jari Sinkkonen. Ja varmaan eri Jari Sinkkonen on kyseessä tässä. Tommi Taaperman. Tommi Taaperman. Ei oo. Juise Leskinen ei oo. Täällä on liikaa tukkaa päässä. Otetaanpa vähän eteenpäin. Mitenkä pitkälle me uskalla tuohon lopetetaan nyt. Maistuva punaviini työpäivän jälkeen hyvälle ei oo. Tää mies oli MTV aamulähetyksen ihan vähän aikaa sitten. Tää saattaa muuten tää kuva olla jopa sieltä. Kun ei oo Jorma Uotinen. Ei oo. Riku Nieminen. Ei oo. Antti Tusko 60-vuotiaana. Tää se Hurrikanesin laulaja. Remu. Ei oo. Siis Remu laulaja rumpali. Ei oo. Kari Lumikero. Hieno arvaus. Vois olla Kari Lumikero, mutta ei ole. Kari Lumikeron kanssa, saanko minä kertoa teille yhden tarinan? Saan kertoa, mutta tai siis minun ei tarvitse edes kysyä, niin minä saan kertoa. Kari Lumikero, tää on hän asuu tuolla Kirkkonummella. Itse asiassa tarkemmin sanottuna Veikkolassa. Ja niillä on siellä semmonen yhdistys kuin Veikkolan petangen heittäjät. Eli ry ihan oikeesti. Mutta joka tapauksessa minä olin duunissa siellä yrittäjänä. Asuin sitten siellä hotellissa en edes muista se hotellin nimeä, mutta me asuin toista vuotta siellä joo, tää on Heikki Hietamies, tää on pikkusen vanhempana, eli voi olla vaikka aika tuorekin kuva sieltä aamu-tv:stä. En muista, mistä minä otin tämän kuvan. Tää on tietty jo. Niin siellä kuitenkin siinä oli ravintolat ja kaikki järven rannalla. En muista mikä se. Joku voisi katsoa kartasta siitä Veikkolasta pikkusen Helsinkiin päin, kun mennään Turuntien varrelta. Ei Turun tietä, vaan mennään siitä Turuntien vierestä. Siinä on se mikä helvetti se oli. Oli mikä oli, niin siellä kuitenkin asustelimme. Taisin siellä toista vuotta kuitenkin olla siellä. Mulla niinku osoite. No, siellä oli sitten kesällä tai syyskesällä oli sitten Veikkolan petangen heittäjien. Se oli varattu se koko ravintola, mutta sitten me päästiin, jotka oltiin asukkeja siellä, niin päästiin sinne tietysti ottamaan itsekin. Niin vitsi, että oli hieno ilta. Siellä oli Kari Lumikero siellä oli sitten Eija Vilpas. Ketähän kaikkia siellä oli? Se oli aivan uskomatta. Ja tämä mikä on pikkumyy tässä alkuperäisessä, sanokaapa nyt muumeissa, pikkumyytä ääni näyttelee. Aivan uskomattoman hienoja. Tää äijä on Heikki Hietamies. Joo. Niin minähän menin sinne niinku samaan piiriin, missä nämä jutteli ja kätteli ihmisiä ja vielä sitten kun kapakki oli mennyt kiinni, siinä ulkona vietettiin iltaa ja taisinpa saada siitä sitten jonkun näistä muijista hotellihuoneeseenkin
maistelemaan vielä pieniä yöviskejä ja aivan uskomattoman hieno ilta oli. Siis näitä älyttömän harvoin tulee. Ja me veikkaa, että tuommoinen kymmeniä vuosia kasassa ollut piiri, mikä on, niin niillä on enempi sillä tavalla, että ne niin kuin potkii pois. Siinä on tulijoita sinne piirin sisälle. Mutta minä tunsin sen, että niin kuin nyt hyväksyttiin siihen ja samanvertaisena otettiin vastaan. Ja kai ne oli sitten niin fiksuja ihmisiä, että ne ymmärsi hyvänpää. Tai jotain tämmöistä. Pakkohan tässä on jotain niin kuin itsensäkin miettiä, että olisi hieno ihminen. Matti Rönkä. Houkosella mä tärytän lopettaa tähän ja öitä sinullekin Kosola. Kiitoksia kun olit mukana. Kukas tää nyt sitten itse asiassa Regina Nokkonen oli ensimmäinen, joka sanoi Heikki Hietamies. Aika hienosti arvattu, kun se oli vielä, taidettiin olla jossain tässä menossa. En olisi itse arvannut. Mutta nähtävästi on nähnyt sitten tämän kyseisen haastattelun ja osasi yhdistää sitten 3-5 on yli 7 kuitenkin. Kahdeksan. 3-5 on 8. Lauantai-tanssissa oli kyllä. Ja tietysti kun miekin on 63 syntynyt, niin aika paljon naamoja on tuttuja. Ja sitten kun niitä on niin tuttuja, niin Heikki Hietamiehestäkin hain niin kuin ihan tämän päivän naamoja, kun ei ole ollut vuosikausiin TV:ssä Heikkikään enää. Pikkusen vaikeampaa tunnistaa. Elina Salo oli siellä kanssa ja siis se oli niin huikea, saattoi olla Elina Salo, kun oli siellä huoneessa sitten minun kanssa, mutta sitähän tarina ei loppuun asti kerro. Nimet vaan unohtuu, mutta naamat jäi ja äänet mieleen. On se pikkunen tyttö. Oi hyvänen aika. Mutta siitä lähtien on niin kuin ihan eri tavalla kahtanut esimerkiksi muumejakin. Ja seuraava kuva sanoo Nipa Films. Ei, nämä kuvat loppuu sitten ennen aamuyötä. Niilo 22 kysyy, mikä on suosikki alkoholijuoma. No, Niilohan ei enää juo, eiks niin? Oot siellä lopettanut kokonaan juomisen? Vai otatko vielä muistin virkistämiseksi? Mie tykkään tosi paljon ruskeista juomista. Eli viskit, konjakit, viskin sekoitukset. Mutta sitten minä tykkään myöskin tietyistä likööreistä. Kahvilikööri on älyttömän hyvää. Semmonen kuin Prinssi Eversti on älyttömän hyvää, mutta sitten me tykkään tosi paljon kanssa viineistä.
Mulla oikeastaan voisi kiteyttää sillä tavalla, että alkoholia, lempijuomaani. Ei se ihan niinkään mene, mutta miedot, oluet, siis kun mennään tosi mietoihin, näihin sanotaan kolmosluokan oluisiin, melkein nelosluokankin, niin niin kuin olen aina sanonut ja sanon edelleenkin, että emme ota alkoholia sen maun vuoksi, vaan me otan sen takia alkoholia, että sillä on se päihdytysvaikutus. Päihdyttää ja tämmöistä hiljasta miestä, niin se auttaa sitten, että ulosanti paranee. Paitsi loppuu kohti se huononee se ulosanti sitten. Mutta se on ihan eri juttu. Se ei kuulu tähän. Niin mulla on oikeastaan ihan sama, että mitä se on se alkoholijuoma. Silloin kun otan alkoholia, minä tykkään siitä. Paitsi jos se on tosi pahan makusta, niin sitten minä koitan peittää sen pahan maun jollain ja otan silti. Mie en ole semmonen, joka niin kuin nautiskelee vaikka olisi miten helvetin hyvä pihvi. Älyttömän hyvällä kastikkeella, hienoilla lisukkeilla, niin minusta siltikin siinä on 2 vaihtoehtoa ruokajuomaksi. Number 1, kylmä maito. Number 2, vesi. Number 3, kaikki muut. Koska siis maito yksinkertaisesti on niin hyvä ruokajuoma. Me on vittu varmaan monta lehmällistä maitoa juonut elämäni aikana, mutta ei siinä mitään. Juvan lisää. Mikä on Niilo 22 lempialkoholijuoma? Mikä on sinun lempialkoholijuoma? Kertokaa. Saa kertoa myöskin sen, jos ei alkoholia käytä. Mie nostan peukut sillekin. Me kaikki ollaan kuitenkin omia ihmisiä, itsenäisiä, itsekkäisiä. Hieno uusi suomen sana. Mutta ollaan ihmisiä, jotka ei ole niin kuin kukaan muu ihminen. Kaikilla on oma juttu. Huihaaja on jo sanonut ruskea rommi berra. Ei ole tuttu mulle tuo berra. Palikat itselle uppoo oikeastaan vaan vaalea laagerolut. Joo, okei. Okay. Pipo Sami kysyy, mihin mä tulin nyt? Tulitkohan muuten sinne Pipoosi? Toivottavasti et. Tervetuloa, oot tullut Jonetsin kanavalle tänne, Jonets 63. Koitahan nauttia olosta. Tässä käydään läpi elämän erinäisiä asioita. Tulit striimiin. Äläkää tulko sinne striimiin. Se on paikka, johon minä tulen. Marko Salo, tervetuloa Marko. Onko muuten minkälaista F1-meininkiä vielä Markolla? Ei se on Marko Salo. Kukas se olikaan? Mika Salo. Nyt erehy henkilöstä, sori. Hunajaviini homemade on hyvä. Hunajaviini. Kerropas, miten hunajaviini tehdään. No Limit, vodka potkii tällä hetkellä. Hieno homma. Olutta menee paljon työssä käyviä. Ei täällä työssä käyviä varmaan ole. Toivotaan ainakaan, ettei ole. Että
että tämä nyt pysyisi tämmöisten työttömien kanavana. Meissä on voimaa. We have the power. We have the power. Konjakki, vodka, olut Juhalle. Hyvän uutinen. Perusolut, uppako Jonetsille muskatviini. Kyllä muskatti on. Siinä on ihan oma semmonen. No pähkinästähän se tulee. Tulee semmonen pikkusen kitkerä se maku, mutta niin kuin me on niin monta kertaa sanonut, ei näitä maun takia oteta näitä viinejä, mitä tahansa, vaan sen takia, että niissä on prosentteja. Olli, olutta vai jos jotain vahvempaa, niin salmikkikassu on 5/5. Mitäs muuta Kiljusta? Piirrettua mennä, ei se niin väliä kuin se nykyään vaan olutta. Niillä 2 Captain Morgan Black Label Rum 5/5, kyllä. Captain Morgan on minusta jopa, siis onko Captain Morganilla Black Label Rummi vai tarkoitatko, no Captain Morgania on ottanut ja rommeista tykkään. Etenkin kun rommin tekee sitten rommitotiksi tai sitten rommikolaa. Aivan mielettömän hyvää. Ja rommi käy älyttömän hyvin sitten esimerkiksi, ihan esimerkkinä. Ensi kesänä tulee sitten, tässä nyt tulee vähän sellainen spoileria, niin ensi kesänä tulee sitten vinkki, että miten käytät rommia sangriaan. Sitähän minä en ole tehnyt montakaan kertaa, mutta rommi kuuluu itse asiassa perussangriaan kuuluu rommi siihen niin kuin alkuperäiseen reseptiin. Sami Hiltonen, olutta menee eniten, joskus ostan pullon väkevää viiniä. Alporusina, Jones, mikä oli ensimmäinen muistisi kautta kosketuksen alkoholiin? Me on kertonut tää aikaisemminkin, me voin kertoa sen tuossa ihan kohta. Mitäs muuta haittako, jos on eläkkeellä? Ei haittaa. Tää on myös työläisillekin tää kanava. Kaikista paras, jos on työtön, mutta eläkkeellä olevatkin hyväksytään aivan avosylin. Onko Jones kännissä jo? En minä nyt hirveän kännissä vielä, mutta selvästi on havaittavissa jo semmoista muutosta olotilassa, mutta ei siinä mitään. Toivottavasti parempaan suuntaan. Kuvassa joku vihervassari idiootti. Ei oo, ja tää kuva on käsitelty jo. Marko Salo kertoo sen hunajaviinin. 8 kiloa hunajaa. Hoho. Tulee muuten kallista viiniä. 400 grammaa rusinoita. Turbohiivaa. Pysäytys ja kirkaste noin 5 päivää. Aika helkatin kallista viiniä. Meillähän miettimään tuohon Kuselle tätä. Saatte kuunnella tämän koko toimituksen.
olkaa hyvä. Ei tarvitse kiittää. Kallista viiniä, mutta jos siitä tulee hyvää, niin eihän mikään hinta ole liikaa. Hui hai, koko ajan teen töitä samalla, puikot heiluu, sukkaa syntyy. Saapiko Jonetsi tänä jouluna käsin kudotut sukat? Me on valmis niistä vaikka maksamaan. Ihan oikeasti, siis ihmiselämässä tulee aikoja, että pehmeät paketit on näitä ei haluta. Mutta sitten kun mennään siitä yli, niin eihän mikään ole sen ihanempaa, kun saa esimerkiksi käsin kudotut sukat. Minä olisin vaikka, ihan oikeasti minä olisin valmis maksamaan semmosesta joululahjasta. Niin. Vesa Konkelo, tervehdys tuas. Muistanko vejäärin, että teit itse kebabia jossain videossa? Herkät, en löytänyt videoa. Olen tehnyt kebabia videossa ja Annahan me tuolta otetaan ja se on kebab. Kebabin näitä kaikki. Kebabin valmistus A-Ö. Mitäs tuolta? Tuo on puolen tunnin video. Sitä nyt ei tässä ruveta näyttämään. Voinko minä sen liittää tähän itse? Minun mielestä minun pitäisi pystyä liittämään tänne mitä tahansa. Elikkä tuossa on linkki siihen minun kebabin tekovideoon. Ja siis siellä samassa videossa on sitten kaksi niin valkoinen kastike kuin sitten tulinen tai niin tulinen kuin itse haluaa, niin se punainen kastike tehty. Näin minä muistelen ja siis älyttömän hyvä video. Ei kun siis videosta tiedä niin mitään, mutta älyttömän hyvä kebabbi. Nyt on kebabin teko jäänyt kyllä pitkäksi aikaa ja se kyllä tekee mieli tehdä. Nipafin tuli meidän Jonesin legendainen video, missä se joi sitä 80% viinaa. Kyllä, eli Viru Valkeeta. Sehän on kaikista paras ruokajuoma. Ei sen parempaa ruokajuomaa olekaan. Juha Nuutinen kysyy, tumma vai vaalea rommi? Tumma. Minun isän lempijuoma oli rommitoti, tehtynä Pekule-rommista. Pekule nähtävästi saa vieläkin tosi vahva rommi. Ja me muistan ajat varmaan 6-7 vuotta ennen kouluikää. Ja lusikan kanssa oltiin sitten, kun isä otti rommitot ja kun se rommitot, kun se tehdään kuumaan veteen ja
se tuoksu leviää koko huoneistoon sitten, niin me 3 veljestä oltiin pikkulusikoiden kanssa sitten ojossa siinä, että saako maistiaiset, ja saatiin maistiaiset. Hän nykyisin saa edes antaa. Heti joutuu linnaan, jos lapselle antaa alkoholia. Mutta niin, emme tiedä. Tämmönen tuli. Ehkä ei olisi kannattanut antaa. Ehkä ei olisi kannattanut antaa. Nee. No niin. Ja taas on tullut niin paljon niitä viestejä, että kerkiin lukee. Mutta saa se ikääntyä, viini ainakin. Serkki K. Joo, ei pääse eläkkeelle eikä kukaan Amerikan mallia ne ajaa. Okei, puna vai valkoviini? Ehdottomasti punaviini. Me on punaviinin ystävät ry. Toki valkoviinikin, mutta jos ei ole pakko tykätä siitä. Jos on pakko tykätä, niin sitten ei valkoviiniä. Siis sangriassa. No siis Juhanuutinen. Tummanvaalea rommi. Sangriaan käy itse asiassa kumpi tahansa. Ehkä vaalea rommi käy vielä paremmin sangriaan. Niillä ei niin paljon ole kuitenkaan makueroa. Jotenka se vaalea rommi ei tavallaan niin kuin sotke sitä väriä. Sangreal tarkoittaa, onko se niin kuin puhdas veri. Eli se tarkoittaa punaista joka tapauksessa niin kuin pohjimmiltaan. Ja se punainen on sitä punaviinin punaa, joka antaa sen punan. Ja kun siihen laitetaan vain ja ainoastaan kirkkaita aineita, niin silloin se punainen pysyy hehkuvan punaisena. Jos sinne laitetaan ruskeata rommia, niin se tekee sen sameaksi. Eli sangriassa ehdottomasti mieluummin sen ulkonäön takia valkoinen rommi. Joo. Hieno pointti. Mutta muuten niin kuin henkilökohtaisesti en tiedä. Koska ei niillä ole hirveästi eroa sitten edes maussa tai missään, mutta minun mielestä visuaalisesti on mukavampi ottaa semmoinen tummempi kuin valkoinen rommina. Kolan kanssahan sillä ei ole mitään vitun väliä. No. Nämä on ehkä semmosia päässä syntyneitä asioita, millä ei ole niin kuin minkäännäköistä tieteellistä pohjaa tai minkäännäköistä pohjaa sillä tavalla, että pystyisi asian selittämään tai selvittämään tai kertomaan siitä, mutta mitä väliä sillä on? Joo, mitäs muuta? Sen verran hullu, että laittavat. No niin. Markosella 2,5 euroa kautta 400 grammaa. Halpis hunaja extra. On 6-8 kiloa, mikä makeus. 2,5 euroa 400 grammaa. Joo, mutta on se kuitenkin kun ajatellaan, eli kilo menee niin kuin 2,5 kertaa tuo 2,5. Eli sanotaan kilo on noin 5 euroa. Ja jos sinne laitetaan 8 kiloa, 5 kertaa 8, 40. Rusinat, niille nyt ei, ja turpohiiva. No jos ne laskee 5 euroa, 45 euroa, tulee 2 euroa litra. No eihän se tietysti
mitä saa 2 eurolla litra? Tai vaikka 3, jos sieltä laskee sakat ja kaikki. 3 eurolla litra viinakaupasta ei mitään. Siis sen vahvusta, mitä tuosta tulee. Joo. Nämä on suhteellisia asioita. Sergei K. Outoa eläkesysteemillä on satoja miljoonia eläkesysteemeillä. On satoja miljoonia, jos ei miljardeja ihmisiltä kerättyä rahaa ja jakovaraa ei ole sitten yhtään kenellekään sieltä. Siellä kokoomus rypee niissä rahoissa aivan. Huihaa, mikä Jonetsin numero 1 ei maksa mitään. Mikä Jonetsin numero on, ei maksa mitään. Mikä Jonetsin numero on, ei maksa mitään. En tiedä mihin tuo liittyy, mutta en osaa sanoa. Enkä sano puhelinnumeroa, mikä on vahingosta. Ei löydy YouTuben kebabbi. No minä laitoin sen linkin tuossa. Heti löytyy. Mahtako Jonetsille kamppina, Kari löi vanhan liiton keitot. Näitäkään ei pitäisi tehdä tämmösiä vanhojen muisteluita, mutta siis ihmiset on osiltaan kuolleet ja rikokset on vanhentuneet, niin miksi ei? Asuttiin, silloin kun minä olin nuori, me muutettiin, olisiko me oli 13, about, sanotaan 13. Muutettiin Reijolan Haapaniemeen. Eli tää on niinku Joensuusta ihan pikkusen etelään, 7 kilometriä etelään. Ja Pyhäselän rannalla siellä asuttiin. Ja meillä oli vuokramaa. Ja tää vuokraantaja oli sitten tai itse asiassa tää tontti mikä oli, niin hänen veljensä asui, tai veljensä mökki oli siinä muutaman mökin päässä. Oltiin Pyhäselän rannalla, siellä oli mökkejä ja me asuttiin siellä. Myös tää Yrjön. Joo, tää nimi oli oikeasti Yrjö. Yrjön luona pentuna käytiin sitten monesti ja Yrjö kävi meille ja tutustuttiin ja oltiin helkatin hyviä ystäviä ja joo, siellä muuten aikaisemmin kysyi sitten joku siitä minun ensikännestä. Tää ei ole ensikännejä, mutta tää on hyvin lähellä niitä. Eli joskus veikkaisin, että 13 vanhana Yrjön luona alettiin käydä sitten Yki oli ammattijuoppo. Tää oli myynyt Reijolasta niin paljon maita, että sillä ei ollut rahasta mitään pullaa. Se ei voinut siellä päätilalla asua, koska siellä asui hänen äitinsä ja hän piti sitten komentoa siellä ja Yki asui sitten mökillään. No, me pojat sitten siinä hyvin pitkälti Yrjön kanssa istuttiin iltoja ja soitettiin kitaraa ja Yki sitten tarjosi silloin oli aina yleensä pöytäviinaa. Nimenomaan pöytäviinaa. No, ja se oli, mä muistan loppuaikaa sitten kun oltiin siellä, niin se oli aina snapsilasi. Aina snapsi, se ei ottanut pullosta. Snapsilasi. Ja pahimpina aikoina sitten se
kaataminen siihen snapsilasiin, niin enempi meni pöydälle tai jonnekin muualle kuin siihen lasiin. Vittu, se oli... Kun olin parikymppinen, niin me kävin monet lastit Ykille hakemassa. Yki ei pystynyt. Ja onko me tehnyt palveluksen vai onko me haitan tehnyt? Ei sillä ole mitään merkitystä enää. Mutta ne ajat, mitä siellä vietettiin ja mitä oli semmosia 13 eteenpäin, ei siellä niinku jatkuvasti ryypätty. Siellä tehtiin paljon muutakin ja Ykin lapset oli helvetin hyviä ystäviä. Se paras ystävä Jyrki on valitettavasti kuollut jo. Kuoli tähän lihassurkastuma tautiin. Niin meillä oli 3 päivää ikäeroa. Että puhutaan tämmöistä asioista. En ole katkera, mutta kuitenkin. Olisi ollut kiva Jyrkin kanssa olla vieläkin jutuissa. Yki on jo kuollut. Semmoisia ihmisiä eihän niitä enää tehdä. Ei niitä enää ole, entä pysty enää tulemaan. Kaikkien näiden säännösten ja rajoitusten ja siis kaikki nämä asiat vaikuttaa siihen, että ei niinku oikeasti pysty enää olemaan semmoista mentaliteettiä kuin on ollut aikaisemmin. Onko se hyvä vai onko se huono? Itse 60-luvulla syntyneenä, niin me on nähnyt niin paljon tätä tai siis tämän murrosajan, että itse pystyn sanomaan, että ihan vilpittömästi, että ennen oli paremmin. Ennen oli helvetin paljon paremmin. Mä voin antaa perusteluitakin, jos joku haluaa. Mutta kyllä te itsekin pystytte se ymmärtämään, että silloin kun ollaan lähempänä luontoa, lähempänä sitä, että tehdään itse niitä asioita, eikä istuta, niin kuin minäkin istun 3 näytön eessä tässä ja keskustelen, kun voisi olla vaikka ulkona jahtaamassa naisia. Siis no niin kuin, ei fingerporisella mielellä, vaan kyllä te tiedätte perjantai-iltana, mitä siellä tehdään pariudutaan, niin onko tää parempi? Vai onko, jos vaihtoehtoja ei niin kuin paljon ole, niin tää antaa hyvän vaihtoehdon. Kyllä ennen oli paremmin. Ottakaa kantaa tuohon. Mulla on taas tapahtunut tämmönen juttu, että kukaan ei ole täyttänyt minun lasia, jotenka en kerro tarinaa ennen kuin lasi on täytetty, ja sehän minun pitää tehdä itse. Ja nyt sitten taas vanhaisen Markon harmistukseksi kärsen sätkän tässä, mutta heti kun tuon sitten takaisin tuolta, niin käydään läpi nuo teidän antamat tai kirjoittamat jutut. Nyt teillä on mahdollisuus sitten pikkusen osallistua tähän, eli aikaisemmin kun edellinen kerta kun läksin tauolle, niin tuli, että ehdottomasti ei mitään vanhoja. Niitä on nähty jo.
Haluatteko te jatkaa sitten linjalla, millä linjalla? Tietokoneen korjauskurssi vai vanhat filmit? Se kun ekana kerkii vastata, niin se on se. Sieltä lähtee. Ai niin, minun pitää varmaan tuosta ottaa. Vanhat. Tuplejäänyt. Mulle ei jäänyt tuonne vanhat filmit, siellä tuli jo toinenkin. Eli nyt lähdetään sitten taas katsomaan pikkusen, että mitä Jonetsi teki joskus varmaan tänä vuonna. Vanhat filmit. Joo, sitä miekin. Minua oikeasti ihmetytti tuo, että ei vanhoja filmejä, koska minä ainakin haluaisin nähdä minun vanhoja filmejä. Olkaa kunnolla, tulen kohta takaisin, älkää hävitkö mihinkään. Enpäs tiedä, lähdenkö tänäänkään. Meillä nyt kun on maanantai, niin tänään on ruokajakopäivä ollut, mutta kun nyt on pyhäpäivä, niin se siirtyi sitten meillä huomenna ruokajakoon. Eli tulkahan hakemaan leipää ja makkaraa ja maitoa ja jotkut saa lihaakin. Vähän vaihtelee mitä siellä on. Hedelmiä monesti. Saattaa olla jo pääsiäis. Viimeksi oli muuten 2 noita lampaan viuluja tai koipia. Että kyllä sieltä ihan herkkujakin saapii, kun hyvä tuuri sattuu. No, aina taas. No niin. No mutta en minä niistä puhu sen enempää. Selma, mutta tämmöisiin kuviin ja tunnelmiin. Rauhallista pääsiäisen jatkoa ja oikein mukavaa alkanutta viikkoa kaikille. Nyt onkin tulossa helleviikko. Nautitaan siitä. Alkaisi juhannus olla taputeltu, mutta vielä tää sunnuntai olisi ja. Mä nyt pakkasesta kaivelin eilen tämmösen Tammisen luomunaudan ulkofilepalasen. Katsotaan mitä me tästä saatais aikaiseksi. Pitäisi olla kyllä hyvää lihaa nytten. Tammiselta. Tämmönen klöntsä. Ai että se on kyllä hieno tuoksu tuossa naudanlihassa. Minä tykkään siitä kovin. Katsotaan minkä verran tässä on. Tässähän ei ole kalvoja niin kuin ollenkaan. Tuolla menee joku tuommoinen juonne, mikä kuuluu, eli on varmaan verisuoni siellä, mutta kalvoja tässä ei ole ollenkaan. Melkoisen ohut palanen ulkofileeksi. Se onkin luomua. Tähän saisi vaikka tuommoisen töntsän tehtyä, mutta me teen tää nyt tän pihveinä. Ainakin osaan. Elikkä tästä aletaan vaan, se
Nämä menee näin näköjään nämä syyt tässä. Mitenkä tuolla menee? Näin. Eli tämähän se olisi niinku se optimaalinen leikkaussuunta, mutta sillä ei ole niin hirveästi merkitystä. Tuosta lähdetään leikkaamaan. Kahtokaa miten on. Oi että miten on upean näköistä. Siellä on marmoroitua lihaa. Eli me leikkaan tuommoisia noin sentin vahvuisia siivuja tästä. Siinäpä on siivut nytten leikattuna. No levitellään ne tähän, että saadaan maustettua. Näitä ei tarvi mitenkään paukutella eikä mäikytellä eikä juuri painellakaan. Se on ihan tämmöisenä hyvä. Nyt ruvetaan miettimään tuo maustamispuoli. Joo. Mulla nyt olisi tässä muutama vaihtoehto, mitenkä sitä maustella, mutta katsotaan mitä tuosta nyt pusseja löytyy käteen. Tää on tää uusi Kaisun takomauste. Ai miten hyvää maustetta. Oi kun sais vielä joskus tuommoista kunnon punaista lihaa. Mie on lihansyöjä. Niin kuin varmasti osa teistäkin. Jonetsin piilokuvakisa. Hei. Se on muuten Santa Claus täällä. Nytten. Niin. Täällä on tullut aika paljon taas viestejä. Mitenkä tää pipoti on tällä tavalla? Ho. Onko siellä kilttiä lapsia? Täällä on yksi ikävä Santa. Mitähän meillä oli tuossa mielessä aikaisemmin? Jotta oli siis täällä on tosi paljon tullut viestiä nyt. On kebappikeskustelut. Onko nyt hyvä? Jep, mulla on 76 vuosimallin venäläinen punaviinipullo korkkaamatta. Olisiko tulla arvoa 150 000 euroa? Mitä mieltä oot? En kehtaa korkata sitä. Varmaan löytyy saitteja. Kahtelepas sen arvo. Sopivan kokoinen, kiitos. Aivan siellä on sanottu, että vie pullo arvioittavaksi. Harmittaisiko joku 10 tonnin pullo naamari. Mulla on tämmönen 9 tonnin lasi. Petu punaviini sydän. Pipo-Sami sanoo, aurinkoviini oli kyllä kova juttu, tuli omat nuoruusvuodet vahvasti mieleen. 10/10. Siis sehän Jonets 63 mielletään YouTubessa ja ainakin sanotaan näissä erilaisissa foorumeissa nimenomaan aurinkoviini ihmiseksi. Ei mitään. Aurinkoviini, sen tekovideo on minun eniten katsottu video. Ja
katsotaan jatkuvasti ja näyttökertoja tulee ihan mukavasti. Haluanko minä olla sitten niin kuin oikeasti leimautunut siihen, niin en minä ole tehnyt asialle mitään. Että kaipa minä haluan. Että miksipä ei. Mutta kun se, niin kuin työ ainakin pitemmän ajan seuraajat, jotka olette pitemmän aikaa katsoneet, eihän se on vaan niin kuin osa minusta ja hyvin pieni osa. Yksi mikä on vähän harmittanut tässä niin itteensä on se, että nämä livet on mennyt sitten tämmöistä vähän läträämiseksi. No lopussa aletaan olla jo melko päässä, mutta en minä ole siitäkään pitänyt itse asiassa hirveätä huolta, koska tämä nyt on aikuisten kanava. Niin entäs sitten? Antaa vähän mennä. Antaa mennä vaikka vähän enempi. Mutta tähän on tulossa muutosta. Ehkä. Paljonhan suunnitelmia ihmisillä on, mutta se, että miten niitä suunnitelmia saa sitten siihen toteutettua siihen todellisuuteen. Vitsi, kun minun piti etsiä täältä nyt itse asiassa joku toinen ruutu tuohon. Mutta miehän voi ottaa sen tähän. Tähän näin ja eikö se on tämä? Joo, ja sitten kun minun pitää vaan täältä laittaa tää pieneksi. Ei minun pidä pieneksi laittaa, kun tämä laittaa täältä. Niin sitten minä saan tuon näkyviin tuosta. Tätähän tää on, kun lähdetään niinku alkoholipäissään tekemään näitä hommia. Niin. Mutta luetaanpas tuolta oispa vielä Sorbusta, eikö oo? Arto Ronkainen, I finally quit drinking for good, now I drink for evil. Joo, Arto, tervetuloa. Lähdetään käymään tuossa kaupassa, kun tuut tänne, niin otetaan sulle sitten se sinun haluamasi suklaalevy sieltä. Sinä oot voittanut nimittäin semmosen. Kyllä nämä on muistissa. Tervetuloa tänne liveen, Artokin. Ulkonäkö sille samapa tuo tekee. Okei. Okay. Juha Nuutanen, sangria punainen tai pyhä veri. Olet todella sivistynyt asioiden perehtynyt, kiitos. No niin. Onko näin vanhoja viestiä? Niin, ostin asunnon ja sain kaupantekijänä vanhan miehen jäämistä ja muutakin kaupan päälle irtaamista. Yksi on Venäjä-Suomen välinen maattelupalkinto kalastuksessa. Siinä on 2 palkintoa ja kunnia. K. Joo, hieno homma. Välillä pitää hivistellä köyhänäkin. Kyllä pitää hivistellä köyhänäkin. Siis pitää kun se ei hirveän, siis ensinnäkin, mitä mieteen? Kun mulla on aikaa, ei ole töitä, kukaan ei halua minua töihin
kommenttejahan tulee ihan kohta, että menet töihin. Okei, laita mulle se työ tuohon eteen. Niin, miten joskus oli, onko se mainoksissa tai missä TV-mainoksissa, että on hienoa hemmotella itseänsä oikein hienolla aamupalla, mutta jos totta puhutaan, ei tämmöisiin aamupaloihin ole aikaa kuin muutaman kerran vuodessa. Silloin me päätin se, että mulla on aikaa. Niin mulla on aikaa aamupaloihin, hienoihin aamupaloihin. Eihän niissä ole mitään kylmäsavun lohta tai muuta, mutta minä sen kananmunan paistan, paahdan leivät, teen mitä leikkelettä sattuu olemaan, juustoa, teen sinne, laitan sitten vihreätä punaista siihen vierelle, niin hienon aamupalan lautasen, kun vaan voin. Joka aamu. Tai aamupäivä. Tai päivä. Tai brunssina sitten vähän iltapäivän puolella. Mutta siis silloin tiedätte kyllä, mitä minä tarkoitan. Eli hemmottelen itseäni sillä. Ja vitsi, että se on hienoa. Siis, älkää kerroko kellekään, mutta se on oikeasti niin hieno asia tehdä tällä tavalla, että siinä tulee hyvälle mielelle koko helvetin loppupäiväksi. Ihan oikeasti. Ei se tarvitse yhtään mitään muuta. Ihan sama, että millä tavalla on nukkunut, onko ollut huono yö. Mulla on tosin huonoja öitä on tosi harvoin nukkumisen suhteen. Kiitoksia nykyaikaisen lääketieteen siinäkin, niin joo. Hienoa. Mutta köyhäkin saa hifistellä välillä, ja kun se hifistely ei jumalauta ole edes rahasta kiinni. Se on esimerkiksi niin pienistä asioista, kuunnelkaapa, kun tehdään ne paahtoleivät, mitkä ei maksa mitään, tai sentin pari kappale. Tehdään ne paahtoleivät, laitetaan niille halpaa makkaraa päälle, vähän vihreätä siihen, ja tehdään niistä kolmioleipiä. Diagonaalisti leikataan ne leivät. Laitetaan ne lautaselle sitten nätisti. Ei vaadi yhtään mitään. Se visuaalinen siinä lautasella on jo, se on siis vanha sanonta, että miten se menee? Ulkonäkö on puoli ruokaa, vai miten se meni, onko se tuo oikein sanottu. Mutta siis se on ihan oikeasti se, että miten esimerkiksi sinne lautaselle asetetaan ruokatarpeet, niin sillä on tosi iso merkitys siihen, että miltä ne maistuu. Kokeilkaapa, jos ette ole koskaan kokeillut. Kaurapuuro on vaikea asetella lautaselle monella tavalla, mutta siihenkin voi esimerkiksi tehdä sillä tavalla, että jos sä käytät voita siinä tai jotain levitettä, margariinia, mitä tahansa, että laitat sen silmän, keskisilmän eli suun sinne, niin laitapa sille silmät kanssa. Tee 3 kohtaa, mihin laitat sen. Jos laitat sokeria, niin laitat sokerista partasille. Niin aina semmoinen partainen juttu on paljon mukavampi syyä. Eikö niin? Mut, siis ihan tosi pienillä jutuilla. Laita tomaatit sinne silmiksi. Siis vaikka on tämmöiset
jotkut luumutomaatit tai muut, laitan ne silmiksi sinne kaurapuuroon. Todella pieniä asioita, mutta niillä on älyttömän iso merkitys siihen ihan oikeasti lopputulokseen. Vaikka sinä teet sen ja sinä tiedät, että sinä teet sen itselle sen takia, että sulla tulee hyvä olo, silti sulla tulee hyvä olo siitä. Koita. Minä lupaan sen, että et tuu pettymään tuosta. Tässä nyt aika paljon tämä saarna aikana hävisi katsojia, mutta se on niiden ongelma. Ei meidän. Katsotaanpa, mitä teillä on tullut viestiä täällä. Joulupukki, kerrottua näitä viestejä. Mitäs kuppe tässä? Mitäs muuta jalan numeroa menisin niihin sukkiin? Mulla on 44 abouttista rallaa. Jalan koko. Ja ihmeessä sitten tuota viestiä tulemaan, niin saan korvata asiaa. En ole mitään ruinaamassa oikeasti. Hannu Hietamies, ei ole Hannu Hietamies ollut kuvassa. Ammattijuoppo ilmeisesti juomalla tienaa elantonsa. Kyllä, näin muuten tekee. Ammattijuoppo tienaa täysin elantonsa juomalla ja saa aivan huikeat asunnot ja huippuhienon palvelun ja kaiken. Tätä minä on kaiken aikaa Kelalle ja sosiaalitoimistoon. Minä olen ollut niin nyreissäni asiasta. Minä olen kysynyt niitä, että pitääkö minun ruveta juopoksi. Että työ niin kuin otatte minut ja minun asiat tosissaan. Että kun työ vaan pidetään niin kuin heittopussina täällä. Ei me juoppoja täällä hyysätä. Vittu kun näin tapahtuu. Naurettavaa tuo anteeksi pyytely. Toivottavasti itse en ole anteeksi pyydellyt tässä hirveästi, mutta siis tarkoitat varmaan tätä Pirkka-Pekan tapausta. On naurettavaa. YouTube-Janilla livet. Minä katoin YouTube-Jania tuossa joku ilta takaperin. Ihan sen takia, että tiedän mistä puhutaan. Okei. Hieno homma, että mestarilla on livet päällä. Johnny Davidson, mutta nehän on marginaalinen porukka, jotka pyytelee anteeksi, kun media tekee yleensä isomman asian kuin on. Homma hieno, anteeksi. Nipa Films oli kyllä halunnut syntyä aikaisemmin. Älä ole sitä mieltä, koska sitten se kuolinpäiväkin on aikaisemmin. Experience date, niin se tulee vääjäämättä jokaiselle ja mitä aikaisemmin olet syntynyt, niin sitä aikaisemmin kuolet. Juha Nuutinen 50-luvulla syntyneenä samaa mieltä. Et voi olla tosissaan. Minun mielestä minä olen syntynyt oikeaan aikaan. Perustelut. Totta kai pitää perustella. Niin minä olen niin isossa murroksessa päässyt olemaan mukana. Ensinnäkin, kun minä olin 13 varmaankin, niin minun isä oli nähtävästi aika kaukaa viisas. No, isä osti huutokaupoista kyllä vaikka ja mitä. Niin kerran se tuli kotiin sitten Commodore PET, tietokoneen kanssa, katsokaa, netistä löytyy helvetin hyviä kuvia, mikä on semmoinen kompakti kone,
missä on näppäimistö, näyttö, mustavihreä näyttö ja kasettiasema. Ja että ruvetkaa pojat tutkimaan tuota. No, minä ja nuorempi veljeni sitten ruvettiin tutkimaan sitä ja etittiin, me on kertonut tästä aikaisemmin tästäkin, niin etittiin sitten, eihän silloin ollut mitään internettiä vielä 70-luvun 70-luvulla. 63, 70-luvun loppupuolella, niin myös sitten loppupelissä löydettiin Saksasta saksankieliset ohjeet siihen ja saatiin ne toimitettua kotiin ja siitä sitten ruvettiin Saksasta suomentamaan millään kielitaidolla, niin jopa kohta sitten osattiin jo basickiä sinne tehdä ja muuta tämmöistä, niin se uteliaisuus tietotekniikkaan herätettiin isän toimesta silloin. Ja minä olen onnekseni päässyt sitten olemaan tämän koko tämän murrosajan, kun on internetit ja kaikki, on datanomiksi kouluttautunut ja on kouluttautunut myös muihinkin ammatteihin tässä matkan varrella ja päässyt elämään tätä aikaa, niin minusta tämä on niin huikea, etenkin kun on saanut kaiken tehdä sillä tavalla, että on ollut sähköt koko ajan, on saanut nauttia siitä yltäkylläisyydestä, mitä on ollut. Ei ole koskaan joutunut elämään hirsimajoissa tai muissa missä olisin varmasti ollut yhtä kotona niin kuin missä tahansa muussa, mutta kun tämä polku on mulle annettu, niin tätä polkua minä on mennyt. Ja on oikeasti saanut nähdä ja kokea ja käydä nimenomaan elää sen koko tämän hienon ajan tässä, mitä nyt sitten on aikamoisia pilviä laitettu sitten tälle ajalle sillä, että ihmiskunta on tuhonnut koko tämän vitun maapallon omalla toiminnallaan, mutta viimeiseen 10 vuoteen ei ole esimerkiksi keskilämpötila maapallolla noussut astettakaan. Ihminen on älyttömän herkkä reagoimaan tänä aikana, kun se reagointi vaikuttaa niin älyttömän moneen ihmiseen, eli jos minä oletetaan näin kuuluisana ihmisenä sanon jotain ja sillä on vaikutusta miljardiin ihmiseen maapallolla, niin kyllä minun oletettavasti pitäisi olla aika varma tai aika varuillaan niistä lausunnoista, mitä minä sanon. Tällaiset kun ihmisiä on 50, niin mulle on aivan sama, mitä minä sanon. Nämähän ei levi työhön, että näistä keskustele kellekään. Tämä on sovittu nimittäin monta videoa aikaa sitten, että näistä ei puhuta. Mutta se siitä. Olisinko minä halunnut syntyä aikaisemmin? Minusta olisi hienoa, kun olisi päässyt moneen eri aikaan tutustumaan, mutta
me veikkaan, että me on päässytkin. Me veikkaan, että sinä olet päässyt kanssa. Mulla on vahva usko siihen, että sielu, se mikä nyt käsitetään sieluksi, en puhu uskonnollisessa merkityksessä, vaan siitä, että kun meillä on tietoisuus ja me ollaan tiedostavia olentoja, niin mulla on vahva usko siihen, että se tietoisuus, niitä on rajattu määrä, niitä on tämä määrä. Ja nyt niitä on käytössä tämä määrä, ja tämän verran on niin kuin ylimääräisiä. Ja tästä kokonaismäärästä niitä jaetaan sitten ja kun tietoiset olennot kuolee, en puhu siis ihmisistä, vaan tietoiset olennot, me veikkaan, että hämähäkillä on tietoisuus, muurahaisella on tietoisuus, Simballa on tietoisuus, kaikilla on tietoisuus. Ne kaikki tulee tähän niin kuin kokonaismäärään näin, kun niitä kuolee. Niitä jatkuvasti tippuu tänne. Sitten sekoittuu täällä näin. Ja tässä on se elävien osuus. Ja täältä niin kuin pikkuhiljaa niitä ripisee tuonne sitä mukaan, kun syntyy uusia tietoisuuksia. Ei voi koskaan tietää, että synnynkö seuraavaksi sitten lepakkona, muurahaisena, kirppuna, missä kaikessa voisi olla tietoisuus, vaikka missä. Mutta ei kuitenkaan pöytänä, mutta ehkä puuna. Voiko puulla olla tietoisuus? Sieni. Ajatellaan sienirihmastoja, joilla ne keskustelee keskenään. Puitten juuret, joilla ne keskustelee keskenään. Onko se tietoisuutta? Sitähän me ei voida oikeasti tietää. Mutta joku kuitenkin tuommoinen, mikä kasvaa. Minusta olisi tosi ikävää syntyä esimerkiksi jonain punapetäjänä, joka kasvaa 4000 vuotta. Ja olla se koko 4000 vuotta punapetäjänä. Ja miettiä, että voi vittu. Tässä olisi kerinyt niin monta ihmiselämää, mutta onhan tämä nähty. Nähän tuhosi tämän koko perkeleen pallon. Meikäläinen täällä vaan jollottaa, mutta olisin voinut olla siellä ohjaamassa näitä ihmisiä. Niin, miettikääpä näitä paremman puutteessa. Täällä on tullut taas tosi paljon viestejä, kun mulla oli tämmönen yksin puhelu tässä näkyy. Siis mitenkä paljon niitä. Siis näyttää tullut tosi paljon. Pukki on iloinen. Mitä Jonessakin 9 euron palkalla? Ei mitään. Se 36 euroa, mikä tuli kuukaudessa, niin tämän 4 viikkoon, niin ei se näkynyt minun taloudessa millään tavalla. Tunnetko juuri sinä Lempäälän läskiä? Mikäs tää? Albus Dumbledore. Katsotaanpa minkälainen. Pukki on iloinen. Niillä 5/5. Kiinni jäät, oletko juuri sinä pullon luo.
Onko nyt hyvä? Jep, aurinkoviinivideo hyvä. Olen katsonut sen 3 kertaa. Menisin joskus ohjetta noudattaa. Hieno homma. Jos täällä on yksinäisiä ihmisiä, jotka seurustelevat täällä, eikö se ole hyvä juttu? On. Hieno on. Arto sanoo, otetaan joku vähän kuppia. Ehdottomasti otetaan, siis yhdessä kimpassa. Siellä pääset vaikka lähetykseen mukaan. Sä oot ennenkin ollut. Onko nyt hyvä, hyvät aamupalat teet, vai voisi jokaisella olla noita hyviä tarvikkeita, jotka vähänkään itsensä kunnioittaa, enemmän hatunnoston arvoinen asia. Tämä ei ole nuoleskelua, tsemppiä Jonet. Emme otakaan nuoleskeluna tuota. Mutta se on siis esimerkiksi tuommoinen niin kuin aamupala tai mikä tahansa ruoka, niin se on niin paljon enempi itsestään kiinni kuin rahasta kiinni. Kananmunat, euro 50 senttiä 10 kappaletta. Okei, ei paljon maksa. Makkaraa eurolla saa lenkin, mistä tekee viikoksi niitä aamupaloja. Okei, ei paljon maksa. Paahtoleipää, ei paljon maksa. Ei ole rahasta kiinni. Mutta kun ne tekee sillä tavalla nätisti, niin kuin minä äsken sanoin, niin helvetin paljon paremman makusta. Kun että jos ne kaikki lättää tuon päällekkäin ja siitä vettää, katsoo jotain sarjakuvia sitten siinä samalla. Pikkusen asiaan keskittyy, niin se makukin paranee. On. Turha väitellä. Homma hieno, puhtaus on puoliruokkaa. Sillä nyt vitunkaan väliä puhtaavilla. Juha Nuutinen, vitsi sun juttu, jos saa näissä niin paljon hieno homma. No onhan mulla ikääkin jo paljon, että Cheldingt, pikku voitko lahjoa? Pukki voitko lahjoa? Totta kai voin, mutta se vaatii osallistumista. Pukki lahjoa aina. Pukkihan on lahjoja varten. Nurtsi 85 vanhassa Ketsisarjassa on tehty paljon rikosilmoituksia yhtäkkiä. Joo. Mitäs te olette mieltä siitä? Ei, siis tästä keskusteltiin jo aikaisemmin ja mie on ristus sitä Pirkka-Pekkaa hommaa vähän eskaloitu koko homma. PET julkaisu 77. Joskus silloin se oli 70-luvun lopulla. Se oli Pohjois-Karjalan keskussairaalasta poistettu homma. Otapas nyt. Kyllä se on pitänyt olla 70-luvun lopulla ihan varmaan 79, koska ei se on voinut olla jopa 78, että ne olisi. Mutta ihan mitä tahansa. N-henkilöinä. Tai rodullistettuina. Aha. Kova tarina, Seppo. Juhannuutena on hieman erikoista, koska maan lämpötila on noussut ennen hiilidioksidin vapautumista ilmakehään, eli kumpi oli ollut ennen, muna vai kana? Aivan. Nämä on
Kyllä, niin. Nyt pannaan knoppia. Mikä mahdollistaa esimerkiksi Pohjoismaiden elämän, ettei tämä ole jääkenttä? No, ennen kuin katson noita muita vastauksia, niin minä sanon sen, että emme ole näin, vaan olemme 27,5 astetta vinossa. Pohtikoon kuka tahansa, mitä tahansa tuosta. Regina Nokkonen, ja vielä varmaan ehditään näkemään meidän hyvinvointiyhteiskunnan häviäminen. Valitettavasti huonompaa päin ollaan menossa. Nipapin, mitäs joulupukki? No mitäs tässä? Siis onko tämä oikeasti sieltä? Tere, papajake, tere. Sergei K. Golfvirta, kun mereen tulee tarpeeksi jäätikössä makea veti, golfvirta pysähtyy, että menkää Karvallekin kauppa on näin sitten kylmää sitten Euroopassa. Tuota ei kukaan taas osaa sanoa. Siinä on ennusteita on tehty, mutta golfvirta esimerkiksi, kun ajatellaan golfvirtaa, mikä kulkee tuosta Norja ohi ja kiertää maapallon ja tulee takaisin, niin sen syvyys on 5 kilometriä. 5 kilometriä. Ei 50 metriä eikä 500 metriä, vaan 5 kilometriä on se syvyys. Ja leveys on satoja metrejä. Golfvirrassa kulkee enempi vettä kuin kaikissa maailman joissa yhteensä. Sanonko me uudestaan tuon? Golfvirrassa kulkee enempi vettä kuin kaikissa maailman virroissa ja joissa yhteensä. Niin siitä voitte miettiä sen älytöntä laajuutta. Ja että tuommoisen luonnonvoiman, että sille niin kuin aiheuttaisi yhtään mitään, niin miten nyt voisi verrata? Tämä on älyttömän huono analogi, mutta oletetaan, että tässä on maapallo. Ja mikä mulla on semmoinen tosi pieni asia? Mulla on tuossa esimerkiksi todella kevyt Coca-Cola-pullon korkki. Tämä maapallo pitäisi vaan miettiä niin kuin 100 kertaa isommaksi. Ja tää semmoiseksi höyheneksi, että tää tekee tämmöisen tempun tälle. Eihän tää ei liiku mihinkään. Et siinä on se analogi tuohon, että minä en usko hetikään, että golfvirta esimerkiksi lakkaisi virtaamasta tai että se muuttaisi virtaa. Niihin menee aikaa vuosituhansia, vaikka jotain jäätiköiden sulamista tapahtuisi. Ei vaikuta meidän elämään. Ihmiskunnan tuhoaa ihmiskunta itse. Uskokaa minua. Ei myö keritä elää tällä pallolla niin pitkään, että myö nähtäisi se, että maapallo tuhoaisi tai ilmasto tuhoaisi ihmisen. Ihmiskunta kerkii tehdä sen 10 kertaa ennen sitä. Kuitenkin joku painaa sitä, että vittu, että on hieno punainen nappi. Vittu, että saanko mie painaa? Kyllä mie saan. Enkö mie saakin? Saan.
ja painetta. Ihmiskunta tuhoaa ihan varmasti ensin itsensä ennen kuin mikään ulkopuolinen tai ihmisen aiheuttama kerkii sitä tehdä. Näin se vaan tapahtuu. Sen takia mulla on älyttömän negatiivinen, ikävä asennoituminen. Ei asennoituminen, vaan tuntuma. Esimerkiksi minun omiin lapsiin, omiin lapsenlapsiin. Minä olen saanut elää kaikkien näiden kriisien yli, mitä on ollut maapallolla, kylmät sodat, YMS. Mutta kun tulee se ihan oikea iso kriisi, niin sen jälkeenpä ei enää eletäkään. Minä olen jo onneksi silloin poissa. Emme usko, että se tulee 20 vuoteen. Mutta se tulee. Valitettavasti. Ihminen vaan on semmoinen. Mitä meitä työ ottaa asiasta? Ihminen vaan on semmoinen. On nämä ihmiset ihan paskaa. Kyllä. On kans määritetty. J.H. Aho sanoi joskus, että onko jääkauden ihmisetkin suureen ääneen vaatimassa, että jään reuna saa vetäytyä, ettei jään reuna saa vetäytyä enää senttiäkään. Me ei voida tälle muutokselle mitään, paniikin liiton kusetusta. Kyllä. Janissa näköjään tietomies, hienoa. Siis, niin kuin me on niin monta kertaa sanonut, että me noita tiedekanavia, siis mullahan ei omaa tietoa ole mitään. Me absorboin tietoa sieltä, mistä saan, eli imen sitä itseni. Ja, jännä homma, miten tämä tämmönen mitä minä nyt päivittäin imen sitä tietoa, niin tämä se vaan pysyy mielessä ja minä pystyn tätä jakamaan. Mutta sitten esimerkiksi nimet, osoitteet, päivämäärät, tämmöiset, niin ei niitä. No onko nyt hyvä Jep sanoa? Miehen pitää saada orgasmi 21 kertaa kuukaudesta, ettei tule penissyöpää. Tätä voi edistää liikunnalla. Kysy asiaa Nyyssöltä bodybuilderiltä, ei reagoinut mitenkään. Miten näemme hänen ravinto-ohjelmansa? Joo, siitä uutisoitiin, että mies pysyy kunnossa, kun saa 21 orgasmia kuukaudessa. Nurtsi, kuka se heiluttelee kameransa? En tiedä, täällä ei ole heilutettu ainakaan vielä. Kuka se heiluttelee kamerassa? Ai niin täälläkö? Siis tässäkö? Täälläkö kuvassa? En minä tiedä. Ehkä joku. Homma hieno. Golfvirta saa alkunsa Meksikon lahdelta ja virtaus jatkuu Pohjois-Atlantin kautta Jäämerelle saakka. Golfvirta ei saa alkuunsa kyllä yhtään mistään, kun se kiertää ympyrää tällensä, niin tuon ihmisen määrittelemä vaan tuo alkupiste, mutta ei sillä ei ole alkupistettä eikä loppupistettä, niin kuin ei esimerkiksi kumilenkillä ei ole alku- tai loppupistettä.
Petu 90 makea vesi on raskaampaa kuin suolavesi, niin ymmärtäisin kanssa, että se saattaa vaikuttaa golfiuran voimaan. Joo, mutta 5 kilometriä syvää ja satoja metriä leveä, niin kyllä siinä pitää olla aika vitun paljon sitä makeata vettäkin, joka sen pysäyttää. Mutta siis älkää uskoko minua. Mulla on vaan niin kuin mututuntuma asiasta. En ole tiedemies tässä suhteessa millään tavalla. Mutta siis mulla on ihan varma tieto siitä, vaikka en tiedäkään asiaa, että ennen kuin mikään luonnonvoima tappaa ihmiset, niin ihminen tappaa itse oman ihmiskunnan täältä. Ei luonnonvoimat voi tappaa kaikkia. Vaikka vesi nousisi 10 metriä, aina jää sitä maata. Vaikka nousisi 100 metriä, aina jää sitä maata, jonnekka ihmiset voi paeta. Ja ihminen pakenee. Tekee sinne yhdyskuntia ja pystyy selviytymään, pystyy uudelleen tulemaan tähän, mutta siis oikeasti ihmiskunnan tappaa ihmiset itse. Ihminen saastuttaa tämän maapallon tulevaisuudessa niin pahasti, että täällä ei mikään pysty enää elämään. Piste. Valitettavasti. Niin hienoja kuin kaikki nämä fuusiogeneraattorit on ja kaikki keinot, millä on tehty energiaa ja muuta, niin tämä nyt vaan on se, millä täällä tuhotaan kaikki. Mutta se ei estä meitä tässä murrosajassa eläviä, ettekö me ei saataisi nauttia tästä. Päinvastoin. Minä olen ihan sitä mieltä, että siis meidän on velvollisuus nauttia tästä kaikesta kauneudesta, kaikesta upeudesta, kaikesta teknologiasta, siis ihan kaikesta laidasta laittaa, mitä täällä on. Ihan siitä syystä, koska välttämättä kukaan muu ikinä koskaan ei pääse nauttimaan tästä. Me ollaan 6 miljardia, mitähän meitä on, Barttiaralla, niin me ollaan se ihmismassa, joka on oikeutettu nauttimaan tästä, niin ei meillä ole itse asiassa, kun meillä ei ole mitään muuta oikeutta kuin nauttia. Meillä ei ole velvollisuutta, meillä ei ole niin kuin yhtään mitään muuta. Meillä on oikeus nauttia tästä. Niin nautitaan. Otetaan kaikki irti. Siksi mullakin on tässä 3 ruutua nyt eessä, missä jokaisessa ruudussa on pikkusen eri asiat. Siksi minä teen teille lähetystä. Minä nautin siitä, että tämmöinen teknologinen mahdollisuus on juuri nyt. Ei tätä ehkä ole huomenna. Pitää elää ajassa. Täällä on tullut paljon viestiä taas.
paljon tullut viestiä vaan. Tserkesnä maapallo yrittää tuhota ihmisiä. Esimerkiksi AIDS, Ebola, YMS yrittää tuhota ihmisiä, kun niitä on liikaa. Väärin. Ihan väärin. Ei ihmiskunta yritä tuhota, tai maapallo yritä tuhota ihmiskuntaa, kun ihmisiä on liikaa. Viruksilla on, niin kuin ihmisilläkin, niin kuin eläimilläkin, niin kuin millä tahansa elävällä organismilla, sillä on mahdollisuus kehittyä. Siis puhutaan evoluutiosta. Tätähän ei uskovaiset ihmiset esimerkiksi hyväksy ollenkaan, että evoluutiota olisi olemassa. Että joku voisi kehittyä millään tavalla. Mutta siis tiedehän on todistanut sen uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Että evoluutiota tapahtuu ja se evoluutio tapahtuu sillä tavalla, että geeneissä tapahtuu muutoksia. Ne mutaatioituu tai muuttuvat millä tavalla tahansa. Ja se muutos aiheuttaa sitten joko kehitystä sen yksilön suhteen parempaan tai huonompaan suuntaan. Se ei aiheuta missään nimessä se mutaatio niin kuin se kokonaisuuden suhteen parempaan tai huonompaan suuntaan menemistä, vain sen yksilön suhteen, jos se mutaatio tapahtuu. Nämä menee nyt vähän liian syvälliseksi ehkä niin kuin tässä tämmöisessä livessä käsiteltäväksi asiaksi. Mut. Joo. Siellä on sanottu, että uskon kanssa, että luonto hoitaa. Mutta hei, näitä käsitellään sitten jatkossa jossain, koska nämä on äärimmäisen hienoja asioita ja nämä on semmoisia asioita, joissa mullakin nyt jonkinnäköistä tietoa on. Ja niin kuin olette varmasti tullut huomaamaan, niin tiede on semmoinen mulle aika läheinen asia, niin lähdetään jossain vaiheessa sitä tiedettä purkamaan, mutta pidetään tämä nyt vähän semmoinen kevyempänä. Siellä kysytään tämmöisiä että mitä Jonet sanoisi linnanjuhlista. Että palataan tähän ihan hetken päästä, tähän linnanjuhla-asiaan, ja sen aikaa saatte katsella sitten noita minun vanhoja filmejä, koska niitähän te haluatte kuitenkin katsella. Eli minun pitää ottaa tuolta. Ei. Mikä minun pitää ottaa? Vanhoja filmejä. Siitähän lähtee. Siellä on maustepurkki kädessä heti ja palataan kohta astia. Sillä toinen puoli. Ja tässähän ei ole suolaa tässä Kaisun mausteessa ollenkaan, eli suolaa tulee myös näihin. Ruvetaan tuosta latoamaan näitä mausteita tuonne. Pistetään kippoon jonkun verran takomaustetta. Pyöritellään
siellä. Teen ihan muutaman näitä kokeeksi tällä takomausteseoksella. Siinä on kaiken näköistä kyllä yrttiä ja myrttiä ja sun vaikka mitä. Sun frallala. Ja tuohon pikkusen laitetaan rypsiöljyä myöskin. Pyöritellään öljyssä ja nyt niin ne paremmin siinä maustuvat ja sitten ne on mukavampi paistella, kun on pikkusen öljyinen tuo pinta. Noin, siinä on nuo. Ja sinne pikkusen jodioitua ruokasuolaa. Suolaahan ei paljon tarvii, kun on hyvät mausteet, niin ne kyllä pitkälti antaa sen maun, mutta kyllä sitä hyvää on jonkun verran. Okei, no antaa tuossa marinoitua nyt. Puhtaistaan käsi ja tehdään toinen satsi. Ne tulee samalla tavalla, pikkusen öljyä, mustapippuria ja suolaa. Jatketaan sitten, kunhan me pistän nämä paistumaan. Siinäpä on taas tää minun pikkunen valurautapannu, niin se on reilu 200 asteinen, eli justi se stoppeli lämpötila näille pihveille. No nyt marinoitu tuossa puolisen tuntia, reilun puoli tuntia. Ja nyt sitten paistetaan, eli sentin vahvuinen, niin se on minuutti per puoli about. Ensin laittaa mittarin kellon tuosta toimimaan. Ja ensin paistelen nämä mitkä on ihan pippuri, suola, maustettuja ja öljypinnassa. Ja sitten paistetaan nämä grillimausteella maustetut versiot. Ja lopuksi sitten vielä lohkoperunat tuosta. Riittävän kuuma pannu, niin ei lähde kiehumaan eikä lähde tulemaan keitettyä lihaa, vaan tulee paistettua lihaa. Ne oli nyt tää ensimmäinen puoli varmaan sen 1,5 minuuttia. Ja toista puolta sitten. Ja ne saa olla maksimissaan sen minuutin verran. Okei, me paistelen nyt nää, katsotaan sitten nuo vielä kokean mausteella, että mitenkä se tässä valurautapannulla käyttäytyy tuo mauste seos tuossa pinnassa. Siinäpä on viimeiset näistä perusmaustetuista pihveistä. Kello kilikattaa. Kenelle kellot soivat näille pihveille. Eli tuommoinen on tosi hyvä tuommoinen kello olla olemassa. Sillä saa kyllä sitten ne ajat täsmälliseksi. On muuten huikea paistinpannu tuo. Aivan siis, niin minä rakastan tuota paistinpannua. Jos teillä on mahdollisuus valurautapannuun tutustua joskus, niin tutustukaa. Ihan todella niin kuin lähemmin, koska se vaan on hyvä
perkele, miksi mulla ei tuoli liiku? No, tuoli ei liiku. Se vaan on hyvä. Niin. Ihan oikeasti. Mulla tuli tuossa tauolla mieleen asioita. Eihän nämä nyt välttämättä kuulu yhtään mihinkään, eikä etenkään tähän kuulu, mutta ajattelin semmoista asiaa, että kun tämä sanotaan, että ilmasto on muuttunut ja on niin kuin, että tämä on ihmisen tekemää muutosta, tämä ilmastonmuutos. Samalla mietitään sitten oikeasti näitä avaruusasioita sillä tavalla, että onko meillä mahdollisuus pätkikö nyt muuten? No, pätkitään ei. Että onko meillä mahdollisuus muuttaa menneisyyttä? Voidaanko matkustaa ajasta taaksepäin? Niin miksi näitä ajassa taaksepäin matkustavia ei ole koskaan nähty? Näitähän on kutsuttu, Stephen Hawking esimerkiksi kutsui omiin bileisiinsä, kuka ei tullut. Miksi näitä ajassa taaksepäin matkustavia ei ole koskaan nähty, jotka sitten tekis sen pienen muutoksen, joka ratkaisisi kaiken? Okei. Mikä se olisi se pieni muutos? Mikä olisi sinun pieni muutos, jos se pääsit ajassa taaksepäin? Minkä se tekisit? Minkä muutoksen tekisit historiassa, että historia lähtisi eri suuntaan? Aika iso kysymys. Mitä mie tekisin? No, totta kai tulee mieleen sitten, onhan parisuhdetta esimerkiksi sillä tavalla, että en ehkä olisi lähtenyt siihen suhteeseen. Tai sitten että olisin tehnyt pikkusen eri tavalla siinä suhteessa asian. Mitä sillä olisi niin kuin merkitystä kokonaisuuteen, lopputulokseen, tähän niin kuin maailmanmenoon? Vittu, kun sillä muuten on siis niin iso merkitys lopputulokseen. Oletteko te kuullut semmoisesta kuin butterfly effect, eli perhosefekti? Että kun perhonen liikuttaa siipiään täällä ja tämä siiven liikutus aiheuttaa sen ilmanpaineen värähtelyn muutoksen, joka kertautuu ja kertautuu ja kertautuu ja lopulta se on sitten niin kuin mennyt, ne molekyylit, mitkä oli tässä, ne on mennyt toiselle puolelle maapalloa ehkä aika pitkänkin ajan jälkeen, mutta se, että siellä olisi tapahtunut näin, niin tapahtuukin noin. Sen takia, koska se ilmanpaineen vaihtelu
on pikkusen eri, siis niin äärimmäisen pienellä eri tavalla kuin mitä se olisi ollut. Eli siinä puhutaan, sitä tarkoittaa se butterfly effect. Eli kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja tämä nyt on tämmöinen melkoisen suljettu ekosysteemi, tämä maapallo, niin en tiedä. Meneekö nämä liian syvälliseksi nyt nämä juttelut tällä? Katsotaanpa mitä työ ottaa mieltä. Katsotaanpa mitä työ ottaa mieltä. Ei tule ilmaston lämpenemistä 5 vuoden päästä eikä tätä edes muisteta koko ilmastohömppänä. Aivan. Mitä mieltä olet Jonas Linnan juhlissa? Menisitkö, jos saisit kutsun? Totta vitussa menisin. Mikä olisi sen parempaa julkisuushavittelua, kun mennä Linnan juhlille? Sitä katsoo kuitenkin monta miljoonaa suomalaista, niin totta kai menisin. Mitä mieltä olen? Kansakunnan itsearvon kohottajana aivan helvetin hyvä juttu. En tykkää siitä, että se on mennyt nytten otsikoissa, alkaa mennä pikkuhiljaa se ohi, että kun siitä tulee monennäköisiä näitä mielen ilmaisuita sen takia, vastailmaisuita, siitä en tykkää. Minä tykkään siitä, että me ollaan suomalaisia. Tämä on Suomen maa. Me ollaan Suomen kansa. Me saadaan juhlia sitä, että ollaan itsenäinen valtio. Mitä se tänä päivänä enää tarkoittaa, sitä voidaan miettiä. Siitä voidaan tehdä ihan oma. Siitä muuten ei tehdä koskaan ihan omaa liveä eikä omaa videota, koska jos puhutaan itsenäisestä Suomesta ja siitä, että mikä se on ja mitä se voisi olla, niin siitä kun ei oikeasti saa enää puhua. Tiedättekö te? Jos minä puhun siitä, niin minun YouTube-tili voidaan jopa sulkea. Aivan ilman, että minä puhuisin yhtään mitään mistään rasistisesta tai mistään muustakaan asiasta, mutta no, ehkä tämä riittää nyt tällä erää tästä, koska en oikeasti halua, että minun tiliä suljetaan. Minä haluan, että näitä videoita katsellaan. Vituttaa vaan aika paljon. No,
teillä on tullut viestejä taas aika myllin määrin tuolta. Kumilenkillä on alkupiste ja loppupiste. Sitten kun se menee poikki, okei, joo. Tässä oltiin siinä golfvirrassa, eli kun puhutaan asiasta, joka kiertää näin ja palaa alkupisteeseen, niin on hieno homma sanoa. Mitä se sanoo? Siis miten paljon täällä on tullut niitä viestejä? Tosi paljon. Golfvirra ulottuu Miamin lähdetään jopa 45 metrin syvyyteen. Taipulussyvyys usettuu suljettuja 100 kilometrin levyisiä virtapöytä. No joo, mutta ehkä mulla nyt saattoi tulla nämä mittasuhteet vähän väärin, mutta siis kuitenkin puhutaan semmosesta vesimäärästä, joka siellä kulkee jatkuvasti nyttenkin, että sitä on niinku ihan oikeasti vaikea käsittää. No onko nyt hyvä? Jep, aikakone on keksitty, kun 120 vuotta sitten oleva nainen on vieläkin hengissä ja samannäköisenä kuin silloin, kun kertoo Tupe-videolla voimamies. Tämä on tullut voittamaan ilmastonmuutossa, vaikka ei suo. Okei, no joo. Sergei K. laittaa piilotetulla viestillä. Missä se on? No, ei vittu, että nämä on. Tuossa. Tämä on, siis joskus tämä on vaikeaa. Ihmiset on suunniteltu kaivostoimintaa. Ihmiset on suunnitellut kaivostoimintaa esim. Kuuhun. Siellä on aina mitä maapallolla ei ole. On, näin on. Siellä on kyllä. Pocket Ball. Hienoa, että olet täällä mukana. My soul is painted like the wings of butterflies. Ja monta sydämin tehtyä hymiötä. It's a beautiful sound. Soul, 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 soul. It's a beautiful soul. Petu 90 sanoo, näinpä olen samaa mieltä. Elän elämäni kuin paraksi näin ei täällä olla kuin kerran sydän. Oli itsekästä tai ei. Miettikääpä oikeasti sitä. Mitä varten täällä ollaan? Täällä ollaan yhtä ainutta asiaa varten. Täällä ollaan lisääntyäkseen. Ne, ketkä ei lisäänny, niin okei. Ei, niiden geeniperimä ei jatku. Eli se minkä takia nämä on tulleet tähän elämään, niin
se on raja tässä ja se ei yksinkertaisesti jatku. Piste. Vaikka miten hyvä geeniperimä olisi, vaikka miten hyviä mutaatioita olisi tullut siellä geeneissä, mitkä olisi jatkunut sitten seuraavaan sukupolveen, ne vaan yksinkertaisesti ei jatku, kun nämä ihmiset ei osaa nussia. Tai sitten ovat vaan niin helvetin pahan näköisiä tai mahoja. No jos ne on mahoja, niin no saattaisi ne olla muijakin maho sitten. Niin. Kun on taas tämmöinen mahdollisuus, niin taas kehun omia lapsiani, koska mä voin. Mulla on niin upeat 2 rakasta tytärtä, että aivan, siis mie pakahdun, kun mie ajattelen niitä. Minun mieli pakahtuu. En minä nyt niin fyysisesti pakahdu, mitä se pakahtuminen yleensä tarkoittaakaan, mutta siis mie on niin onnellinen, niin iloinen, niin siis mie en oikeasti sanoin osaa edes kuvata sitä. Sitten kun ruvetaan puhumaan lapsenlapsista, jota mulla on niin kuin 2 kappaletta, molemmilta 1, niin minä on siis niin täysin sanaton siinä, että minä voisin kertoa, kuvailla teille, miten uskomattoman onnellinen, iloinen, miten rakastettu minä olen tämän siitä syystä, että kun mulla on nämä lapsenlapset. Te ette voi käsittää. Ehkä jotkut teistä, joilla on, niin te voitte käsittää, mutta suurin osa veikkaan, että ette voi käsittää. Ja sehän tässä elämässä onkin semmoinen mielettömin asia, että ei me voida tietää, mitä tapahtuu, mitä tulee tapahtumaan, mitä voisi tapahtua, mitä voi olla, mitä otetaan rankka aihe tähän nyt. Otetaanko me nyt? Kun minun mielestä tämä aihe, mitä me meinaan nyt kertoa teille, niin se ei itse asiassa kuulu tähän tämänpäiväiseen. Vaan se kuuluu ihan toiseen aiheeseen, mutta tämä on niin tärkeä, että otetaan. Meillä on jokaisella tämmöinen, eikö se olekin? Suurin piirtein tämmöinen tai aika lähelle tai joku tahansa, mutta tämmöinen
aika helvetin terävä asia. Minä olen tämmöisen kanssa istunut suihkussa. Itkenyt. Miettinyt, että on se hienoa, että se on terävä. Mä oon tämmöisen kanssa istunut siellä suihkussa. Miettinyt, että ootpas terävä. Arvatkaa, miten onnellinen minä olen näistä 8 vuodesta. Ei ole 8, 6 vuotta. Ei se ole 6 vuotta. Näistä 6 vuodesta. Mitä minä olen saanut nauttia sen jälkeen. Arvatkaa. Heittäkää 1–10. 5–10. Ei yhdestä laita, kun 5–10. Ainakin 5 se pitää olla. Heittäkää 5–10. Näistä no se nyt ainakin 6 vuotta, 7 vuotta. Emme ole aikoja laskenut, mutta 6–7 vuotta on siitä tuosta, kun minä istuin suihkussa, niin toivottavasti joku osaa siitä miettiä sen, että mitä arvokasta elämästä voi saada. En kehota katsomaan minun videoita, mutta kato minua nyt. Kato minua nyt. Kato muutama video taaksepäin. Nämä asiat kulkee mukana. Totta kai nämä kulkee mukana aina. Mutta ne ei tarvii olla millään tavalla semmoisia asioita, että ne niin kuin olisi siinä elämässä päällimmäisenä tai muuta. Ja niin kuin minä olen huomannut sen, että minä en pidä näitä asioita vakan alla. Minä kerron. Jumalauta, jos minä saan jonkun ihmisen pois siitä. Minä saan jonkun ihmisen takaisin elämään. On sillä vaikka miten huono elämä sen jälkeen. Mutta silti minä olen voittaja. Eiks näin? Tää olisi hieno tilanne lopettaa tämä iltainen live. Ja luultavasti lopetetaankin. Ei ihan vielä. Mulla jääpi
pikkusen liian rankalle nyt itselle tämä kertominen tässä, niin jos me voisin pyytää, että keventäisitte hiukan. Pistäkää vaikka vitsiä tulemaan. Mie katon näin, mitä on nyt tullut vastauksia tähän ja pistäkää vitsejä tulemaan. Pikkusen liian rankkaa on, siis oikeasti. Jonetsi on kova äijä, mutta kovuuskin on vähän, se on niin suhteellista. Sergei K. sanoo, mikä velvollisuus on säätää tuleville paloille, kun ei ole edellisikään polvet säätänyt meille mitään. Joo, mutta vastasin tuohon sen verran, että miksi pitäisi sitten niin kun se edellisten polvien virheet toistaa? Me on toivottavasti saanut jätettyä ne virheet pois. No pitäisi nyt tietysti omilta lapsilta kysyä tää, mut. Näin minä itse asiassa itse kuvittelen asia olevan. Mutta hei, otetaanpa sitten lausunto omilta lapsilta vielä jossain vaiheessa, niin saan tietää sen, että onko hirveästi virheitä ja mitä ne virheet on ollut. Sen mietin, että iso virhe on ollut etäisyys, että minä olen ollut liian kaukana liian pitkään, mutta kun sille ei ole voinut sitten yhtään mitään. Mutta palataan tähän asiaan myöhemmin. Hieno homma. Sano, että meidän pitää olla viisaampia kuin edelliset sukupolvet, kysymysmerkki. Niin, kysymysmerkki. No onko nyt hyvä Jeppe? Sukulaiseni oli sitä mieltä, että tämä on normaalia maa lämpeneminen, kun toisella puolella maapalloa sulla ja toisella puolella rupeaa jäätämään 50-50 ja on tulkinnut asiaa lähes on pappi. Joo, ei papitkaan aina tiedä kaikkea. Niin. En puhu pahaa papeista. Mulla on oma mielipide tästä asiasta ja hienoa, että muutkin sanoo. Sergei K. Nämä on parhaita nämä pienet tiedekeskustelut, mutta ehkä kevyempään nähän liittoon kuuluu kuin liito-orava. Hienoa. Mitä Ukko vääntää, Mistus 85? Mitäs täällä Ukko vääntää vaikka mitä? Ukko vääntää just sitä, mitä te haluatte. Jumalauta. Sergei K. Jonsson, rukariimit on aina hyviä. Rukariimit. No right. Tehdään rukariimejä. Erno Metalman iltaa pöytää. Iltaa Erno. Hienoa, kun kerkisit vielä mukaan. Tässä aletaan nähtävästi pikkuhiljaa lopettelemaan. Mä en ole ihan varma vielä, mutta no, katsotaan. Sergei K. Mulla on tyyliin joku Lokomon valuraatapannu. Hieno homma. Jonets aina saa ajatella. Kuuntelen mielellään muiden ideoita. Hieno homma sekin. No tieteessä on enemmän radiohiili
tekniikka, sitä voidaan esimerkiksi todentaa varmasti menneet jutut. Joo, osittain. Eli ajoituksella pystytään ajoittamaan se, että milloin joku esimerkiksi otetaan vaikka esimerkiksi tämmöinen kuin dinosauruksen luu, että kun tämä dinosaurus painui sinne suohon ja luu lopetti märkänemisen tai sen kosketuksen ulkomaailmaan, niin tähän luuhun sitten paneutuu, sillä siis enkapsuloitui tämä tieto, että milloin se oli. Ja nyt kun otetaan sitten tarkat mittalaitteet, otetaan sitä luusta näyte, näin, viedään se siihen mittalaitteeseen, näin, ja mittalaite tutkii sitä luun koostumusta näin. Se osaa sanoa sitten, että hei, tästä on 183 miljoonaa vuotta, että kun tämä on mennyt sinne suohon. Että onko sulla mitään sanomista asiaan? Niin eihän siinä ole paljon sanomista asiaa. Kun tämä mittalaite osaa niin kun aika tarkkaan sen katsoa. Nämä on hienoja juttuja. Mutta ei tähän aikaan yöstä enää saa laittaa tämmöisiä, kun mie innostun näistä, niin kuin tiedätte, mie innostun tiedejutuista. Katsotaanpas, mitä täällä on muuta. Täällä on määrätty, täällä on määrätty ihmeellisiä asioita. Täällä on tullut tosi paljon viestiä. Mitä? Joo. Ja nyt aina sä ajattelin kuuntele millään muuten ideoita, hieno homma. Tuo oli tuo radiohiili. Jouni Peltonen, Itä-Suomen ilmasto Dennis Talisko. Ilmasto Dennis Talisko. Hieno juttu. Ehkä olen, ehkä en. Minusta syvälliset jutut on kivoja, jos ne on Nipa-filmissä. No, nämä jotenkin aina jumalauta menee syvällisiin nämä jutut täällä minun kanavalla. En ymmärrä. Minä yritän pitää tämän semmoisena kevyenä, helppona, kaikille ymmärrettävänä, mutta yhtä äkkiä puhutaan sitten että miten mustat aukot vaikuttaa maailmankaikkeuden energiaan. Ei helvetti. No onko nyt hyvä Jeppe? Tietysti se omena olisi saattanut jäädä syömättä Aatamilla. Eivän olisi pitänyt olla viisaampi eikä tarjota kiellettyä hedelmää. Se luiden ympäröimä olisi ehkä riittänyt kyllä. Mikke sanoo, tulin käymään täällä, onko Stakeken tarinoita? Jaa, en tiedä. Serge kertonut. Serge just tossa sitten vasta. Meillä oli näitä naurettavia tilanne koulussa aikoina. Oli biologian tunti ja uskonnollinen tunti peräkkäin. Eli ne kumosi toisaan opittaessa peräkkäin.
me käyn, otakapa pikkusen. Kun me pitää oikeasti miettiä, että haluanko me kertoa edes sitä asiaa teille. Mitenköhän pitkään minun pitää miettiä? Nyt varuuta teen sätkäitiellä, mutta kukaan teistä, kun katsotte siellä, niin työ ette saa tupakoida. Ette hyvänen aika, koska sillä työ ette saavuta mitään positiivista elämässänne, päinvastoin. Me en vieläkään tiedä, että haluanko me kertoa tai onko me valmis kertomaan tästä asiasta. Se me tiedä, että asiaa olisi. No. Mitä vähän? Terkiko sanoo vielä, että kerran kysyin uskonnonopettajalta, kerrotkaa sinä muunneltua totuutta, niin hyvä kun ei päälle tullut, ja minä olin jo vankka, sanoin, että koska tähän näet sen luojasi. Mie käyn, niin kuin kaikilla varmasti on tieto, mie käyn joka maanantai leipäjaossa Joensuussa. Ja tämä on uskonnollisen organisaation järjestämää, eli nyt kun mä en tiedä, että haluanko siis oikeasti puhua koko asiasta. Koska sen minä tiedän, että tämä jakaa asioita niin veitsenterävästi puoleen ja toiseen. Ja minä en tiedä, haluanko minä olla toisella puolella. Ihan oikeasti. Te, jotka olette seurannut minun kanavaa enempikin, niin te kyllä tiedätte, että kummalla puolen veitsenterävää viivaa minä olen. Koska se viiva on oikeasti veitsenterävä. Ei oo juuta ja jaata.
vaan on juu tai jaa. Mutta ei senkään anneta vielä niin kuin iltaa pilata. Iltaa alkaa pilata se, että minä alan olla pikkusen väsynyt. Älyttömän paljon olisi käsiteltäviä asioita vielä. Minä olen väsynyt. Mutta mikä tässä on hienoa, että on se, että mulla on sätkä tehtynä jo ja pääsen tupakoimaan ja vähän vituun piriä. En me mitään piriä ota, kun piristyn tuossa ulkona. Oletteko te jätkät, minä voin hyvällä syyllä sanoa jätkät, koska mikä mulla on demografi tuossa näkymässä, niin siellä on naisia on 5%. Ja siellä on 40 ihmistä nyt, niin te olette jätkiä kaikki, eikö niin? Oletteko te jätkät koskaan ajatellut semmoista asiaa, että lähdetäänpä toisinpäin liikenteeseen. Minusta on ikävä se, että minusta ei ole tehty mitään tuommoisia hauskoja Jonets-videoita, niin kuin esimerkiksi Niilo 22. Sieltähän on tosi paljon. Voisitteko te joku tehdä nyt sitten ihan minun pyynnöstä? Voitte laittaa tämän sinne, että Jonets pyysi. Minä pyysin. Niin saatte sitten sen kaiken, mitä sieltä tulee hyvää, niin teille. Se ei mene minulle. No eihän tämmöisiä. Nämähän tehdään sitten samplerissa nämä kaikki tämmöiset, mutta minusta olisi tosi kivaa, siis todella kivaa nähdä joku itsestäni tehty video. Olen ehkä hiukan mikä minä on. Minä on hiukan helvetin hyvä. Sehän tuli onneksi mieleen tuossa. Mutta mitäs katsotaan vielä? Nyt minun pitää ottaa tämä loppu. Me joudun oikeasti vähän oikomaan. Mitä katsotaan vielä? Erno sanoo, Erno Metalman, jonka videoita kehotan kaikkien katsomaan. Mä oon aikanaan tehnyt paljonkin kaikenlaisia pilavideoita. Mutta sitten mä poistin lopulta ja rupesin tekemään kunnollista kamaa. Okei. Sitten on tietysti aikanaan erilaista huumorista ja pilakoja, mutta ideat on loppuajat sitten. Joo, sanotaan, että se saattaa olla loputon suo, mutta huumori on helvetin hienovarasta. Ja niin kuin on nähty nyt esimerkiksi tällä viikolla, tai itse asiassa eilen,
vai tänään vai mikä päivä. Että sitten saattaa joutua oikeasti pyytämään anteeksi. Eihän mikään joudu pyytämään anteeksi, mutta niin kuin Pirkka-Pekka teki. Pyytää anteeksi yhdeltä ryhmältä. Saamelaiset. Tällä kertaa. Miten vitun paljon silloin anteeksi pyydettävää vielä? Hirveän vaikea sanoa, että oispa pitänyt miettiä silloin, mutta eihän noita voi jumalauta miettiä niin kuin etukäteen. Miettikäpä. Siis, kun se vaan elämä on erilaista. Niin. Oi helvata. Noniin, miettäpä nyt. Tää on tullut taas lisää viestejä. Mitä? Sitä on tosi paljon viestejä. Siis näin paljon viestejä. Sehän tää oikeesti pitää paikkansa. Täällä on joku jäänyt nyt näyttämättä viestiä. Sori. Taitaa pukki olla kännissä. No on totta kai, kun alkoholia ottaa. Koska Tampereen tarkoissa höglöittämään? Ei koskaan. Never. Joo, täällä on tullut viestiä, jota ei välttämättä tarvitse edes katsellakaan, mutta Huihai sanoo, voiko tulisi kuva-arvotus? Okei, otetaanko kuva-arvotus? 1. Ehkä otetaan 1 vielä. Kuva-arvotus, mutta en mä tiedä, tääkin on aika tärkeä asia, mistä puhua, mistä on puhuttu. Erno sanoi, että ja pitäisi tietysti katsoa, jos saisit heittää jotain spontaania huumoria jollekin videolle. Mäkin olen heittänyt oikeasti pari videota paskaa läppää. Okei, kiitos. Kiitos. Eikä siinä. Taitolaji, tuo huumorin tekeminen ja semmoinen huumorin pitäminen. Ne on taitolajeja ja oppipoikahan minä on siinä, mutta minähän opettelen. No, mutta oikeasti videossa, kun tekee video,
aloittaa täältä näin, tekee tuonne ja tuonne lopettaa ihan mitä tää on se, siis älkää nyt puuttuko tuohon, että se on tää se skaala, vaan skaala on se, että siinä on alku, keskikohta ja loppu. Niin se, että sen huomioon saa piettyä siinä niin kuin koko videon ajan. Siinä on oikeasti tekeminen ja siinä on oikeasti ajatteleminen. Ja se, että siihen ei aina muista sitä, että aina pitää saada se hymy tai nauru sinne vastapuolelle, niin sitä ei niin kuin edes siinä videon kokoamis- ja editoimisvaiheessa, niin ei sitä, jotenkin vaan unohtuu se. Mutta se on tosi tärkeä, että aina pitää saada ihminen lähtemään videosta pois niin, että sillä on ainakin hymy naamalla tai jopa, että se nauraa. Ja onhan siihen olemassa keinoja tosi paljon. Nyt tulee semmoisia asioita, jotka ei välttämättä liity tähän. Ja itse asiassa tämäkään ei liity tähän. Mikään pikkusen tuossa ulkona, kun mä kerroin teille jo ihan liikaa. Mä kerron teille salaisuuksia. Ei helvetti. Mä luulin, että me johon jossain muualla. Mutta hei, otetaan sille. Tulen kohta takaisin.
Ootteko te vielä siellä? Jaha, te ootte vielä siellä. Hieno homma. Entäs sitten? Pitäisikö ottaa tuo piilokuvakisa seuraavaksi? Jaa, täällä on taas tullut niin paljon viestiä, että pakko ottaa nää siis tosi paljon viestiä. Taitaa pukki olla kännissä. On ihan kiitos tässä pienessä nousuhumalassa. Skapeli on kyllä aika terävä sen kanssa istua miettiä juttuja. Älä käytä sitä vaikka terävä suihkussa, äläkä missään vaiheessa tuoda. Joo, nää tuli tuossa aikaisemmin. Jos on se naija oot selvinnyt Jonet, niin vaan synkkyydestä elämään, niin se on 10/10. Kyllä. Mukava jouluodotus Jonetsille, kiitoksia. Tyroksin ei ole ainut kilpiräyslääke, sen parempiakin kilpiräysiä vaikuttaa mielen laatuun. Mulla ei ole kilpirauhasongelmia, ei ole vielä ainakaan todettu. Kannattaa tämä homma katsoa loppuun asti ja yrittää suhtautua valoisen tulevaisuuden pienistä jutuista voi iloita. Kyllä. Luigi sanoi, että mikä on kirkasta ja tulee... Miten vitun paljon teillä on tullut viestiä täällä? Onko minä näin kaukana tästä? No, oli miten oli. Otetaanpa tuolta eteenpäin. Joo. Anteeksi, jos on jäänyt viestiä lukematta, koska näitä on tullut niin tosi paljon tässä. Työ pääsette lukemaan kaikki viestit, kun käytte uudestaan läpi tää, kun näähän jää nämä viestit tänne elämään. Tuolla kysyttä, mitä Jones jo jouluruuiksi ajatellut itselleen perusruokkaa. Kinkku, rosolli, laatikot, suola, lohta, savulohta. Ihan tämmönen niin kuin perinteinen älyttömän hieno jouluateria. Se on mulla tulossa jouluna monta kertaa. Niin. Vitsiä on tullut ja on tullut paljon muutakin. Sergei K. Valokohti se on mentä vaikka tunneen päässä näkyisikin mustaa, mutta siinäkin on se, että jos tunnelin päässä näkyy valo, niin se jumalauta saattaa olla se tuleva juna, mikä tulee sieltä. Huihaa, että tässä arvotuskevennys 5 + 5 + 5 on yhtä kuin 550. Siis yhtälön 1 viiva tulos on oikea. 5 + 5 + 5 on yhtä kuin 550, eikä 550. Siis yhtälöön 1 viiva, että tulos on oikea.
Tääkin selviää, kun pikkusen aikaa saapi aikaa, mutta en nyt muutama sekunti. Sergei K. sanoo, että mitä Sergei K. sanoo? Siis niin, tuossa. Jos tuntuu mustalta, niin tämmöinen huippufestivaali hyppejä kuin Hyyskö, mikä tuli kuolevan portilta takas, se elämän asenne on jotenkin huippua. Joo. Tuossa Sergiko on täysin oikeassa. Elikkä no ehkä käänteisesti kertoen, että siis jos asiat tuntuu tosi matalalta, että ei mikään ei enää auta, niin ilman muuta oikea on lähteä sitten ehtimään niitä positiivisempia asioita. Minä jos kuka tiedän, että älyttömän vaikea on, jos ei jopa mahdoton, lähteä sitten hakemaan niitä positiivisia asioita, mutta minä pystyn sanomaan omasta itsestäni sen, että onpa muuten kannattanut. On muuten kannattanut. On, mutta siis niinku oikeasti kannattanut. Tämä suora lähetys ei ole nyt tarkoitettu siihen, että tässä käytäisiin synkkyyttä läpi. Tämä tulee vielä olemaan synkkyyden läpikäymistä, mutta se ei tapahdu tänään, koska siihen tarvii niin kuin ihan eri asenteen täällä päässä. Plus, että siihen tarvii sitten ihan eri asioita, mitä käydään läpi täällä päässä. Että ne saadaan siirrettyä sinne päähän. Tosi ikävä on sitä, että jos tää ei ehdi siihen, mutta sen me voin sanoa, että jos se voit odottaa pikkusen, viikko pari, niin ihan varmasti ruvetaan käymään läpi asioita, jotka on sulle tosi tärkeitä. Koska mie tiedän ne kaikki. Voitko ottaa sen verran? Kiitos. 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 Joo, täällä on siis oikeasti tosi paljon viestejä. Mutta jos otan muutamia tuolta, siellä tulee, että oot hieno mies ja tykkään kuunnella, kun puhut täällä. Iso peukku. Erno sanoo, mä oon aikani tehnyt paljonkin kaikenlaista
pilavideota, mutta sitten kun mä poistin lopulta ja rupesin siitä tekemään kunnollista kamaa. Joo. Mulla on yli 1500 videota. Ja veikkaan, että kaikki te tiedätte, mitä siellä on. Siellä on kyllä siis niin laidasta laittaan. Joskus pari vuotta kun olin tehnyt, niin velipoika sanoi mulle, että oikko ottaa pois ne sieltä, mitä sulla on, ja et tekisi enää, et häpäisisi itseäsi enempää. Häpäisisi itseäsi enempää. Minun velipoika sanoi näin. Joo, okei, häpäisi itseäsi enempää. Mulle oli siis aivan selvää jo silloin, että kun minä lähden tähän touhuun, minä lähden täysillä. Minä lähden omana itsenä, Jouni Peltosena, ja ihan täyden vastuun otan kaikesta siitä, mitä minä teen sinne. Häpäisi itsesi. Okei. Hienosti sanottu. Mutta en laita terveisiä edes velipojalle, että kuis mulla on mennyt. Lisää tullut viestejä. No niin, näitä tuli tosi paljon. Ernolla on runosooli sykki, että sitten on tyttönyt aikanaan erilaisia humoristisia ja pilakoja, mutta ideat loppu aikaa sitten. Entäs sitten? Voi kun tulis kuva-arvotus, sanoo Huihai. Siellä osaat näitä pyytää kyllä. Hei, sun on pitänyt tietty katsoa, jos saisit heittää jotain spontaania huumoria jollekin videolle. Mäkin oon heittänyt oikeastaan pari vuoden jotain paskaläppää. No, mä nyt jotain huumoria heittänyt jonnekin videoon. Niin. Serkko Pekko Hyysala sanoi kerran, mietin katkeroitumista olematta jälkeen, mutta en lähtenyt siihen leikkiin. Mietin katkeroitumista onnettomuuden jälkeen, mutta en lähtenyt siihen leikkiin. Oh, joo, okei. Okay. Tikulla silmä vanhea muista. Mona Lisa. Eipä kuvasta saa selvää. Kaljohan on moro. Terveisiä Satakunnasta, Jokke Pappa, Partaukko parastopettaja, ehdottomasti parastopettaja. Siis ei rajaa siihen, että siinä olisi jotain muita. Serkko taas on mennyt Jonetsin riimissä. Mä tietysti synkkyyden laittaa toiseen hienosti koko elämän paletti. Joo. Tämähän tässä on, kun niin kuin nytkin oli
striimi aloitus sillä tavalla, että mulla ei ole mitään otsikkoa tälle, että mistä lähdettäisiin niin kuin puimaan, eikä ole mitään valmista tehty. Kyllä työ teette vittu työ teette tämän lähetyksen. Otetaan helpomman kautta. Työ teette tämän lähetyksen. Työ teette tämän sisällön tähän. Teidän kautta tämä tulee, koska siis kuka tahansa pystyy näitä yksin tekemään. Mutta kuka tahansa ei pysty tekemään näin hyviä ilman teitä. Minusta tämä oli tänäänkin tämä on tosi hyvä ollut. Tässä on käsitelty niin monta asiaa. Sori vaan, kun minä olen ollut vähän hitaalla päällä. Minä en ole kerinyt kaikkea scrollata tuolta läpi, että missä mennään. Mutta näin sattumalta menee. Ja sori vaan se, että minä en ole pystynyt ohjaamaan tätä keskustelua niin kuin, enempi niin kuin olisin halunnut. Mutta se sori tulee enempi niin kuin, ei teille vaan mulle. Työt on ollut tosi hienoja tänään. Me on ylpeä teistä. Me on onnellinen, että mulla on tämmönen yleisö. Siis miettikääpä. Miettikääpä oikeasti. Mistä tämmönen löytyy? Miten tämmöisen saa aikaan? Mulla on mennyt 10 vuotta tai sanotaan 8 vuotta, että mä oon jotain tämmöistä saanut aikaan. Mä oon onnellinen. Muutamia viestejä vielä luetaan. Regina Nokkonen sanoi, että pieni kevennys vakavaan aiheeseen. Olipa ukko, olipa torppa, ukko ja akka. Ukko perunan kaiveessa on iskukuukalla ukkovarapansa halki. Akka vei ukkonsa lääkäriin. Lääkäri katsoi ukkon hetkinen takaisin. Onpas pahan näköinen. Siihen akka lempelään. Niin on, mutta se on kiltti lapsille. Jos joku tässä on häpässyt itseään, niin Marko. Eihän Marko ole ihan äsken. No voiko tuossa kuvassa olla nallepohja tiikeriä ihan? Messerschmitt tai Joneskin tietää, että suku ei ole aina paras, on itselläkin kokemusta. Joo, Jonetsi tietää sen kyllä. Jonetsi on osannut siihen asennoitua jo vuosikausia. Ei sieltä. Sanotaan näin päin, siis lempempi vaihtoehto on tämä, että me haluan kuitenkin sen hyvän ja lämpimän suhtautumisen itseeni joka puolelta, mistä päin se tahansa tulee. Se ei tule sieltä suvusta, vaan se tulee sitten siitä läheispiiristä, jonka minä olen enää hyväksynyt itselleen. Siellä on tosi paljon ihmisiä joutunut tiputtamaan pois vuosien varrelta ihan sen takia, koska niillä käyttäytyminen ei ole ollut semmoinen, että mutta mitä vittua me tehdään semmoisilla ihmisillä, jotka ei niin kuin tee mitä
positiivista meidän elämään. Minä en tee ainakaan mitään semmoisella ihmisillä. Minä veikkaan, että sinäkään et tee mitään semmoisella ihmisillä, mutta niiden poissaaminen siitä omasta elämästä, niin se on aika haasteellista. Se voi vaatia melko jyrkkiä sanoja jossain vaiheessa, mutta minä olen, siis henkilökohtaisesti minä olen älyttömän onnellinen, että minä olen saanut tehtyä nämä temput elämässäni. Siellä nyt on vielä muutamia roikkumassa, mutta nekin on työ alla. Kun kenenkään ihmisen mieltä en haluaisi pahoittaa, niin nämä on kaikki tehtävää sillä tavalla hienovaraisesti, mutta tehdään. Nämä tehdään. Tehdään. Mitä tää on tullut? Sano sille veljelleni, että olemme ylpeitä ja iloisia, kun jaksat tupettaa meidän iloksi. Veljeni, täällä on porukat todella ylpeitä ja iloisia, kun jaksan tupettaa heidän iloksi. Okei, sanoin. Ei se kattele. Eikä nyt en minä ole niin kuin veljeni vailla. Mitä minä on vailla elämässä? Tämä on kertaalle jo itse asiassa käyty tämä kysymys täällä tänä iltana. Ja minun on tosi vaikea sanoa, että mitä minä on vailla. Mitä. Minun on tosi vaikea tehdä sitä kysymystä että mikä se on se kysymys. Mutta ehkä se onkin se pointti, että tässä on mietittävää niin minulla kuin sinulla. Ja ennen kuin lähdetään siihen, että kello on 5 tai 6, niin mitäs sinä olisit mieltä siitä, että lopetetaan tällaisen ihan pikkusen niin kuin kesken. Lopetetaan nyt tämä live. Myös vähän sitä vailla. En siksi, ettäkö en olisi viihtynyt sinun kanssa, mutta sen takia, että tämän takia vähän alkaa väsyttää. Erno sanoi, että sellaisia ne ihmissuhteet on. Kenestäkään ei voi olla varma. Yhden tutun sanoja lainakseni Erno sanoi, ja sinäkin voisit 5 vuoden päästä vihata vaikka tuota tyyppiä sydämesi pohjasta. Niin. Sinäkin voisit vaikka 5 vuoden päästä vihata tuota tyyppiä sydämesi pohjasta. Pitäkää tää nytten mielessä, tuo hieno ajatus, johon palataan
Tai itse asiassa me palataan pikkusen eri aiheeseen seuraavassa livessä, tai aika paljonkin eri aiheeseen. Tulee olemaan vaikea live. Tiedän, että minä joudun antamaan sinne tosi paljon, mutta mitäpä minä en tekisi teidän takia. Tänään ei tullut nyt minkäännäköisiä soittoja eikä näitä. Näkin jäi vähän vähälle nämä live-ruudut tai nämä piilokuvat. Mutta ensi kerralla ehkä enempi. En minä siis, mulla on täysin vastuutonta kysyä minulta, että miten nämä menee niin kuin ennen kuin nämä on tullut, koska mulla ei ole sitä kristallipalloa vieläkään. Näetkö? Ei ole. Ei yhtään kristallipalloa. Hyvää yötä. Olette rakkaita. Sen me voin sanoa.